Yes, nyt vihdoin se on täällä. Tänään tiistaina 9.4. vuonna 2024. Näin se on Tampereen Business Festivalit lähteneet liikkeelle toisen kerran tässä universumissa, siis Tampereella Business Festivalit sanotaan. Ja mä sanon, että se on hienoa. On hienoa kuulla Tampereen murretta täällä. Ja nyt pääsette tekin, hyvät ystävät siellä striimien päässä, sitä ihan pikkasen kuulemaan seuraavat 3 tuntia. Täällä päästään siis Jutiland Live Business Festival -striimissä lievittämään FOMOa, eli Fear of Missing Outia, joka tarkoittaa siis sitä, että jos nyt satuit huomaamaan, että voi vitsi, että nyt se on Tampereella ja en ole lippuja ostanut ja tapahtumakin on ollut monta päivää ja loppuun myyty, niin nyt päästään lievittämään sitä tuskaa. Tämän seuraavan 3 tunnin aikana nimittäin täällä meikäläisen kanssa täällä päästään käymään keskusteluita muun muassa yhteistyökumppaneiden ja mielenkiintoisten puhujien kanssa. Mulla on tulossa tänne puhujista muun muassa Christian Lella on tulossa, Petri Matero on tulossa, Film Tampereen ohjelmajohtaja on suuntaamassa suoraan liveen kanssa, joten pysyhän kuulolla. No sen lisäksi nyt kun täällä YouTuben puolella ollaan, niin siellähän on kommenttikenttä, jossa pääset jakamaan sit omia fiiliksiä sieltä kotikonttorilta tai mökkilaiturin nokasta. En tiedä, istuukohan joku vielä laiturin nokassa muuten. No joka tapauksessa, missä sitten ootkaan, niin pistä fiiliksiä, missä oot, mistä Jutiland Livea tänään kurkitaan seuraavat 3 tuntia, minkälaiset fiilikset siellä. Ja tietysti myös puhujien aikana niin pistä omia ajatuksia tulemaan. Mä nimittäin lupaan sulle, että mielenkiintoisia keskusteluita, niitä on luvassa. Seuraavat 3 tuntia. Nyt kuulkaa, meikäläisellä on täällä ennen Irina Kalmin upeaa puheenvuoroa, niin bisnesfestivaalien pääyhteistyökumppani, yrityksen toimitusjohtaja mulla haastattelussa, Avait Bangsies ja toimitusjohtaja Vilja Laaksonen. Oikein lämpimästi tervetuloa mukaan. No hienoa olla paikalla. Miltä bisnesfestivaalit on näyttänyt, Vilja? Sä oot ollut täällä jo aamusta lähtien, en tiedä olitko jo eilen jossain fiilistelemässä, verkostoitumassa. Mitkä tunnelmat? Meitä on kaiken kaikkiaan Aava-Bangilta noin 20 täällä, eli osa oli jo eilen vähän rakentamassa sitä festivaalitunnelmaa ja osa meistä tuli sitten tänään. Mutta siis hienoja ensimmäisiä puheenvuoroja ja ennen kaikkea hyvä tunnelma. No sitähän täällä on ja tämä puheen sorina ja musiikki ja ihmisten iloiset tämmöiset melkein tiedätkö riemun kiljahdukset, kun he tapaavat toisiaan pitkästä aikaa, linkkarikontaktit, moikkaat, hei mä seuraan sua, hei mäkin seuraan sua, että se on ihan mieletöntä katsoa täältä paikan päältä ja toivotaan, että se välittyy tonne striimin päähän. Mutta hei Avait Bang, sä oot Vilja toimitusjohtajana, niin mikä on Avait Bang? Mistä te tuutte? Ketä te ootte? Avait Bang on viestintä- ja markkinointitoimisto. Eli jos meillä on tänään nyt parikymmentä henkeä täällä, niin kaiken kaikkiaan meitä on noin 70. Toimistot meillä on täällä Tampereella, Helsingissä ja Jyväskylässä. Meidän iso tavoite on auttaa rakentamaan sellaisia yrityksiä, joihin sekä henkilöstö että asiakkaat haluaa sitoutua. No, mitä te konkreettisesti käytännössä siis Avait Bangilla tarjoatte esimerkiksi festivaalikävijöille tai meidän striimin kautta tilaisuutta katsoville? No me lähdetään, niin kun meillä on 3 eri palvelualuetta, eli meillä löytyy brändipuolelle, digipuolelle, valmennuspuolelle. Mutta varmaan moni asiakas lähtee niin jostain konkreettisista kysymyksistä, vaikkapa brändin kirkastaminen tai meillä on uusi strategia. Miten me varmistetaan, että me saadaan vietyä se tahtotavoite, se visio, mikä meillä on, niin sinne meidän henkilöstölle. Tai sitten vaikkapa, että miten me vahvistetaan sitä veto- ja pitovoimaa sekä asiakkaiden että työntekijöiden saralla, niin näiden tarpeiden ratkaisemisessa me halutaan olla sitten meidän asiakkaiden apuna. Ja luulen, että näiden teemojen ympärillä varmasti tilausta on täällä bisnesfestivaaleilla kanssa. Teillä on tuolla ruuhka-alustandilla kanssa. Minkälaisia keskusteluita siellä on käyty? No kyllä siellä on puhuttu paljon, ehkä niin kuin aamunkin puheenvuorot näkyy siinä, että vaikka kestävän johtamisen teemat, mitä tarkoittaa, mikä niin kuin merkitys sillä johtamisella on liiketoiminnan näkökulmasta. Ja ehkä inhimillisyys on myöskin sellainen kulma, että paitsi että markkinoinnissa, niin viestinnässä kyllä se aitous, aidot tarinat vetoaa, niin nämä on ehkä sellaisia kulmapisteitä ainakin, mistä ollaan juteltu.
Ai, oisinpa siellä kuulemassa teidän standilla näitä. Tervetuloa käymään. No kiitos, täytyy todella tulla tässä, kun jollain tauolla ennätän. No sit vähän juteltiin, sivuttiin tätä Case Bangia. Miten teillä on Avaet Bangillä rakennettu kasvua juuri strategian viestinnän avulla? Ja ehkä jatkokysymyksenä vielä, että mikä on ollut semmoinen isoin henkilökohtainen oppi kestävän kasvun rakentamisessa? Äärimmäisen hyviä kysymyksiä, ja ehkä tuossa, jos peilaa niin kuin omaa roolia toimitusjohtajana, niin tietysti oman siellä niin kuin tahtotilan keskiössä on se meidän asiakaskokemus, mutta luonnollisesti myöskin se vahva työntekijäkokemus. Ja taas meidän strategiassahan näiden kahden teeman pitäisi yhdistyä. Ja ehkä jos miettii, että mitkä on ollut meillä niitä kestävän kasvun rakentamisen kulmakiviä, ehkä kaksi ajankohtaa nousee esiin. Ensinnäkin vuosi 2018, milloin me nostettiin ensimmäistä kertaa työntekijäkokemus sinne meidän strategian keskiöön. Ja me listattiin tavoitteeksi, että me halutaan osallistua Great Place to Workiin ja olla siellä top kolmosessa 3 vuoden sisällä. Ja ensimmäisenä vuonna me voitettiin meidän sarja. Eli ehkä se, että sanoo ne unelmat ääneen, niin auttaa kulkemaan sitä kohti. Ja toinen semmoinen isompi kulmapiste oli sitten 2022, milloin me aloittiin puhumaan siitä kasvun rakentamisesta, jossa yhtenä keinona olisi myös yritysjärjestely. Ja sopiva kumppani löytyy, 2023 yhdistyttiin ja nyt sen seurauksena meitä on sitten se päälle 70. Ja strategian johtamiselle ja sen näkyväksi tekemiselle on ollut kyllä tilausta, mutta onneksi meillä on huikea porukka, kenen kanssa viedä sitä eteenpäin. Ja huikealla porukalla viette eteenpäin myös näitä business-festivaaleja. Minkälaisia odotuksia sulla on, Vilja, vielä tälle tapahtumapäivälle? No seuraavaksi mä lähden kuuntelemaan puheenvuoroja. Jotenkin tuntuu, että niissä aina saa jotain uutta irti. Että jokainen tavallaan puheenvuoro ehkä auttaa tarkastelemaan vähän niin kuin uudesta näkökulmasta. Ja täytyy sanoa, että tänään varmasti myöskin nautitaan kohtaamisista. Meilläkin niin kuin valikoitu tämä meidän slogan, yhdistävä tekijä myöskin tänne tapahtumapäivään, niin halutaan osaltamme täällä myöskin sitä mahdollistaa kohtaamisia. Koskaan ei tiedä, mitä niissä aina sitten syntyy. Sano muuta, ja sehän on se kohtaamisten suola myös se, että päästään oikeasti, jos mahdollisuuksia aikaa vähän on, niin vähän syvemmällekin pureutumaan sinne omiin kokemuksiin, tarinoihin, jakamaan niitä, inspiroitumaan. Ja tietysti myös tekemään kauppaa ja hankkimaan hyviä yhteistyökumppanuuksia. Nyt Vilja, tässä vielä Avaet Bangin puolesta, niin haastattelun lopuksi olisi ihana, jos lähetät vielä terveiset tuonne meidän striimin katsojille. Moikka täältä Tampereelta. Toivon, että nautitte striimistä. Mä veikkaan, että täältä jo taustankin kautta kuuluu sitä hyvää festivaalitunnelmaa. Ja ehkä mahdollisesti sieltä chatin kautta, jos keskustelua pystyy käymään tai kommenttikentässä, niin löytyy sieltäkin niitä uusia kohtaamisia tai vähintään joku idea, minkä voitte tästä päivästä viedä eteenpäin omaan työyhteisöön omille kollegoille. Hyvää päivää mun puolesta. Avaet Bangin toimitusjohtaja Vilja Laaksonen. Oikein paljon kiitoksia, kun ennätit tänne avaamaan mun kanssa suoran lähetyksen. Kiitos. Iso ilo, kiitos. Kiitos. Mä nappaan sulta sen mikin ja päästän sut tuonne kuuntelemaan vaikka seuraavaa puheenvuoroa. Ja kuulkaa, se voisi olla hyvä hetki nyt toivottaa tervetulleeksi tänne meidän seuraava puhuja. Pyydetään tänne tuolta noin Irina Kalmi, tervetuloa. Mä annan sulle ton mikin, niin sitten mä pääsen tältä esittelemään sut sen isommin sanoin, mutta sanotaan näin, että aikamoinen normien ravistelija on superlady kyseessä, Suomen vaikuttavin johtajuudesta puhuva LinkedIn-persona Favikonin datan mukaan. Nyt mä pyytäisin sieltä teiltä uploadit, mistä tahansa sitten etänä ootkaan, oot sitten, tiedätkö, bussissa tai junassa tai missä tahansa. Tässä on, hyvät ystävät, tässä on Irina Kalmi. Tässä on Sanna Laitinen. En mä kestä, Irina, no. Mä näin sun tilaukselta tuossa sun puheenvuoron jälkeen aamulla. Sä tulit moikkaamaan, mulla oli siellä kaiken maailman hulinaa. Mut nyt sä oot siinä. Nyt mä oon tässä ja sä oot siinä. Ihana. Ja Irina. Joo. No mitä Sanna? Sut tiedetään vaikuttavana puhujana, joka ei jätä yhtäkään kuulijaa kylmäksi, ja mä en päässyt kuulemaan sun avauspuheenvuoroa, niin kuin ei meidän kaveritkaan tuolla striimin takana päässeet sitä aamulla kuulemaan, mutta sen verran mä oon sieltä kuullut, että aika vaikuttava oli kaikin puolin sun puheenvuoro. Niin kerroksä nyt, avaaksä pikkasen, että mitä siellä tapahtui?
No itse asiassa mä en ole vielä hirveän paljon saanut siitä palautetta. Et muutamat on tulleet kertomaan, mitä he ovat kokeneet ja miten he on sen kokeneet. Ja on tullut jonkun verran somepäivityksiä asiasta, mutta mä pistin oikeastaan kaiken uusiksi siinä vaiheessa, kun mä kuulin, että mä oon Finkin olavalla. Sitten mä laitoin sen uusiksi vielä muutaman kerran uudestaan. Ja itse asiassa laitoin sen uusiksi vielä itse puheenvuoron aikanakin. Et en ole koskaan tehnyt mitään vastaavaa. Timerit ei toiminut ja mikään ei toiminut, mutta pistettiin sitten vaan niinku chip. No niin, sitten oltiin siinä. Niin mutta joo. Joo. Mutta joo. Mitä ne teemat oli, mistä puhuit? Mä lähdin itse asiassa liikenteeseen siitä, että kuka mä olen ihmisenä itse ja miten me eletään semmoisessa maailmassa, missä me yritetään koko ajan olla samanlaisia kuin kaikki muut. Ja siinä samalla ehkä unohtuu se, että millaiseksi mä olen tähän maailmaan syntynyt ja kuka mä oikeastaan olen. Ihan tollaisia pieniä ihan kysymyksiä. Ihan semmoisia pieniä, koska näkee, mä oon jotenkin miettinyt sitä, että mitä varten esimerkiksi työpaikoille hankitaan CV:itä, laatikoita, robotteja, toinen toista Kallen tilalle ja niin poispäin. Mitä varten me ei hyödynnetä niitä autenttisia erilaisia ihmisiä, heidän kokemuspohjaansa, heidän osaamistaan, heidän persoonaansa. Me tarvitaan esimerkiksi äärimmäisen paljon enemmän luovuutta tähän maahan tällä hetkellä. Miksei me uskalleta lähteä kokeilemaan jotain muuta, kun me tajutaan, että homma ei nyt oikein pelitä. Lähdettiin siitä liikenteeseen ja siitä sitten lähdettiin mun elämäni suurimpaan elokuvakokemukseen ja tuotiin se mukaan siihen saliin. Ei ole totta. No sä sanoit, että sä et ole kuullut palautetta, mutta mä oon kuullut kyllä palautetta ja se on ollut vaikuttava. Se on jättänyt jäljen, mä en tiedä, mitä sä siellä oikein teit, mutta musta tuntuu, että jokaisen sun puheenvuoron jälkeen bisnesfestivaalilla, niin mulle tullaan henkeä haukkojen sanomaan, että nyt se Irina oli siellä, että mun on pakko tavata hänet nyt vielä ja keskustella ihan kasvotusten, että aikamoisen jäljen oot siellä jättänyt. Sä puhuit siis johtajuudesta, puhuit minäkuvasta, itsetuntemuksesta. Nämä oli ainakin siellä bisnesfestivaalin sivuilla kuvailtuna, että mistä sun puheenvuoro pitää kutinsa. Hyvä. Miten johtajuus, minäkuva ja itsetuntemus, miten ne liittyy toisiinsa? Mä väitän, että ne liittyy satasella toisiinsa. Meillä on hirveän paljon johtajia, jotka, ja minä olen ollut sellainen, joka ajattelee, että hirveän hienoa, kun mulla on tämmöinen käyntikortti, missä lukee johtaja. Ja se mahdollistaa paljon, kun siinä käyntikortissa lukee se johtaja. Mutta oletko sinä ihan oikeasti johtaja, kun sun käyntikortissa lukee johtaja? Me ajatellaan johtajuutta valtavan usein vallan, rahan, maineen, sosiaalisten piirien, suhteiden kautta. Mutta me unohdetaan se, että johtajan tärkein tehtävä on kantaa vastuu. Ja se vastuu ei ole vaan siitä, että kannetaan vastuuta jotain ja tehdään tulosta, koska sinun tehtävähäsi johtajana ei ole tehdä tulosta, vaan saada sinun ihmisesi tekemään tulosta. Ja miten sä kohtaat ne ihmiset, sillä on valtava merkitys siihen, mikä se tulos on. Näistä puhuttiin muun muassa. Ja siitä, että kun ihmiset väsyy, kun niitä johdetaan esimerkiksi väärin, tai niiden henkilökohtaisessa elämässä on jotain haasteita, ja sua ei kiinnosta se heidän henkilökohtainen elämä, niin se vastuuhan kaatuu myös niihin perheisiin, ystäväpiiriin, organisaatioiden ulkopuolelle, kun ihminen menee seuraavaan organisaatioon, ja jos hän sairastuu vakavasti, uupuu, jää pois työelämästä, se kaatuu yhteiskunnan vastuulle. Ja loppupeleissä sinä johtajana olet omalla toiminnallisi jossain määrin vastuussa siitä, mitä siellä loppuperässä kanssa tapahtuu. Ja se on hyvä muistaa silloin, kun allekirjoittaa paperin, että olenko minä oikeasti valmis ottamaan vaan tämän käyntikortin ja valtuudet ja nauttimaan siitä valokeilasta, minkä mahdollisesti siis saan. Suomessa on jotenkin ihaillaan johtajia, en tiedä miksi, koska me tarvitaan paljon muitakin. Vai olenko minä ihan aidosti valmis ottamaan vastuun niin omasta kasvustani kuin tiimini kasvusta ja myös yhteiskunnallisesta kasvusta ja hyvinvoinnista. Onko sä sitä mieltä, että johtajana sä voit auttaa sun alaisia tekemään joko läjäpäin plussaa tai läjäpäin miinusta? Sitäkin voi. Sitäkin mieltä olen vahvasti. Kuulostaa vähän siltä, että jos sä niin kun jätät käyttämättä ihmisten potentiaalin, jos sä aliarvioit ihmistä, jos sä haluat itse loistaa,
jos sinä olet siellä sitä varten, että se organisaatio palvelee sua, niin silloinhan tehdään miinusta. Niin. Silloin voidaan tehdä myös plussaa, mutta voitaisiin tehdä vielä enemmän plussaa, jos käännettäisiin se toistepäin. Niin. Ja ajateltaisiin, että hei, minä olen täällä tätä organisaatiota varten. Ja minä olen täällä näitä ihmisiä varten. Niin. Ja he auttavat minua kasvamaan ja minä autan heitä kasvamaan. Mm. Ja minä olen palveluammatissa ja johtajuus ei ole mikään gloria, vaan se on rooli siinä, missä mikä muun rooli tahansa. Ja sen roolin sisältö on yksinkertaisesti ymmärrettävä. Muuten homma ei pelitä. Miksi meillä on sitten kaikenlaisia? No kysy sitä! Tämä on se, että miksei me olla ihmisiä toisillemme siellä työelämässä. Mä oon miettinyt tätä tosi paljon. Mä nyt väitän ihan suoraan. Tämä on vähän raju. Joo. Että me ei rekrytä johtajiksi niitä ihmisiä aina, joita meidän pitäisi johtajiksi rekrytä. Me ei rekrytä ihmisiä, jotka ovat kohdanneet itsensä, joilla on itsetuntemus terve. Ja kun se itsetuntemus on heikko, niin silloin sulle tulee tarve asettaa itsellesi määrättyä kontrollia ja panssaria. Ja se mukavuusalueen ja oman auktoriteetin kautta vallankäyttäminen, niin loppupeleissä sehän johtaa siihen, että organisaatio täyttyy pelosta. Ja se ei jää sinne organisaatioon, vaan se pelkokin jatkaa matkaansa. Ja tuossa esimerkiksi puhuin siitä, kun mä käytin siis esimerkkinä elokuva Schindlerin lista. Ja siitä, että kun me ollaan hiljaa silloin, kun meidän pitäisi nostaa ääni ja sanoa, että heitä on väärin, silloin tapahtuu pahoja asioita. Mutta esimerkiksi Schindler toimii johtajana ja ihmisenä vastoin kaikkea, mikä siihen aikaan kuului ja niin kuin jopa oman henkensä uhalla. Mutta jos me katsotaan historiaa taaksepäin nytten, se oli hienoa se aika ja se valta ja se gloria, mikä oli niillä ihmisillä, joille se valta hiljaa annettiin. Mutta kuka on tällä hetkellä oikeasti se todellinen hero? Oliko se sen hetken hallitsijat tai oliko se Schindlerin tyyppinen johtaja, joka oikeasti uskalsi tehdä jotain sellaista, mikä mahdollisti elämä? Sä oot ihan uskomaton. Voisitko se käydä, Irina Kalmi, kaikissa, vähintään nyt aloitetaan Suomesta, niin Suomen firmoissa siellä pomoille puhumassa näistä asioista? Mä en usko, että kaikki firmat haluaa. Ei varmaan halua. Ei, siis tämä on ihan hirveetä. Tämä ravistuttelee jossain määrin semmoista, mikä on epämukavaa. Ja se tuo niinku niitä myös negatiivisia tunteita ja pelkoja pintaan. Eihän ihminen tarvitse kulisseja, jos hänellä on itsetuntemus kunnolla ja minäkuva kunnossa ja näin poispäin. Silloinhan hän on sellainen ihminen, joka voi ottaa muut vastaan tasa-arvoisina. Hän pystyy tuntemaan asioita, hän pystyy aistimaan asioita, hän näkee tilannekuvaa, hän toimii niin kuin kunnon johtaja. Ja sit kun sä meet sinne ja sanot, että nyt mä tuun ja sanon sulle, että tähän on aivan perseestä, niin en mä tiedä, että olisinko mä oikeasti niin kuin joka firmaan se suosituin puhuja ollenkaan. Ei se välttämättä, mutta vaikuttava varmasti. Ja tärkeintä on jättää mun mielestä tunne. Vaikka se tunne olisi negatiivinen, niin parhaimmillaan negatiivisesta tunteesta syntyy jotain positiivista ja hyvää. Sano muuta, ja kyllähän se pelottaa, kun täytyy muuttua. Siis sehän pelottaa. Joo, ja tästähän mä puhuin kanssa, koska mä kerroin oman muutostarinani. Niinpä. Mutta Irina Kalmi, mitä sulle kuuluu tänä päivänä? Tällaiset nopeat kuulumiset tähän vielä loppuun. No kiitos. Viime kerran sanoisin, että elämä on täysin muuttunut puolessa vuodessa. Että ei siinä mitään uutta kohti. En tiedä mitä kohti. Se nähdään sitten. Yksi asia, mitä mä en ehtinyt kertomaan siinä mun tarinassa, oli se, että yksi asia, mitä mä oon oppinut tässä viime vuosina, on se, että meidän menneisyys ei määrittele meitä siinä, missä me tänä päivänä ollaan. Se on meidän tarina. Ja se voi olla meidän supervoima. Se voi olla jotain, joka vie meitä eteenpäin, kun me oivalletaan siitä. Ja annetaan myös itsellemme anteeksi siinä, missä ollaan. Tulevaisuudessa me ei oikeastaan tiedetä yhtään mitään.
Ja mun on ihan turha tässä vaiheessa kertoa tulevaisuudesta yhtään mitään. Mutta mä voin elää tässä hetkessä, nauttia siitä, ottaa siitä parhaan irti ja mennä kohti sitä tulevaa. Ja siinä kun se unelma ja visio on selkeä, niin se vie aina ihan oikein. Ai että, nämä oli semmosia kultaisia sanoja meikäläisellekin tähän kaikkeen unelmaan metsästykseen. Irina, ihanaa, että sä ehdit mun kanssa nopeasti jutustelemaan täällä. Mä olisin voinut siis sukeltaa tähän sun ajatusmaailmaan ja kysellä ja haastatella sua tämän koko 3 tuntia, mutta tässä on muutama muukin haastateltava tulos vielä päivänä. Ihanaa, kun pääsit, sä olet kultaa. Mä toivon, että sä vallotat kaikki Suomen estradit ja oikeasti sun pitää mennä puhumaan kyllä tuonne firmoihin vakavasti nyt puhuttuna. Sovitaanko näin? Sopiiko sulle? Voisitko mennä? Mähän en voi sitä päättää. Voidaan päättää sitä tässä yhdessä. Mutta mä lupaan, että mä meen, jos mua pyydetään. Hyvä. Yes. Kaveri, täällä on Irina Kalmi. Pistäkää siellä kommenttikenttää. Moikat kans Irinalle välitetään ne sitten eteenpäin. Mä tiedän, että sullakin on vähän aikataulua tänään. Mihin sä oot tässä lähdössä? Mä menen tapaa sitä samaa Petriä kuin viimeksi. Sä lähet nyt sitten Petriä tapaa. No niin, mestä sinne. Yes. Mä otan sun mikin tosta. Näin. Just näin. Kiitos vielä Irinalle. Kiitos myös sinulle, että oot täällä matkassa mukana FOMOa lievittämässä striimin kautta. Mun nimi on Laitisen Sanna. Nyt käydään katsomassa yksi haastattelutallenne tuolta aikaisemmin päivältä aamulta ja sit palataan taas yhteistyökumppaneiden kuulumisilla. Nähdään pian. Kattokaa äsken, että meikäläinen on saanut tänne haastatteluun, niin tässä vaiheessa on pakko korostaa vielä, miten siistiä on olla Tampere Business Festivalilla. Nimittäin täällä kuulee nimittäin Tampereen murretta ja itsekin pääsee sitä vähän vääntämään. Christian Lella, Geeli-yhtiöt, mitä kuuluu? No ei tässä mitään, kiitos, että sain taas tulla tänne teidän vieraaksi. Niin täällähän on ihan kivaa, porukkaa on ihan paljon ja aamupala oli hyvä. Ehit aamupala jo tänään syödäkin, vaikka tuossa kiireellä porhalsit tänne haastatteluun mulle. Joo. Yhden sämpylän söi ja vähän kahvia päälle. No niin, niin sillä pärjäilee sitten seuraavaan paikkaan. Christian, nyt kerrot jo vähän tästä aamun kuulumisista, mutta mitä muuten noin yleisesti kuuluu? Ihan ok maailma. Mä olin aika hiljasta, että sillä tavalla, että vähän niin kuin surullisin mieli, että kyllä niin kuin pitäisi niin kuin, vähän tässä niin kuin piristyä tämän touhun, että olisi taas töitä ja muuta. Että kyllä vähän on korot on korkealla ja raha ei liiku, niin vähän sillä lailla hankala tilanne. Ja ihana, että sä kerrot siitä noin suoraan ja avoimesti, koska mä voin kuvitella, että sä et ole ainoa yrittäjä tai yrityksen pyörittäjä, joka ajattelee ja kokee näitä samoja fiiliksiä, tunteita, käy läpi tätä samaa myllyä nyt. Miten, Christian, teillä viedään firma läpi vaikeidenkin aikojen? No kyllähän sitä tietysti pohditaan ja se, että se tieto siitä, että nyt alkaa niin kuin menee huonosti, sehän pitää saada mahdollisimman nopeasti. Että kyllä se aika niin kuin maailmassa on ohi, että kerran kuussa viedään kenkalaatikolla kuitteja kirjanpitäjälle ja sitten ihmetellään puolen vuoden päästä. Että se on niin kuin yleensä ollut aina yrittäjillä mittari, että paljonko on tilillä rahaa, mutta sehän ei kerro ollenkaan sitä yrityksen tilasta. Kyllä me niin kuin mitataan tarkasti ja yritetään heti puuttua siihen. Että, ja sitten on pakko tehdä niitä toimenpiteitä, millä saadaan se nenä veden pinnan yläpuolella. Sano muuta. Ja suhdanteitahan on aina ollut. On ollut ylämäkiä, on ollut alamäkiä. Ja tulee aina olemaan. Eiks vaan? Joo. Niin se on vaan pakko pystyä suhtautumaan näihinkin kyllä vaikeisiin aikoihin. Christian, sä puhut myös vaikeista ajoista ja myös onnistumisista sun puheenvuorossa. Tänään täällä bisnesfestivaaleilla, mistä sä tuut puhumaan? No mä kerron sitä tarinaa, se sai Seinäjoelle erittäin hyvä vastaanoton, niin mä kerron siitä kaikesta, mitä tässä matkan varrella on tapahtunut. Nuorena poikana piti heti ruveta yrittäjäksi, kun täytti 18, ja se oli semmoista aikaa silloin 80-luvun lopussa, että pankista sai rahaa kottikärrykaupalla, eikä paljon kyselty liiketoimintasuunnitelmia, niin siinähän ei nuorelle pojalle kauhean hyvin käynyt, että mä kerron sitä tarinaa siinä. Sitten kaikkia sen jälkeen, mitä on tapahtunut ihan tähän nykypäivään asti, ja vähän tietysti hevosista.
Ja aika samaistuttavia tarinoita varmasti kanssa, vaikka aika rankkojakin sellaisia. Mm. Pystytkö sä yhtään avaamaan tässä, että minkälaisia käännekohtia sulla siellä matkan varrella on ollut? No, mulla jo tosiaan konkurssi tuli silloin ja sitten tuli vähän alkoholismia ja sitten tuli ihan täysin juoppoutta ja tämmöistä. Ja sitten siitä vähän niin kuin aloilleen uudestaan avioeroa ja kaiken näköistä niin kuin vastoinkäymistä. Mutta toki sitten on hyvääkin, että sitten on niin kuin kun raitista on tullut paljon onnistumisiakin ja on saanut niin kuin yrityksen nousee liikevaihtokasvuun ja niin kuin elämä on kaikin puolin hyvä, että on hankkinut hevosia ja tykkää ravihevosista ja niiden kanssa pelata ja kaikkia muuta. Että. Paljon samaistumispintaa tuolla ja rankkoja asioita, mistä sä oot kuitenkin selviytynyt Kristiallella voittajana, semmoisistakin hetkistä, mistä kaikki ei välttämättä selviydy ollenkaan. Mikä se sun salaisuus on? Mä osaan tuossa varmaan ehkä luonne ja se, että periksi antamattomuus on se sellainen, että niinku, eihän se rikos ole Suomessa, jos rahat loppuu. Se on niinku, se, sit vaan mennään eteenpäin ja tietty leima tietysti se pitkän aika on, mutta se periksi antamattomuus ja se, että eteenpäin mennään eikä välitetä, mitä muut ajattelee. Ihan loistavaa, että sä oot täällä jakamassa sitä sun tarinaa, sun vinkkejä, sun kokemuksia. Mä luulen, että moni täällä bisnesfestivaalilla ja tietysti ulkopuolellakin täällä striimin katsojatkin niin pystyy saamaan paljon sun tarinasta irti. Pääseekö sua kuulemaan jossain muuallakin? Toivottavasti. Ei muuta kuin lisää puheenvuoroja pitämään. Joo, muuta. Täällä mä oon käytettävissä. Nimenomaan. Hei, me puhuttiin tuolla Seinäjoen bisnesfestivaaleilla Kristiallella sun kanssa hevosista varmaan 10 minuuttia, mutta kaikki ei välttämättä striimin katsoja, että sun hevosharrastuksesta sen enempää tiedä, niin kertaa nyt vielä pikkasen sitä. No joo, pikkasen on ravihevosia, että mä oon innostunut. Siis innostuin siitä vaan joskus 5-6 vuotta sitten ihan hirveästi, kun se oli hienoa, kun hevoset juoksee ja jos ne voittaa. Ja nyt mulla on tallissa 10 ravihevosta. Ja on ne vähän voittanutkin, tänä vuonnakin on voittanut. Mä lupasin siinä inserttivideossa, missä mä sanoin, missä oli se hevonen siellä karsinassa, ja että sillä on vielä yksi juoksu ennen tätä tapahtumaa, ja se juoksi lauantaina Porissa ja voitti. Ai että, nyt on semmoiset kunnon tuuletukset tässä kohtaa. 7 kertaa peräkkäin. Yes. Just näin. Kristian, vielä kerran, sulla on firmaalle tulossa toivottavasti joku ansiomerkkipalkitseminen, onko ja mistä on kyse? Joo, siis me Tampereen seudun kuljetusyrittäjät palkitsi GLI Express Oyn 2024 vuoden kuljetusyrityksenä, ja sitten siitä se nousi seuraavalle tasolle, eli sitten Pirkanmaan, kun noi Sisä-Suomen kuljetusyrittäjät ry palkitsi sitten vuoden kuljetusyrityksenä. Ja nyt kun me sitten ollaan siinä, niin sitten me päästiin semmoiseen valtakunnalliseen niin kilpailuun, että aina valitaan vuoden kuljetusliike, niin se voi olla sitten me, koska me ollaan siellä nyt finaalissa sitten. Meidät esitettiin sinne, että toivotaan, että tulee menestystä. Että. Niinpä. No mitä tässä nyt voi tehdä, että se menestys sieltä tulee? No eikä tässä nyt enää voi mitään tehdä. Älä nyt! Kaikki on tehty. Nyt meteliä pidetään ja voiko johonkin vielä vaikuttaa raatilaiseen? Niin, no ehkä. Jos katsot tätä striimiä, niin muista Kristian Lellan GLI, eiks vaan? Joo. Sä jatkat tästä nyt minne? Miten sun bisnesfestivaali? Mulla on yksi palaveri tuossa 10:00 ja sitten mä tuun takaisin tänne hengaille ja katselen. Ai että, ihanaa Kristian, että oot täällä ja tulkaahan kaikki muutkin sieltä lankojen päästä nyt viimeistään sitten seuraaville festivaaleille. Mä tiedän, että sulla on kiire, nyt mä päästän sut jatkamaan matkaa. Lähetän nyt vielä terveiset Haastiksen loppuun kaikille. Kaikille terveisiä, tervetuloa, tulkaa tänne, täällä on hyvä fiilis. Ei muuta kuin eteenpäin. Moikka. Tämä on seuraava haastateltavan kanssa jo, että muistaako Laitisen Likka omaa nimensä, mutta kyllä se varmaan vielä, varsinkin näin kun Tampereella ollaan. Laitisen Sanna täällä ja mulla on seuraavaksi haastattelussa Arttu Aalto. Hän tulee Haltulta, myyntipäällikkö. Moro nyt. No terve. Moro. Onko säkin täältä vai miten toi Tampereen murre? Jos mä puhun tässä 30 sekuntia kauan, tai enemmän kuin 30 sekuntia, niin sä huomaat, että joo, kyllä, no niin. Olen Tampereelta. Joo, ihan selvästi. Arttu, miten menee? Tosi hyvin menee. Täällä on upea pöhinä käynnissä täällä Finlaysonilla. Mä en kestä tätä. Nyt me lähdettiin tänne Tampereen murteen suuntaan. No vedetään nyt, tiedätkö, kotikentällä. No näin on. Ja täytyy kysyä tietysti tässä kohtaa, että onko se nyt sitten toi Ilves vai onko se Tampere? Ilves ikuisesti. Älä nyt. Todellakin. Tuohon noin. Noi, ja siellä lähtee puolet niistä skriineistä pistetään. Nyt katos puolet, ja sitten kun mä alan kertoa iskävitseä, niin lähtee lopukin puolet. otetaan ne sitten haastattelun lopuksi. Niin. Hei, Haltu. Joo. Mikä on Haltu? Me ollaan ohjelmistotalo. Softaa tehdään kaikille, kaiken näköistä, yksityisille ja julkiselle puolelle, ja pieniä juttuja, isoja juttuja ja kaikkea siltä väliltä.
Okei, anna joku konkreettinen esimerkki, minkälaisia softajuttuja kenelle te teette? No esimerkiksi tuonne julkiselle puolelle ollaan, nyt viimeisimpänä tulee mieleen vaikka otettu tämmöistä varhaiskasvatuksen järjestelmää kuin e-vakanin käyttöön. No kato, yhdelle. Käytössä on. No niin. Oo ja hyvin no niin, toimii. Esimerkiksi tällaista. Älä nyt. Ja sitten ihan vaikka tuossa viimeksi Seinäjoella oltiin bisnesfestivaaleilla, niin yksi tyyppi tuli jutteleen, että hänellä olisi tällainen idea ja perjantaina meillä on palveri ja katsotaan ja sillä on jotain rahaakin siihen, niin siitähän se lähtee. No siitä tekemistä vaille valmis. Siitä se yleensä lähtee. Tosiaan, sä oot ollut Arttu täällä jo aamusta lähtien. Eilen kanssa todellakin paikan päällä ja vähän puheenvuorojakin kenties kuulemassa. Ja tuolla standillakin ihmisiä kontaktoimassa. Mikälaiset fiilikset on ollut toistaiseksi? Tosi hyvät fiilikset. Siis ihan ihmisillä on hyvä meininki. Näkyy päälle päin. On ollut hyviä puheenvuoroja. Täällä on niinku tosi hieno kattaus erilaisia puheenvuoroja, niin se on tosi tärkeää, että kaikki löytää jotain ja saa inspiraatioa ja hyvää vibaa. Onko joku tietty puheenvuoro, mitä odotat tältä päivältä, vai onko se enemmän kahvia ja hyviä keskusteluita? No, mä enemmän odotan vaan sitä ihmisten kohtaamista. Mä en halunnut senkään takia liikaa niin kuin katsoa mitään puheenvuoroa, kun mä en tiedä, että jos tuossa tulee toinen juttu, niin en mä halua sitten keskeyttää ja silleen. Mutta mun täytyy haipata tuota Fanni Heinosen puheenvuoro, oli ihan törkeä hyvä. Siis mä olin silleen, että miten joku voi olla noin hyvä esiintyä. Siis ihan mahtavaa. Hän kävi tässä mulla kanssa täällä. Näette pian sen hänen energiansa siis. Joo, se tarttu. Se on ihan mieletön ja musta tuntuu, että mä lensin tuolla katossa hetken aikaa vielä sen jälkeen, kun oltiin saatu haastattelu purkkiin. Kyllä. Nyt pysykää siellä linjoilla. Mutta Haltu, minkälaisia keskusteluita te olette käynyt Haltun standilla bisnesfestivaalien aikaa? Kaikkihan, niin kuin mä sanoin tuossa jo kokemuksen Seinäjoelta, niin kaikki lähtee siitä, että tavallaan jollain on joku idea tai mahdollisesti joku kysyy, mitä me tehdään, ja siitä se keskustelu lähtee. Se on tosi vaikea sanoa mitään tiettyä, mutta siis ihan yleisesti vaan vaihdetaan kuulumisia tai sitten puhutaan bisnestä. Kaikkea siltä väliltä. Niinpä. Onko Haltu tamperelainen firma? On. Meillä on tuossa Toimistokosken toisella puolella Tampellassa. Älä nyt. Joo. Kato ihan kotikulmilla. näin se todellakin on. Tampere on siis paitsi kova kiekkokaupunki, niin aika kova koodikaupunki kanssa. Tampere on Suomen paras kaupunki ja Suomen paras koodikaupunki ja näin. On näin nimenomaan. Onko sulla Arttu, sä oot myyntipäällikkönä siis Haltulla. Onko sulla itse kans IT-alan taustaa vai etuksi jostain muuta? No ei itse asiassa. Mä oon itse asiassa aloittanut Haltulla tuossa vuodenvaihteessa. Mun kokemus on osittain IT-alalta, mutta mulla itse asiassa tuosta törmäsin yhteen vanhaan tuttuun ja sitten se kysyi, että miksi sä vaihdoit Haltulle, niin mä sanoin, että pieni firma, isot riskit, ala on slumpissa, isot riskit, niin kiehtoo. No niinhän ne kiehtoo ja kuule, tavoitteet on korkealla, niin ei muuta kuin niitä. Dream big. No nimenomaan, kyllä. Lähetän nyt hei tässä haastiksen lopuksi, tällä lähtee ihan tiiäksä, Tampereen murteella tuonne kovaa ja korkealle, niin terveiset meidän festarikävijöille tai tuonne striimikatsojille. No. Moro nyt, tulkaa tiiäksä, jutteleen koodauksesta ja elämästä ja kaikesta siltä väliltä tonne, tuolta saa ilmasta limpparia ja hyviä iskävitsejä. Se on, tai huonoja. Se on Arttu Aalto tässä myyntipäällikkö Haltulta. Moro nääs, me sanotaan sinne ja lähdetään katsomaan vähän kaupallisia tiedotteita. Se on moro. Sitä tajua, että täällä on kaikki mitä ihminen vaan rakastaa. Ja haastattelut jatkuu. Meillä onkin mielenkiintoinen yhteistyökumppani täällä paikalla. Hän tulee MAI-nimisestä yrityksestä, yksi kolmesta perustajista, Linda Huhtala. Tervetuloa. No kiitos. Moikka Sanna. Miten teillä on lähtenyt tämä Tampereen Business Festival tänään käyntiin?
No vauhdikkaasti. Ennen joko ovet aukesi, niin jo jengi kävi kyselemään, että hei, koska saa varat aikoja ja mitä täällä on tarjolla. Eli palvelut on aina hyvinkin tykättyjä. No ihan varmaa, ja kun ajattelee, että tulee aamulla tukka pystyssä tänne paikalle ja tuollakin pikkasen kevättuuli tuiversi, vaikka kaunis auringonpaiste onkin, niin miten sitä saisi jotain pientä kaunistautumishetkeä, niin ensimmäinen firma, joka tulee mieleen bisnesfestival-ympäristössä ainakin, niin on tietysti Mai. Mutta nyt Linda, mun täytyy kysyä sulta, että koska sä oot yksi kolmesta perustajasta, niin ketkä nämä kaksi muuta? No tosiaan siis mun isosiskojani, me aina huomataan myös sanoa, että mä oon se nuorin, eli se on tärkeet muistaa. Joo, tosiaan mulla on siis yli 20 vuotta itsellä taustaa siis alalta, toiminut kampaajana ja meikkaajana. Mutta Krista ja Kati ei kannata tilata tekemään mitään jalkahoitoja sun muita himaa, että tai minne sit haluakaan tilata. Kati pyörittää meidän vanhempien logistiikka-alayrityksiä, mutta vastaa meidän talousasioista, pyörittää Exceleitä. Ja Krista on taas meidän toimari. Ja tulee sitten taas, hänellä on hyvin vahva tämmöinen älyliikenteen ja digitalisaatio ja näiden tausta. Eli me ollaan vähän tämmöinen, me täydennetään niinku tosi hyvin me kolme toisiamme. Siltä se todellakin kuulostaa. Okei, kolme hyvin erilaisilla taustoilla olevaa siskoa päättää perustaa kauneus hyvinvointialan yrityksen. En mä tiedä, voiko hyvinvointialasta puhua, mutta kauneusalan yrityksen. Kyllä. Yhtä kaikki. Miksi? Mistä kaikki lähti liikkeelle? No ihan ensimmäinen meidän päärokkistara on ollut meidän oma mummo Elsa. Ja mä oon tietenkin, kun mä oon pyörittänyt omaa liikettä jo kohta 15 vuotta myös tässä rinnalla. Ja me mummo tarvii aikanaan jalkahoitajaa. Mä kävin tietenkin laittaa hänen hiuksia, väriä ja kaikkea palvelutalossa. Ja sit tosiaan meidän mummo tarvii jalkahoitajaa ja mä ajattelin, että okei, että mulla on laajat verkostot, että mä pystyn hoitamaan tää niinku tosta noin. Ja sitten se huomasinkin, että se onkin itse asiassa yllättävän vaikeeta. Eli se, että mistä mä löydän tekijän, miten se maksetaan, mistä mä tiedän, että se tehdään vastuullisesti. Ja kaikki se koko prosessi niin kuin A:sta Ö:hön. Ja samaan aikaan mulla alkoi tulla liikkeeseen asiakkaita, eli syystä tai toisesta. Oli se sitten ikäihmiset, liikuntarajoitteiset tai sitten oli kiireelliset, perheelliset, että hei, voisiko se tulla käymään heillä kotona tekemään hiuksia. Jolloin mä aloin niinku miettiä sitä, että meillä on itse asiassa valtava määrä asiakassegmenttejä, jotka jää näiden palveluiden ulkopuolelle. Ja siitä syntyi Mai. Mutta oikeastaan siitä meni vielä muutama vuosi ennen kuin mä sanoin tätä meidän Katille Kristalle, koska mä testasin kaikkea, että miten kaikki toimii. Se pitää olla laadukas se palvelu. Se ei saa olla niinku sekä asiakas että ammattilainen, niin se ei ole niinku, he ei saa luopua mitenkään siitä palvelukokemuksesta myöskään. Ollaan me sitten kotona, hotellissa, toimistolla, mistä tahansa. Eli Main konsepti käytännössä, meneekö se niin, että asiakas tilaa teidät sinne, missä asiakas tarvitsee teidän palveluita? Kyllä, eli asiakas tilaa meidän nettisivuilta. Sieltä voi tilata joko jalkahoitaja, kosmetologi, meikkaa tai parturikampaa. Ja tehdään myös siis kaikki värit ja leikkaukset siis kotona. Ei pestä päätä missään lavuaarissa. Se on aina se ensimmäinen kysymys. Meillä on liikuteltavat pesualtaat. Ja asiakas valkkaa sieltä ajan ja palvelut ja sen jälkeen tilaa ja sen jälkeen meidän ammattilaisen menee tietoa, että hei, että Elsa haluaa nyt tilata palvelun kotiin ja meidän tekijä menee sitten sinne ja silloin kaikki tarvittava mukana ja asiakas saa nauttia samasta palvelusta, mitä liikkeissäkin. Aika upeata. Missä päin Suomea te toimitte? Pirkanmaan pääkaupunkiseutu ja Turun alue tällä hetkellä. Just näin. Ja sitten teillä on varmaan sesonkeja, voisin kuvitella, kesäaikaa. Siellä on kaiken maailman hääjuhlaa ja kissaristiäisiä ja sitten on pikkujouluaika. Kuinka aikaisin teet täytyy tilata tapahtumapaikalle? No sanotaanko näin, että meillä on hyvin laaja tietenkin, koska meillä on lähes 100 tekijää ja koko ajan tulee lisää ja tarvitaankin lisää. Eli sanotaan näin, että sitä ei kannata jättää siihen, että, no niin, että mä en varmaan enää voi tilata, vaan ihan päivittäinkin. Mutta sanotaanko, että hääsesonkin, juhlasesonkin, niin semmoinen vuotta aikaisemmin ne aloitetaan, mutta puoli vuotta on aika semmoinen niin kuin optimaali. Mutta nyt sanotaanko, että toukokuuhun mennessä niin koko ajan se tahti kiristyy, koska totta kai sieltä edelleen menee niin puukatuksi. Mutta sanotaanko, että häät varsinkin, niin vuosi aikaisemmin niikka voi alkaa ja kannattaa kysellä. Eli sitten kun tietää, koska se oma tapahtuma on tulossa tilaisuus, niin sitten nykäisee Main huippuja hihasta. No mitä te täällä bisnesfestivaaleilla ja ehkä erityisesti täällä Tampereella nyt teette? No me tarjotaan tietenkin taas jälleen kerran, kuten näissä tapahtumissa yleensä aina, niin pikapalveluita, eli pikakäsihoidot, ne on ihan supersuosittuja, ja pikameikkejä sekä pikakampauksia. Ja me ollaan aina vähän sitten
vähän riippuen tapahtumasta ja kaupungeista, niin katsotaan, että mitkä palvelukategoriat, ja toki myös päivistä vähän riippuen, niin mutta täällä on nyt tänään tämmöiset palvelut. Minkälaisia odotuksia on main Linda Huhtalalla tähän tapahtumapäivään? No tietenkin festareilla aina, tietenkin erittäin hyvä ja kova meno, niin kuin festareilla kuuluukin olla, ja sillä ei ollut myös kaikissa muissakin festareilla, siis bisnesfestareilla nimenomaan. Ihana kuulla ja ihanaa, että pääsitte Maija Linda Huhtala tähän haastatteluun. Mä huomaan, että tuolla on teidän pisteellä kuhina käymä. Päästän sinut palvelemaan sinne asiakkaita, kenties tekemään kauppaa varauksia sinne seuraaviin juhliin. Oikein paljon kiitoksia. Hei, kiitoksia teille ja ihanaa päivää myös sulle. Kiitos. Kiitos. Okei. Mitä se tarkoittaa käytännössä, kun firmassa katsotaan eteenpäin eikä peräpeiliin? Olkaa hyvä. Netvisoriin tehdyt ennusteet. Netvisor. Taloushallinto-ohjelma. Kun suuret ajattelijat sanoo, winner takes it all. Niin kuin mäkin just. Ja tervetuloa takaisin. Meillä on seuraavat haastateltavat täällä paikalla ja he tulevat Netvisorilta. Oikein lämpimästi tervetuloa Johanna ja Eero. Kiitos paljon. Kiitos. Mitä teille kuuluu tähän festivaalipäivään? Mitäs Johannalle kuuluu? No oikein hyvä. Meillä oli mukava etko-dinneri eilen muiden kumppaneiden kanssa, niin siellä jo päästiin verkostoituun ja siellä oli erittäin hyvät puhujat ja inspiraatio on niin kuin tapissa. Ja odottava fiilis tähän päivään. Siis te olette aloittanut jo eilen. Joo. Ei ole totta. Businessfestivaaleja parhaimmillaan. Mä en edes tiennyt tällaisesta. Teillä on ollut joku etkot siellä. Voitteko te kertoa tässä suorassa lähetyksessä nyt jotain salaisuuksia? Onko siellä tapahtunut jotain erikoista? No siellä oli ainakin tosi hyviä puhujia. Semmoinen kuin Ami Hassam. Niin hän oli niin kuin todella hyvä puhuja. Puhui niin kuin suoraan sydämestä sillä, että miten niin kuin vältytään syrjinnästä ja kaikkea muuta, niin joo, oli kyllä tosi voimaannuttava puhe. Me tarvitaan sitä semmoista voimaantumista ja suoraa avointa, joskus vähän raakaakin, semmoista herättelevää, ravistelevaa puhetta kanssa tähän maahan, ja musta tuntuu, että Bisnesfestival sitä tarjoaa. Okei, mutta nyt me ollaan tässä päivässä, tänään on tiistai, te olette Netvisorilta. Kyllä. Te olette täällä tärkeänä yhteistyökumppanina mukana Bisnesfestivaaleilla. Miltä Netvisorin kannalta nyt tämä päivä tähän asti on näyttänyt? No tosi hyvältä. Tässä niin kuin on aika paljon pöhinää, hirveästi ihmisiä. Varmasti niin kuin saadaan paljon hyviä keskusteluita avattua. Puhutaan niin kuin meidän tuotteista, mitä me tarjotaan suomalaisille yrittäjille, mitä me helpotetaan heidän arkea, saadaan integroitavuutta muihin ohjelmistoihin. Ehkä löydetään uusia ohjelmistokumppaneita, uusia asiakkaita. Täällä ollaan. Tulkaa keskustelemaan meidän kanssa. Hyvä, eli verkostoitumista ja myös sitä kaupankäyntiä. No siitähän täällä on tietysti bisnesfestivaaleilla vahvasti kyse. Mitä semmoista niinku spesifiä, jos halutaan nostaa joku yksi tai kaksi key avainjuttua, niin mitä te tarjoatte täällä festivaalikävijöille? Johanna, mitä me tarjotaan? Tarkoitatko etuja vai ylipäätään Netvisoria, että mikä Netvisor on? Voidaan ottaa molempia. Mitä siellä standilla tapahtuu ja mitä Netvisor tarjoaa täällä festarikävijöille? No Netvisor tarjoaa siis sähköistä taloushallinto-ohjelmistoa, jos ei ollut tuttu niin kuin muille ihmisille. Niin, me halutaan keskittyä niin kuin meidän core-osaamiseen, joka on myyntireskontra, ostoreskontra, raportointi sekä palkat. Jos on tarvetta niin kuin täydentää sitä tarjontaa, meillä on ohjelmistokumppaneita, täälläkin meillä on paljon meidän ohjelmistokumppaneita, niin me voidaan niin kuin sitten ehdottaa, että jos tarvii vaikka jotain toiminnanohjausjärjestelmää, saadaan yhdistettyä sitä siihen meidän tuotteeseen. Älkää unohda meidän varastoa. Varastoa. Niin, tämä on meidän ehdoton kilpailutekijä muihin softiin. Niin Joo, just näin. Joo. Ja ylipäätään tätä automaatiota, että mitä puhutaan paljon, että on se sähköinen taloushallinto, on vähän se niin kuin lattiataso, mitä niin kuin lähtökohtaisesti jo niin kuin hyvin monella yrityksellä on, mutta me viedään se sinne next levelille, eli vapautetaan sitä aikaa niihin tuottavampiin ja tärkeimpiin töihin sitten. Että se on se meidän missio, helpottaa suomalaisten yritysten arkea. No nimenomaan, varsin tärkeistä asioista siellä puhutaan Netvisorin standilla tänään, mutta on siellä sitten vähän keveempääkin ohjelmaa, eikö se ole? Kertokaa siitäkin vähän vielä lisää. Keveempää ohjelmaa? Mitä keveempää ohjelmaa meillä on? No eikö teillä ole siellä kaiken maailman siellä teidän standilla? Joo. Festarikuvia.
Joo, meillä löytyy rekvisiittaa ja tämmöinen kamera, mistä tulee suoraan kuvat saa käteen. Ja... Oi, oi. Joo, Polaroid-kamera. Voi tulla ottaa festarikuvia. Tervetuloa. Niin ja sitten tietysti, kun tuossa vähän kyseenalaistit, että onko se kevyempää ohjelmaa, niin ei välttämättä. Että voihan se tietysti olla se sitä. Se voi olla hyvin vakava. Sano muuta. Oikein naama peruslukemilla siellä Polaroid-kuvia ottamaan. Hei, minkälaiset odotukset teillä on, Johanna ja Eero, tähän festaripäivään? Mites Johanan odotukset? No mulla on ainakin pari puhujaa, mitä mä haluan ihan itse. Onneksi meitä on isompi tiimi täällä, näet, meitä on 4 yhteensä, niin pari, mitä haluan käydä itse kuuntelemassa. Ja semmoista niin kuin verkostoitumista, että se on kiva, niin kuin, että nyt jos standille tullut, nykyisin tietenkin tyytyväisiä asiakkaat, kiva kuulla sitä positiivista viestiä, mutta sitten yhteistyökumppanit ja näinkin hakeutuneet jo sinne, niin että saa niin kuin syvyyttä vielä niihin nykyisiinkin kumppaneihin, niin se on kiva, kun tässä niin kuin etämaailmassa kun eletään, niin tämä on niin kuin semmoinen taas ihana kohdata ihmisiä. Joo, just näin. Mulla on itse asiassa yksi vanha kollega, joka on täällä puhumassa, niin menen kuuntelemaan hänen spiikkiä ja sitten just niin kuin kiva verkostoitua ja tutustua tähän meidän uuteen tilitoimistokumppaniin Visoraan myöskin, niin erittäin kiva. Ihan mahtavaa, että ennätitte Johanna ja Eero tulla vielä haastatteluun. Oikein paljon kiitoksia ja kiitos Netvisorille, että olette tänään täällä paikan päällä. Kiitos. Hei, kiitos paljon. Kiitti. Tervetuloa takaisin ja nyt onkin 2 haastateltavaa täällä paikalla ja täytyy muuten tässä jo etukäteen hehkuttaa, kuinka hyvä värimaku näillä 2 supernaisella on. Nyt pistetään sitten kamerat silleen, että täällä näkyy. Täällä on Roosa Hyvönen Tampereen aikuiskoulutuskeskus Takista ja Milka Kuismanen Pirkanmaan osuuskaupasta. Tervetuloa ja mä ehkä nyt alkuun pyytäisin teitä esittelemään ittenne, että ketä te oikein olette? Joo, kiitoksia. Oli tosi kiva tulla tänne. Mä olen Rosa Hyvönen Tampereen aikuiskoulutuskeskuksesta. Moikka vaan ja Milka Kuismanen ja Pirkanmaan osuuskaupasta HR:ssä toimin osaamisen kehittämispäällikkönä. Niin, te olette nyt tässä siis 2. Täällä on Takki ja Pirkanmaan osuuskauppa. Te teette nyt siis yhteistyötä ja olette tehneet jo pidemmän aikaa. Minkälaista yhteistyötä teillä on? Joo, tosiaan meillä Pirkanmaan osuuskaupalla on ollut ilo tehdä Takin kanssa jo vuosia systemaattista yhteistyötä, oppilaitosyhteistyötä, että tietysti oppisopimuskoulutukset on yksi merkittävä keino edistää meidän henkilöstön osaamista ja myöskin käyttää sitä ikään kuin rekrytoivana väylänä sitten houkutella meille työntekijöitä ja myöskin tietysti työssäoppijoita tuolla meidän toimipaikoissa paljon on, jotka opiskelee Tampereen aikuiskoulutuskeskuksessa. Joo, yhteistyö on ollut Pokin kanssa tosi monivuotista ja kivaa ja me suunnitellaan koulutukset alusta saakka yhdessä ja myös sitten toteutetaan ne. Ja eikö se ollut niin, että myös bisnesfestivaalien isänä toimiva Markus Koskinenkin, hänelläkin on taustaa tuolla Takissa, eikö se vähän näin ollut? Joo, näin se on. Markus on opiskellut meillä joskus, en tiedä olisiko 10 tai 15 vuotta sitten, ja oli oikein mallikas, hyvä oppilas. Ja sen jälkeenkin todistukset tehty, sieltä kehii. Kyllä, kyllä. Ja sen jälkeenkin ollaan tehty Markuksen kanssa yhteistyötä. Markus on käynyt meillä luennoimassa monta kertaa eri opiskelijaryhmille eri aiheista, myynnistä, yrittäjyydestä. Ja ollaan osallistuttu tänne bisnesfestivaaleille joka kerta. Niinpä, nyt olette täällä tiiviisti mukana. No minkälaisissa asioissa te voitte auttaa yhdessä festivaaliyleisöä, eli minkälaisia palveluita käytännössä te tarjoatte? No me haluttaisiin tarjota yrityksille sekä yksittäisille henkilöille koulutus- ja osaamisen kehittämispalveluita. Ja näihin kannattaisi ehdottomasti tarttua, koska nämä on tosi joustavia ja monipuolisia vaihtoehtoja. Ja löytyy aiheeseen kuin aiheeseen, eli tuosta liiketalouden puolelta meillä on muun muassa johtamisen, yrittäjyyden, myynnin, markkinoinnin ja palvelumuotoilun koulutuksia. Ja loistavaa. Ja nyt siis
Koulutuksen roolihan varmaan korostuu tällaisessa muuttuvassa maailmassa. Minkälaisena te näette juuri koulutuksen ja kouluttautumisen roolin just nyt? Nytkin ollaan puhuttu täällä mielenkiintoisista ajoista, että siellä on suhdannevaihteluita markkinoilla ja muuta. Niin minkälainen rooli on koulutuksella? No kyllä sillä on iso rooli ja etenkin meidän toimialalla me ollaan tosi monelle nuorelle se ensimmäinen työpaikka ja voi olla niin, että tulee vaikka tutustuu ja tienaa harjoitteluun ja sitten jää meille kesätöihin ja lopulta ehkä sitten myöskin vakituiseksi työntekijäksi, niin voi olla, että sitten se koulupolku on jäänyt vähän lyhyeksi, niin siinä mielessä tosi tärkeää, että pystytään niitä ammatillisia tutkintoja tarjoamaan siinä työn ohessa. Ja totta kai maailma muuttuu koko ajan ja sitä omaa osaamista on pakko päivittää ja kyllä niin kuin on tosi tärkeää, että vaikka sä itse sitä työtä jo niin kuin osaat, niin välillä pysähdytään sitten niin kuin yhdessä tarkastelemaan sitä omaa oppimista ja tota, myöskin se verkostoituminen näissä koulupäivissä on ollut tosi tärkeää. Niin, ja ylipäätään se niin kuin jatkuva oppiminen ja oppimiskyky on niitä työelämän tota, tulevaisuusjuttuja, mistä pitää huoli. No minkälaisia ajankohtaisia trendejä siellä nuorten ja nuorten aikuisten kentällä nyt oikein tapahtuu? No ehkä varmaan sellainen niin kuin ylipäätään, että nuoret vaihtaa työpaikkaa useimmin ja tota, edellytykset taas toisaalta työelämältä on vähän ja tota, työyhteisön ilmapiiriltä on kovempia. Ja jos ajatellaan niin kuin nuorten osalta tämä, mutta sitten myös sitten taas ikääntyvän väestön osalta on sitten se tärkeää, että tota, löytyy sitä intoa ja opiskella ja täydentää osaamista koko työuran aikana. Tärkeitä asioita. Minkälaista osaamista just nyt tarvitaan? Tai tästä, kun katsotaan tuonne lähitulevaisuuteen, niin mikä se osaamistarve on just nyt? No, tota, aika hankala kysymys, mutta sanoisin, että tota, kyllä ylipäätään digitaalinen osaaminen on tärkeää. Työyhteisötaidot on aina tosi tärkeitä. Ja sitten ehkä semmoinen oman itsensä johtaminen. Ja itse omasta hyvinvoinnista huolehtiminen ja elämänhallinta on tosi tärkeää. Tärkeitä teemoja siellä oli Milkalla vielä. Joo, pakko vielä sanoa, kun niin herkullinen aihe, että kyllähän niin kuin se tässä tekoälystä ja robotiikasta paljon puhutaan, niin joka tapauksessa myöskin se ihmisyys ja inhimillisyys on niitä keskeisiä asioita, että mihin meidänkin strategia nojaa, että niiden taitojen vahvistaminen ja tunnetaidot on yksi asia. Ja esimerkiksi just vaikka meillä on toi Takin työnopastaja valmennus ollut käytössä, niin sinne on saatu sitten ujutettua myöskin muun muassa monimuotoisuusteemaa, että meilläkin on paljon erityistä tukea tarvitsevia henkilöitä ja vieraskielisiä henkilöitä, joiden ohjaamisessa on sitten pakko huomioida tiettyjä asioita, niin ollaan myöskin sitten siihen valmistauduttu ja saatu Takilta myöskin siihen tukea. Tähän voisin vielä lisätä, että tuo työnopastaja valmennus, josta saatte lisätietoa tuolta meidän Takin standilta, niin se on ollut ihan hurjan suosittu. Eli yritykset on lähtenyt siihen heräämään, että hyvä perehdyttäminen, ohjaaminen on tosi tärkeää uusille työntekijöille, mutta myös sitten toisiin tehtäviin siirtyville. Herkullisia aiheita siis, niin kuin tässä viitattiinkin. Niistäkin puhutaan täällä bisnesfestivaaleilla, paitsi täällä striimissä, niin totta kai myös tuolla käytävillä ja lavoilla asiantuntijapuheenvuoroissa myös. Minkälaisia odotuksia Takilla ja Pirkanmaan osuuskaupalla on tähän päivään? No me halutaan tietenkin kohdata paljon meidän entisiä ja tulevia tuttavia ja sitten tietenkin kuulla hyviä virkistäviä puheenvuoroja. Sellaisia lähinnä. Kiva päivä ja odotan tältä tosi paljon. No kyllähän se kumppanuus on tässä jo aamupäivän puheissa tullut esiin, että sitä totta kai haluaa hyödyntää, että verkostoituu ja käy niitä keskusteluja ja kyllä myöskin ne inspiroivat puheenvuorot aina jotenkin antaa siipiä sitten koko päivään ja viikkoon ja tästäkin eteenpäin. Nyt päästän teidät nauttimaan päivästä ja tietysti verkostoitumaan, käymään hyviä keskusteluita. Oikein paljon kiitoksia Takin Rosa Hyvönen ja kiitos Pirkanmaan osuuskaupan Milka Kuismanen. Kiitos. Ai mitä mä teen, kun pörssikurssi kyykkäs? Joudun ottamaan muutaman kerran happea, mutta sitten mielenrauha palautui. Mullahan on säästöpankkiirin kanssa laadittu sijoitussuunnitelma, joka kestää notkahdukset.
Näin se on taloudellinen mielenrauha saavutettu täällä bisnesfestivaaleillakin. En tiedä, huomasitko tuon äskeisen Aito-säästöpankin mainoksen, joka oli aika ihana, että mitä tein, kun pörssikurssit notkahtivat, niin siellähän kaksi upeata mimmiä pisti vaan joogaten menemään. Et nyt hengitellään syvään ja nautitaan tunnelmasta. Tunnelman nauttiminen jatkuu myös täällä striimin puolella. Oikein lämpimästi tervetuloa vielä kerran, varsinkin jos just hyppäsit linjoille täällä noin kolmeen saakka. Suoraa lähetystä tehdään Tampere Business Festivaaleilta ja voi olla, että hurraa huutoja ja kannustusta ja aplodeita kuuluu tuolla aina välillä tuolta kaukaa tänne striimiin kanssa, mutta sehän ei meitä haittaa, päinvastoin. Nyt seuraava haastateltava on mulla täällä paikalla ja hän tulee tietysti totta kai mistäs muustakaan kuin Aito Säästöpankista. Oikein lämpimästi tervetuloa, Kirsi Evilä. Kiitos. Mitä sä, Kirsi, teet Aito Säästöpankissa? Mulla tuli just 14 vuotta täyteen markkinointi- ja viestintäpäällikkönä Aito Säästöpankissa. Eli tosi laaja työnkuva ja me toimitaan Pirkanmaalla, Etelä-Pohjanmaalla ja Satakunnassa ja koko se alue on mun tehtäväkenttää ja joo, saa laittaa kaikki keinot peliin, että saadaan Aito Säästöpankki kuluttajien ja yrittäjien sydämiin. No ihan varmasti. Toi oli tietysti sun ainakin tiimin käsialaa sitten toi äskeinenkin mainos, joka tuossa nähtiin, missä siellä vaan joogattiin aurinkotervehdystä ja muuta. Joo. Onko näin? Kyllä, joo. Ja siinä on sitten tietysti Villivisio ja Koju auttanut meitä suuresti. Kiitos siis Villivisio ja Koju kanssa. Kyllä. Aito Säästöpankki on nyt täällä bisnesfestivaaleilla tärkeänä kumppanina mukana, niin nyt mua tietysti kiinnostaa, että miksi te olette mukana? No, me ollaan Koskisen Markuksen kanssa vanhoja tuttuja. Ollaan jossain tapahtumassa aikoinaan tutustuttu ja sitten kun Markus lähti ensimmäisen kerran Nuorkauppakamarille business meetiä järjestämään, niin Markus puhui sitten meidät mukaan ja sen jälkeen me ollaan oltu sitten tässä bisnesfestivaalin kelkassa mukana. Et juuri olin tuossa helmikuussa Seinäjoella sitten vastaavassa tapahtumassa. Miten siellä Seinäjoella meni? Mä olin siellä kanssa, mä tein siellä kanssa striimiä. Se oli tunnelmaltaan tosi makea tapahtuma kanssa, hyvin erilaisessa tilassa. Mitkä fiilikset sulle jäi? Samanlaiset fiilikset. Nämähän on aina tosi laadukkaita tapahtumia. Täällä on jotenkin tunnelma katossa ja kuitenkin, niin vaikka täälläkin on 500 ihmistä, niin jotenkin tämä on kuitenkin semmoinen kotoisa ja läheisä ja niin semmoinen kiva verkostoitumistapahtuma, missä on niin tosi matala kynnys lähestyä ihmisiä. Joo, tuntuu, että tämä on semmoinen ihmiseltä ihmiselle bisnestapahtuma, että tosi kiva erilainen muihin semmoisiin verrattuna, missä ainakin itse olen käynyt. Mutta Aito Säästöpankki vähän nyt jo kertoo, että mistä on oikein kyse, mutta kerro nyt vielä, Kirsi, omin sanoin, Aito Säästöpankki, miksi ja mikä? No, jos kaipaat nopeata asuntolainaratkaisua tai apua varallisuuden hoidossa tai sitten sparrausta yritysasioissa, niin mehän ollaan silloin sitten se kumppani, joka kannattaa siihen avuksi pyytää. No niinhän kannattaakin, ja nyt varsinkin kun olette täällä festareilla kanssa mukana. Te olette tuolla standilla ollut, ja teidäthän näkee täältä. Te olette siis niin upeasti täällä sunnustautunut tietysti näihin turkooseihin Aito Säästöpankin huppareihin, mutta nyt mun täytyy, tämä ei näy muuten tuolla striimissä. Meidän pitää vähän nostaa nyt jalkoja ylös. Kattokaa nyt, kun meillä on siis molemmilla tämmöiset jalka ei taivu, liian kireet housut. Meillä on molemmilla tämmöiset samanlaiset pinkit tennarit vielä oikein jalassa. Niin ihan mieletön väri-ilmestys teidät näkee tuolta kaukaa. Monet on varmaan käyneet nykimässä hihasta. Minkälaisia juttuja siellä on standilla juteltu tai mistä te haluaisitte jutella tämän päivän aikana? No mikä pankkiasia, raha-asia vaan mieltä askarruttaa, niin meidän asiantuntijoilta kannattaa tulla kysyä neuvoa ja vähän kuulumisia, että mitä siellä taloudessa ja markkinoilla tapahtuu. Niin. No nythän siellä tapahtuu ja varmaan puhuttavaa kyllä piisaa. Kyllä. Tuleeko ihmiset huolenaiheiden kanssa teidän standille? No ei oikeastaan huolenaiheita. Et ehkä tänään kaikilla on semmoinen hyvä ja eteenpäin katseva fiilis ja toiveikas fiilis. Et oikeastaan esimerkiksi niinku kiitoksia ja hyviä tarinoita siitä, miten me ollaan pystytty auttaa jossain tilanteessa, niin ollaan kuultu tänäänkin. Et ehkä enemmän niinku semmoisia hyviä viboja on tänään liikkeellä.
No ihana kuulla. Kyllähän se niin on, että suhdanteet tulee ja menee. Nyt ollaan jonkunlaisessa ja sitten en tiedä, ensi vuonna, seuraavana vuonna ollaan sitten taas ihan uudenlaisessa. Että tähän se on. Ja itse asiassa ollaanhan me kuultu ihan mielettömiä puheenvuoroja kanssa, siis suoranaisia selviytymistarinoita täällä festareilla. Christian Lella muun muassa, joka on kertonut oman yrittäjätarinansa konkursseista ja aikamoisen raffeistakin aiheista lähtien kun menestykseen ja menestyksekkäiden yritysten pyörittämiseen, niin aika makeeta. Kyllä. Kirsi, Aito Säästöpankki, minkälaisia odotuksia teillä on vielä tähän päivään? No tietysti vielä paljon uusia kohtaamisia ja ihania kohtaamisia ja hyviä puheenvuoroja, niitähän on ollut, mutta niitä vie tuonne melkein kuuteen asti sitten riittää, että ainakin omalla agendallaan vielä mennä muutamia puheenvuoroja myöskin kuuntelen sitten tuossa standilla päivystämisen lisäksi. Niitä siis odotellessa. Lähetähän tässä, Kirsi, vielä haastattelun päätteeksi niin tuonne meidän festariseuraajille FOMOa lievittävät terveiset. Terkut täältä Aito Säästöpankilta. No, striimin kautta varmasti pääsee hyvin fiiliksiin ja ei muuta kuin ensi vuonna sitten lippuja ostamaan, jos en nyt tänä vuonna päässyt mukaan. Kirsi Jevilä, oikein paljon kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Kiitos ja näin, hyvät ystävät, me täällä striimissä jatketaan. Käydään taas kurkistelemassa vähän kaupallisia tiedotteita ja sitten jatketaan taas uusien haastatteluiden parissa. Kiitos. Ai hyvät ystävät, nyt mun on pakko sanoa tähän kohtaan heti, että nääs, nimittäin nyt ollaan Tampereella ja meillä on täällä mielenkiintoinen haastateltava seuraavaksi. Hyvät ystävät, hän on Film Tampereen ohjelmajohtaja Fanni Heinonen. Tervetuloa ja kiitos siitä, että pääsit meidän kanssa tänne striimiin. Mitä sulle, Fanni, kuuluu? Moikka ja kiitos. Mulle kuuluu oikein hyvää, mulla on ihan superhyvä fiilis. Mä kävin just vetää keynote-puheenvuoroa, mä oon ihan liekeissä ja yleisöltä on tullut huikea palaute. Mä kuulin täällä vaan nurkan takana, kun sun keynote loppui ja ne raivoisat uploadit, mitkä sä sait. Mun rupesi vähän harmittaa, kun mä en ollut kuulemassa sitä. Mutta mä luulen, että meidän striimikatsojat voi samaistua tähän tunteeseen, että oisinpa ollut kuulemassa. Mitä muuta oot tänään ehtinyt puhaamaan, kun keynote-puheenvuoron pitää? No sen verran, että tulin ja rekisteröidyn ja heitin tuttujen kanssa läpät. Otin pikkusen tuosta smoothieta ja aika lailla sen jälkeen mulla oli jo Madonna-mikki niskassa ja mulle annettiin ohjeet, miten lavalle mennään. Että sähkästi käyntiin. Eli hyvin suoraviivainen aamu tässä käynnissä. Hyvä, kun aamukahvia ehtii juomaan. Mun käsityksen mukaan sä puhuit tuolla VIP-tilaisuudessa siitä, että miten Film Tampere on siis noussut paikallistoimijasta tämmöiseksi kansalliseksi elokuva-alan veturiksi. Tampereellahan ollaan otettu monissakin asioissa tosi isoja harppauksia tässä viime vuosien aikana, niin miten Film Tampereella otettiin omaksi tämmöinen isojen tavoitteiden asettaminen ja niitä kohti eteneminen? No ensinnäkin kreditit Tampereen kaupungille siitä, että ne ymmärtää, että elämyksellisyys on ihan keskeinen asukkaiden houkuttelemisessa ja liiketoiminnan kasvattamisessa, että tämä pysyy niin kuin elinvoimaisena. Mutta vastauksena kysymykseen, niin rohkea ajattelu. Rohkea ajattelu ja rima korkealle. Et mua oikeastaan vähän huvittikin tuolla, että kun mä kysyin jostain tuotannoista, mitä Film Tampereen avulla on täällä mahdollistettu. Kaikille ne ei ollut niin tuttuja ja sitten taas kun mä lähden Suomen ulkopuolelle, ne voi olla paljon tutumpia. Eli me ollaan onnistuttu heti nostaa se rima sinne kansainväliselle tasolle. Mutta se vaatii, rohkeushan pelottaa monia. Et se vaatii, vaatii varmasti oikeita ihmisiä, vaatii oikeanlaista ajattelua ja oikeanlaisia toimintatapoja. Mikä siihen on johtanut, että näitä rohkeita tavoitteita ollaan ylipäätään uskallettu asettaa? Se on varmaan vaatinut sen, että Fanni on nyt täällä ohjelmajohtajana. Tuleeko sulle muita semmoisia asioita mieleen? Koska mä luulen, että täällä meidän striimin katsojatkin nostaa teille hattua ja ihailee sitä, että miten rohkeasti ja pelkoja päin te olette sinne menneet, niin mitä se rohkeus vaatii? No rohkeus vaatii juuri sitä, että vaikka sä et tiedä, että onnistutko, niin sä teet silti. Se on ihan keskeinen. Ei voi olla mainitsematta Ilkka Rahkosta, joka on keskeinen ja tunnettu liikemies elokuva-alalla ja on pystyttänyt Film Tampereen ja rakentanut sen käyntiin sellaiseksi. Ja mä oon saanut niin sanotusti hyvän pesän jatkaa tämän kasvattamista. Mutta kyllä mä sanon, niin kuin, että myöskin luottopakit, eli ne ihmiset ja toimijat, ketkä siinä verkostossa on, niin ne on keskeisiä. Eikä tämä ole Film Tampereen meidän ydinsaavutuksia. Ne on ne yritykset.
yritykset, ne on ne talentit ja se on se tekeminen. Sille pitää antaa se tavallaan se hatunnosto, mistä juuri puhuit. Minkälaisia tuotantoja siellä on joko nyt pyörimässä tai vaikka viime vuosina pyörinyt, mitä ei voi olla hehkuttamatta tässä striimissä? No, jos ihan tästä nyt niin kuin lähihistoriasta ja lähitulevaisuudesta poimii, niin ei voi olla tietenkään nostamatta Elämäni biisiä. Vuosittain palkittu koko kansan musiikkiviihde suosikki Katja Stoolin niin kuin höystäämänä. Tällä hetkellä tehdään Tom Hardin tähdittämän elokuvan, joka on siis Netflixin elokuva, niin virtuaalitehosteita parhaillaan Tampereella. Ja kesä tulee olemaan täynnä kotimaisia ja kansainvälisiä elokuvatuotantoja, joista mä en ihan vielä voi kertoa edes toinen striimin päähän tarkemmin. Ei hyvänen aika, mulla nousee täällä, en tiedä näkyykö sinne striimiin, mutta on iho on kannan lihalla tämmöisellä paljaselkäisellä tamperelaisella. No, te olette saavuttaneet jo suuria ja olette kotimainen elokuva-alan veturi. Minkälaista statusta Film Tampere tavoittelee alallaan tulevaisuudessa? Mä jotain olla Pohjoismaiden vetovoimaisin AV-alan kehitysohjelma. Oi, se tuli pähkinäkuoressa siitä. No ei siinä sen enempää. Sitä odotellessa, onko teillä joku niin kuin tavoitehetki, että koska toi tavoite on saavutettu vai onko se jossain hamassa tulevaisuudessa? Tavoitteet pitää olla aina sen verran korkealla, että niihin juuri ja juuri näkee, mutta ne pystyy hahvottamaan, mutta niihin ei ihan ylety. Ollaan me saatu jo puheluita Norjasta ja Ruotsista, että hei, voitte sitten tulla kertoa vähän meillekin, että miten te oikein teette. Että toki suunta on oikein, mutta vielä ei olla siellä. No ei, eikä tarvikaan olla. Ja sehän näissä isoissa tavoitteissa on ihan mahtavaa, että aina sitä ei tarvitse myöskään tietää heti, että miten sinne päästään. Et kunhan tavoite on selvä, fokus on selvä ja sitten sitä kohti vaan. Mutta Fanny, hei, sulla on itselläkin tausta todella inspiroiva sellainen. Sulla on siis muodin, markkinoinnin, elokuvien ja urakoachingin parissa sun työkokemus. Miten sä itse oot päätynyt siis Film Tampereen ohjelmajohtajan paikalle? Totta, mä en tiedä kuinka paljon meillä on tässä aikaa, niin mä vedän nyt todella lyhyesti. Ensimmäisenä täytyy mennä vuoteen 2021, jolloin Ilkka Rahkonen on soittanut mulle. Silloin hän on pyörittänyt Film Tamperetta. Mä olin keskellä elokuvan kuvauksia, kädet täynnä tekovertaa. Mä olin maskeeraus suunnittelemassa sitä ja Rahkonen kysyy, että haluatko sä tulla Film Tampereelle tai olisiko mulla kiinnostusta. Me ei tunnettu millään tavalla historiassa. Monihan on luullut, että meillä on ollut joku jonkunlainen side, meillä ei ollut mitään sidettä. Ja siitä sitten mä menin asiantuntijaksi Film Tampereelle, eli Business Tampereelle, jonka osana me toimitaan. Siitä sitten asiakkuusvastaavaksi ja nyt sitten ohjelmajohtajaksi, että siinä nyt pähkinänkuoressa. Minkälaisia tavoitteita sulla itselläs on? Mä näen, että sä oot aivan hullun tavoitteellinen ja kunnianhimoinen ja määrätietoinen ja mihin te ootte ja lyhyessä ajassa Film Tamperetta vienyt. Minkälaisia tavoitteita sulla on itselläs? Mä oon yhteyksien rakentaja ja mahdollistaja. Se on mun ammatti-identiteetti ja mun tavoitteena ja missiona on ratkaista yhteiskunnallisia kompleksisia ongelmia luovuudella. Ihana kuulla. Nyt Fanny, ennen kuin mä päästän sut tonne verkostoitumaan, nauttimaan päivästä, niin mulla on yksi henkilökohtainen avunpyyntö sulle. Mulla on semmoinen tausta, että mä oon tapahtumajuontaja ja mut tunnetaan tuolla sosiaalisessa mediassa unelmien jahtajana ja niiden saavuttajana. Viikko sitten mä postasin linkkariin ja muihin somekanaviin, että mä haluan juontaa UMK:ssa, joka nostatti aikamoisen somemylläkän. Ja se johti siihen, että alle vuorokaudessa mä sain todellakin kutsun UMK-koekuvaan, jotka on kesäkuussa. Niihin on nyt 65 päivää aikaa ja tässä nyt dokumentoin matkaan ja totta kai myös treenaan mahdollisuuksien mukaan, jotta sinne pääsen. Sä oot tommonen onnistuja, sä oot unelmien saavuttaja, sä oot jo siellä, missä sä oot varmasti halunnut joskus niin kovasti olla. Minkälaisia vinkkejä ja kannustusta sä antaisit mulle tähän hetkeen? Wow, no ensinnäkin rastiruutu on jo rohkeudesta, se on taklattu. Sun tavoitehan on helposti määriteltävissä. Tai selkeästi, sanotaanko näin, helppous on eri asia kuin selkeys. Mä sanoisin, että jatka. Pidä kiinni siitä, äläkä välitä vaikka minkälaisia ajatuksia tai katseita, jotka voivat tuntua oudolta, niin älä välitä niistä, koska ne ei tiedä, missä tuut ja mihin sä oot menossa. Ai että, nyt mä otan tämän itseäni, hengittelen vähän aikaa ja sanon Film Tampereen Fanny Heinoselle, että oikein paljon kiitoksia haastattelusta. Kiitos sun avusta. Kiitos Sanna sulle. Tästä tulee mahtava päivä. Ja kiitos koko festivaalille.
Kuullaanko me sähkökitaran soitantaa, kenties jotain rumpuriffejä, basson pumputusta? Saattaa hyvin olla, nimittäin meillä on täällä seuraava haastattelija, joka on siis markkinoinnin ja myynnin rockstara, star ja yrittäjä, tekijämies, rockmuusikko, kitarakauppias ja sen lisäksi vielä puhuja. Hän on täällä tänään Petri Matero. Tervetuloa. Kiitoksia, kiitoksia. Miten menee? Helvetin hyvin. Hyvä, no varsinkin jos suorassa lähetyksissä ollaan, niin ei voi olla kuin menemättä hyvin. Joo, ei se ole kato. Ei, hyvin epäkainuulainen vastaus, että menee todella hyvin. Joo. Mistä sä oot kotoisin? Kajaanista. No ilmankos. En mä enää osannut pitkään siellä. Onko sulla vielä se murre? Nythän sä tuut tuolta Etelä-Suomesta, niin vieläkö pysyy Kainuun murre? No, se aina välillä vilahtaa, mutta se tulee ehkä jossain semmoisessa tietyissä sanoissa. Niin kuin, että esimerkiksi sille, jos sä törmäät johonkin, niin se on niin kuin pahki. Eihän kukaan tajua, mitä se tarkoittaa. Ei todella. Pahki jotain. Ihanaa. Joo, voi kyllä. Että. Ja siis sehän on ihana semmoinen sympaattinen murre kyllä, että on, jatka on. Siitä, pidä siitä kiinni. Yes. Hei, sulla on tänään puheenvuoro Let It Go. Joo, mulla go. On siis kolme tytärtä, Let It Go, kato, siis Frozenista, se on siinä väännös siitä. Ihan totta. Nyt mua nolottaa, mulla on siis kans nimittäin Frozen-fani kotona. Hyvänen aika, no mutta joka tapauksessa. Juuri näin. Petri, sä puhut siitä, miten päästään irti omasta egosta kohti kirkasta itsetuntoa. Miksi? Miksi egosta pitää päästää irti? Miksi ei? Tuo on hyvä kysymys, siis ihan aidosti oikeasti, niin mä oon jotenkin kokenut nyt tässä viimeisen vuosien aikana, kun mä oon opiskellut vähän terapeuttiopintoja, coachiopintoja ja sit valmentanut paljon ihmisiä, niin mä oon huomannut sen, että ne kaikki tavallaan niin kuin meitä estävät ajatukset ja voimat, mitkä tavallaan torppaa, niin me ollaan itsemme pahimpia niin kuin kampittajia. Mm. Ja se, että jos sä haluat johonkin suuntaan lähteä rakentamaan sun elämää sen näköiseksi, mitä sä haluat, niin kyllä mä lähtisin niin kuin ihan ensimmäisenä niin kuin purkamaan niitä rakenteita, mitkä siellä meidän pääsisällä kuuluu. Eiks vaan? Kuuluuko egoon tämmöiset asiat, jotka rajoittaa vaikka kaiken maailman pelkojen ja epävarmuuksien kanssa? Että jos ajattelee, että mä en tiedä jotain asiaa eikä sitä oikein uskalla kysyäkään, niin kuuluuko se siihen egoon vai onko jotain muuta? Joo, ja mun tavallaan, niin kun, mitä mä tuun avaamaan tuossa puheenvuorossa myös, on kans sit siitä, niin kun, että minkälainen polttoaine häpeä on sille ekon toiminnalle, se, että mitä sä niin kun uskallat tehdä ja miten sä opit nauttimaan epäonnistumisista uudella tavalla ja miettimään sille, että mitkä on niin kun sun henkisen ja oman niin kun henkilökohtaisen sekä henkiset henkilökohtaisen niin kun kasvun esteen. Miten Petri sun elämä on muuttunut? Jos ja kun mä nyt oletan, että sä oot opetellut jossain kohtaa päästämään egosta irti, niin onko elämä muuttunut? Kyllä mä niin kun vähän vakavoidun tässä silleen niin kuin siinä mielessä, että on se muuttunut ja se, että se missä se niin kuin näkyy niin kuin selkeiten on se, että ihmiskäsitys ja niin kuin ehkä elämänkatsomuskin on niin kuin muuttunut. Et kaikista tavallaan merkittävin juttu on se, että sä näet enemmän mahdollisuuksia kuin esteitä. Se on aika paljon jo. Eikö se ole aika kivuliasta päästää egosta irti? Kaikki eroprosessit on kivuliaita. Mm, ja kyllä. Pelottavaa. On, pitääkin pelottaa. Jos ei pelottaa, niin sillä ei ole merkitystä. Miten se sitten onnistuu? Mä tiedän, sä tuut ehkä puhumaan tästä, mutta anna joku vinkki. Me ollaan nälkäisiä saamaan tietoa sulta nyt. Kaksi sanaa, millä mä avaan sen. Se on niinku se, tavallaan se ydintuotannin niin oivallus siinä on proaktio versus reaktio. Sun pitää tulla kuuntelemaan. Ei auta, kun tulla nyt kuuntelemaan sitten, että sama sinne striimin katsojille kanssa. No sit hei, somessa on vellonut, varsinkin tuolla linkkarissa, ikään ja työllistymiseen liittyvää keskustelua, johon myös sinä oot ottanut osaa. Vain pienesti. Siellä, otetaan vain pienesti, koska mäkään en ole vielä siellä +55, mutta asia tietysti huolettaa meitä kaikkia. Siellä siis ikäsyrjinnästä puhutaan, että +55 ei työllisty täällä suomalaisessa työmarkkinassa. Ja sä oot tarjonnut siihen sellaista ratkaisua, että hei, alkakaa yrittäjäksi. Ja mun mielestä se kuulostaa siis tosi fiksulta oikeasti, no tälleen yrittäjänä. Niin pitäisikö kaikille alusta asti antaa Y-tunnus? Niin, jos sillä Y-tunnuksella olisi jonkinnäköinen niin kuin suurempi merkitys ja voima, niin silloin ehkä kyllä. Mutta lähtökohtaisesti toikin se ajatus, mitä mä halusin heittää siinä keskustelun avauksessa, oli se, että
että mikä on tavallaan, tämä liittyy ihan kanssa siihen, proaktioreaktio. Mitä sä olet valmis tekemään ennen kuin jotain asioita tapahtuu? Kaikki lähtee kiinni siitä, että sun pitää olla tiedätkö, niin kuin valmistautunut asioihin ja varautunut asioihin. Ja sun ainoa tapa, millä sä pystyt vaikuttamaan sun elämään ympärillä olevaan maailmaan, on se, että sä toimit itse ennen kuin sinua vastaan toimitaan. Sano muuta. Viisasta puhetta. Hei, tässä melkein haastiksen lopuksi. Rockmuusikko, mitä sä soitat? Kitaraa. Okei, mikä sun lempibiisi on? Nyt on paha. Mä en pysty sanomaan, mulla on niin monta lempibiisiä. Laitan joku litanen sulle vaan. Mä sanon mun lempikitaristi on Stevie Ray Vaughan. Oi. Se on niin kuin, siitä mä en luovu. No sieltä ja sitten me kuullaan jossain somessa seuraavaksi sun soitantaa vai onko keikkoja tulossa? Nyt on pari vuotta ollut vähän hiljaisempaa. Mulla on kyllä bändi on, mutta mä oon tehnyt viime aikoina enemmän niin kuin tuotantoja ja ollut niin kuin kustantamassa kamaa ja tehnyt markkinointia musapuolelle. Kyllähän mä sitten TikTokissa soittelen koko ajan kaupan kanavalla. Ihanaa. Petri Matero, mistä sä unelmoit? En mistään. Oi. Mulla on vaan suunnitelmia. Okei. Mitä sä suunnittelet? Kaikkia siistejä juttuja. Oh, no, mutta me nähdään ne kohta. Hei, tässä ihan haastiksen lopuksi. Mulla on sulle yksi henkilökohtainen kysymys ja tuskin avun pyyntö. Odottaa. Sä oot tekijämies, sarjayrittäjä, rockmuusikko, markkinoin ja myynnin rockstara. Siis sä oot tekijä. Mä sen sijaan oon ehkä tuolla somessa profiloitunut tämmöisenä unelmien metsästäjänä. Myös niiden saavuttajana. Viimeisin unelmien metsästysprojekti alkoi viikko sitten, kun linkkarissa kerroin, että haluan juontaa UMK:ssa. Ja sehän sai aikaan aikamoisen somemylläkän, joka johti siihen, että alle vuorokaudessa sain kutsun koekuvauksiin, joihin on nyt 65 päivää aikaa. Loistavaa. No niin on, ja aika pelottavaa myös. Ja en ollut valmistautunut tähän, mutta nytpä sitten dokumentoidaan omaa arkeani ja valmistautumista kohti tuota päivää. Niin nyt mä tarvisin sulta, joka on saavuttanut jo paljon omia unelmiaan, mennyt tavoitteitaan kohti, päästänyt egosta irti, mennyt pelkoja päin, niin jotain kannustavia sanoja. Hyvin meille täällä käy. Ei mulla oikeastaan muuta sanottavaa tuohon kuin se, että mene, nauti matkasta ja muista se, että kysy itseltäsi toistuvasti, kun tulee epävarmuuden hetki ja rupeaa pelottaa, että mikä on pahinta, mitä voisi tapahtua. Ihana. Petri Matero, kiitos. Kiitoksia. Bova.fi. Täällähän suorastaan kuulkaa nyt hehkutaan, ei tässä muuta voi sanoa. Mulla on nimittäin hehkuenergia haastattelussa seuraavaksi. Ja kukas muukaan kuin itse toimitusjohtaja. Täällä on Daniel Haglund mun kanssa. Daniel, oikein hyvää päivää. Tämmönen aurinkoinen upea tiistaipäivä meille tuli. Mitä sulle ja hehkuenergialle tänään kuuluu? Kiitos paljon, että saan olla mukana tässä. Mikä ihana päivä tänään saatiin, auringonpaiste ja pitkästä aikaa Tampereella, eli me tullaan Helsingistä, meillä on Kalasatamassa toimisto, 17 henkilöä tai 16 henkilöä pitää tarkistaa, mutta hienoa olla täällä tänään. Siinä kun mennään henkilöstössä 10 päälle, niin sitten ei enää pysy laskuistakaan, että näin se menee, kuulkaa, kun hurja nousu, kiitos siis selvästi. Hehkuenergia. Mikä hehkuenergia? Joo, tosiaan hehkuenergia, meillä on pitkät juuret Suomessa. Vuodessa 2010 ollaan oltu energiayhtiönä, eli tarjotaan kuluttaja- ja yritysasiakkaille sähkösopimuksia, energiapalveluita, aurinkopaneeleita ja tämän tyyppisiä asioita. Ja viime vuonna tehtiin täys rebrändäys, eli hehkuenergia syntyi viime vuoden kesäkuussa. Haluttiin tällä uudella raikkaalla brändillä sitten tuoda semmoista ihmisläheisyyttä ja tämmöiselle niin kuin ehkä vähän harmaalle toimialalle, niin kuin sähkö usein on monelle, niin semmoista pirteyttä ja uutta kulmaa. Oi että, ja nyt olette täällä siis bisnesfestivaaleilla, te olette yhteistyökumppanina täällä mukana. Miksi te halusitte lähteä yhteistyöhön bisnesfestivaalin kanssa? No
periaatteessa meni niin, että kaverin kautta sitten tutustuin Markukseen ja käytiin kahvilla ja meillä klikkasi hyvin ja bondattiin hänen kanssaan. Ja hän lähti avaamaan tätä bisnesfestivaalin ideaa ja hyvin nopeasti sitten päädyttiin siihen, että olisi Hehku Energialle ja meidän henkilöstölle, joka on täällä paikalla tänään, niin hieno mahdollisuus tavata uusia ihmisiä, verkostoitua ja eihän se haittaa, jos sieltä jokunen sähkösopimuskin tarttuu sitten mukaan matkaan. No sano muuta, ei todellakaan. Ja kyllä mä luulen, että kaikki täällä, siis verkostoituminen ja kaikki, niin totta kai se antaa ihan todella paljon myös henkisesti, mutta eiköhän me olla kaikki kauppaakin tekemässä sitten kuitenkin, että kyllä yritysten pyöriäkin täytyy ja ihanaa, että olette täällä mukana. Ihan loistavaa nähdä, pöhinää pidetään joskus huononakin sanana, mutta kyllä mä sanoin, että pöhinää siellä teidänkin standilla on tänään ollut. Minkälaisia keskusteluita siellä on käyty? Siellä ollaan kovasti totta kierretty tietysti muitakin yhteistyökumppaneita ja tervehditty ja on siinä jokunen ihminen uskaltanut myös meidän puheelle tulemaan puheenvuorot on ollut loistavia, eli että aina kun istuu toimistossa neljän seinän sisällä, niin välillä unohtuu tämmöiset niinku tietyllä tavalla itsestään selvät asiat, mutta sitten kun sen kuulee kovan asiantuntijan suusta, niin se inspiroi ja ajaa meitä niin kuin yrittämään vielä kovempaa. Et halutaan totta kai jokainen pärjätä ja tämmöiset tilaisuudet on tosi tärkeitä kyllä meille, että päästään ulos ihmisten ilmoille. Niinpä, vaikka kuinka paljon tuolla parjataankin, että nyt ei ole nousukausia, kun menee huonosti ja kannattaako tässä nyt lähteä yrittämään yhtään mihinkään, mutta sitten kun tulee tämmöiseen tapahtumaan ja tapaa inspiroivia ihmisiä, niin kuin vaikka sinä ja kaikki puhujat, jotka täällä on ollut paikalla, niin muistaa taas, että kyllä täällä on todella paljon potentiaalia kyllä tässä meidän maassa, eikö vaan? Kyllä näin on ja ei sen työnteon tarvitse aina niin vakavaa olla. Mm-hmm. Kyllä me voidaan välillä tulla tänne vähän viettää, eilen tultiin illalla viettää vähän iltaa ja rentoutumaan hyvässä seurassa ja hyvän ruoan ja juoman parissa. Ja tänään sitten puhutaan ihmisten kanssa ja levitetään Hehkuenergian iloista sanomaa. Ja illalla sitten Helsinki kotiin. No niin, todennäköisesti, ellei sitten tässä on jotain vielä ohjelmaa. No ei sitä tiedä, kun bisnesfestivaalin henki Tampereella vetää puoleensa niin, että ei täältä poiskaan pääse. No ei muuta kuin seuraava konttori sitten tänne Pirkanmaan suuntaan. Niin juuri näin. Jää nähtäväksi. Tervetuloa tänne Tampereelle. Miten teidän päivää Hehkuenergialla jatkuu nyt tästä eteenpäin? Varmaan tässä vielä ollaan muutama tunti paikalla ja toivottavasti saadaan jutella vielä ihmisten kanssa ja kertoa meidän yhtiöstä ja sen jälkeen varmaan pikkuhiljaa kerätään kimpsut ja kampsut ja suunnata katse tulevaisuuteen. Työt odottaa siellä Helsingissä ja asiakkaat totta kai palvellaan siellä nyt meidän loistavan henkilöstön toimesta, joka on jäänyt Helsinkiin. Et suinkaan ihan koko henkilöstön voiminen ei täällä olla, mutta kovasti tekee mieli myös palata takaisin sinne ja kertoa heille, että mitä ollaan täällä koettu sitten Tampereella. Ja ihanaa, että tulitte, toitte auringon sieltä pääkaupunkiseudulta tänne Tampereelle mukanaan ja ehkä vähän sitä palasta kevättä kanssa. Oikein mukavaa kevään jatkoa, hyviä bisnesfestivaaleja toivotetaan myös Hehkuenergialle ja tietysti kaikille teille sinne striimin päähän. Oikein paljon kiitoksia Daniel Haglund, että pääsit meidän kanssa mukaan keskustelemaan ja kertomaan Hehkun ilosanomaa täällä striimissä. Oli mahtavaa, kiitos paljon. Kiitos kaikille. Kiitos ja kuulkaa, hehkutetaan tätä nyt loppupäivää kanssa. Striimihän ei missään nimessä lopu vielä. Kello 13.32 ja aina sinne kolmeen saakkahan me täällä mielenkiintoisten puhujien, yhteistyökumppaneiden kanssa käydään keskusteluita samaan aikaan kuin tuolla ihan viereisessä huoneessa. Siellä aivan mielettömät puheenvuorot on käynnissä. Ehkä saadaan sieltä nykästyä kanssa matkaan mukaan jokunen puhuja, ehkä festivaalikävijä, ehkä yhteistyökumppani. Katsotaan mitä kaikkea saadaan tässä päivän aikana. Muista pistää myös omia fiiliksiä sinne kommenttikenttään, se löytyy suoraan tuosta ruudun alapuolelta, niin oot mukana täällä meiningeissä, mäkin näen, että minkälaisilla fiiliksillä ja missä päin Suomea siellä oikein ollaan tai maailman ympärysmatkalla, missä ootkaan. Oikein lämpimästi tervetuloa siis mukaan tänne striimiin suorana Tampere Business Festivalilta. Nyt seuraavaksi muutamat kaupalliset tiedotteet ja sitten jatketaan taas haastatteluilla. Kiitos. Lahjasi.fi. Helppo ja huoleton tapa jakaa yrityslahjat verkon yli. Säästät lahjavaihtoehtojen mietinnän, varastoinnin ja lähettämisen vaivalta. Valitse sopiva hintaryhmä, jonka valikoimasta lahjansaaja valitsee itselleen mieluisan lahjan. Lahjavalikoimamme koostuu monipuolisten tuotteiden lisäksi aineettomista vaihtoehdoista
kuten hyvinvointia edistävät palvelut. Ja let's go! Haastattelut Businessfestivaalien Jutiland livestreamissa jatkuu. Mä oon Sanna, ja Sanna ei ole täällä yksin tälläkään kertaa nimittäin. Täällähän on Visoralta paikalla tietysti Ralf Juurt. Oikein lämpimästi tervetuloa, ja kuulumiset kysytään tässä samaa hengenvetoa, miten menee. Kiitos paljon. Oikein hyvin menee. Tää on hauskaan oloinen tapahtuma. No hyvä. Miltä tulit jo aamulla tänään paikalle, niin miltä täällä on meininki näyttänyt? Tosi hyvältä näyttää ja yllättää jotenkin, miten hyvä pössis täällä on niin kuin menossa joka puolella ja paljon porukkaa ja tosi hieno tilaisuus. Joo, musta tuntuu myös, kun tuolla pörää ihmisten ympärillä, niin ihmiset ottaa katsekontaktia ja tervehtii niin kuin ihan kaikkia tuntemattomiakin. Joo, ja jotenkin verkostoituminen on tosi helpon tuntusta. Näyttääkö se standilla samalta? Joo, ehdottomasti näyttää siltä ja on niin kuin standille tullaan. Ei tarvitse repiä hihasta paikan päälle ja ja on tosiaan niin kuin semmoinen interaktiivinen meininki ja on niin kuin tavallaan kaikilla on vähän niin kuin varmaan sama agenda, että halutaan tutustua toisiinsa ja sillä tavalla. Mm. Mistä siellä teidän standilla on tänään puhuttu tai mistä haluaisit tänään kävijöiden kanssa puhua? No, kun Visora on tilitoimisto, me ollaan kirjanpitotoimisto, niin tietysti ollaan kiinnostuneita siitä, että miten heillä on niin kuin kirjanpito toimistoasiat näillä yrittäjillä, mitä täällä hyvin paljon on, tai muuten yrityshenkisiä ihmisiä. Ja tietysti ollaan kiinnostuneita, että miten heillä nykyinen suhde menee ja miten onko suunnitelmia vaihtaa kenties kirjanpitotoimistoa. Tai jos on ihan uusi startuppi kyseessä, niin sitten kenties ihan ensimmäistä kirjanpitotoimistoa suunnitellaan. Ihan totta, ja niitä molempia varmasti täällä on yrityksiä, jotka on pyörinyt jotkut pitkäänkin, ja sitten on niitä, jotka saattaa vielä suunnitella yrityksen pystyyn pistämistä kanssa. Mua kiinnostaa nyt tämä, nyt kun oot siinä paikalla, niin nyt nykäsen sinua hihasta tässä ihan asiakkaan roolissa kanssa. Jos ajatellaan, että siellä yrityksessä on vaikka tarvetta vaihtaa tilitoimistoa, niin koska se tyypillisesti tehdään? Voiko sen tehdä kesken tilikauden vai aiotetaanko se aina yleensä sinne tilikauden vaihto? Joo, ehkä liikaa luullaan niin, että se pitäisi ajoittaa johonkin tilikauden vaihtumiseen, mutta ei siihen oikeastaan ole mitään syytä, että samanlainen se vaihdos on yhtä työläs tai yhtä pienitöinen. Niin. Tehdään se missä vaiheessa tahansa, että se kyllä onnistuu. Että hyvä juttu, kun kysyt, niin voidaan korjata tavallaan tuollaista käsitystä, että kyllä sen voi tehdä koska tahansa. No nimenomaan, sitä aina tietysti yrittäneen ajattelee, että se on kauhean työlästä ja muuta, mutta onneksi täällä on ammattilaiset nimenomaan sitä varten paikalla. Joo, kyllä se ehkä yritysjohto tai yrittäjä mielellään niin kuin lykkäilee tuollaisia asioita ja keksii sitten vähän niin kuin excuseä itselleen siinä, että joo ei nyt vaan sitten, kun tilikausi vaihtuu, mutta nimenomaan. Kyllä jos katsoo hyväksi sen vaihdon syystä tai toisesta, niin kyllä se kannattaa tehdä sitten niin kuin mahdollisimman pian. Mm. Mitä teillä pisteillä tänään tapahtuu? No meillä on siinä niin kuin tosiaan pyritään tietysti saamaan yrittäjiä siihen keskusteluun ja meillä on sitten semmoinen arpajainen siinä järjestetty sen vuoksi, että sen avulla saataisiin ihmiset pysähtymään siinä ja arvotaan 200 € tommoinen lahjakortti. Visoran palveluihin. Ei Visoran palveluihin, vaan itse asiassa ihan meillä on vaihtoehtona ravintolaan tai mikäköhän se toinen vaihtoehto oli. Joku ihan muu. Oi, siis elämyksiä, niin, elämästä niin, nauttimista. Ei ole sillä tavalla suoraan sillä lailla Visoraan liity, mutta totta kai toivotaan siihen, että saadaan tämän kyseisen arpajaisen avulla sitten heräteltyä keskustelua ja kiinnostusta meitä kohtaan. No sano muuta, ja kyllä mulle kelpaisi ainakin 200 € ravintolalahjakortti, että hyvin voisi lähteä illalliselle nauttimaan ja sitten sitä tilitoimistoa vaihtamaan sen jälkeen. Ralf Visoralta, minkälaisia odotuksia teillä on tähän Business Festival-päivään? No joo, kyllä mulla on odotuksena, että saadaan paljon kiinnostuneita yrityksiä kontaktoitua ja saadaan sitten heidän kanssa palata asiaan tämän jälkeen heti huomenna ja ylihuomenna ja niin edespäin. Että kyllä odotukset on korkealla ja kyllä ne on toistaiseksi ainakin lunastettu, että
ihmiset on ollut tosi kiinnostuneita sekä niin kuin Visorasta että myöskin niin kuin meidän kirjanpito-ohjelma, joka meillä on niin kuin pääohjelmana NetVisor, niin tämä kompo tuntuu olevan hyvin kiinnostava kaikille. NetVisor-laisten kanssa myös tästä yhteistyöstä kovasti puhuttiin ja puhututtaa varmasti tuolla myös festivaalikävijöiden joukossa. Mukava, että olette täällä paikalla ja nyt ei muuta kuin oikein menestyksekkäitä bisnesfestivaaleja. Kiitos paljon ja samoin. Kiitos. Kiitos. Me päästään oppimaan suoranaiselta gurulta. Mulla on täällä seuraavaksi haastattelussa kansainvälisesti palkittu puhuja. Hän on Susanna Lähteellä. Tervetuloa. Kiitos. Mitä sulle Susanna kuuluu tänään? Mulle kuuluu oikein hyvää. Ensimmäistä kertaa puhujana suomeksi, niin tää on todella jännittävä päivä, mutta silti kuuluu hyvää. Siis ensimmäistä kertaa suomeksi? Kyllä. Meidän äitin häissä mä vedin puheen suomeksi, mutta muuten niin joo, kyllä, ensimmäistä kertaa. Ei ole totta. No nyt sä oot lähtenyt toteuttamaan sun unelmia siis kansainvälisille vesille puhujana. Sä oot siellä palkittu useampaan otteeseen. Kerro nyt pähkinänkuoressa sun tarina. Miten sä lähdit toteuttamaan sun unelmaa kansainvälisille areenoille ja tulit palkituksi siellä pähkinänkuoressa Susanna Lähteellä? Hyvä kysymys, mutta mietitään, jos mä sanon tämän ihan tosi pienessä pähkinässä, niin tarkoitus ei ollut lähteä ulkomaille puhujaksi todellakaan. Mä pelkäsin puhumista yli kaiken, kun mä lähdin Suomesta. Muutin miehen perässä, niin kuin aina, ja siitä sitten ajatus lähti. Ja mä sitten löysin itseni Toastmaster-organisaatiosta, rakastuin julkiseen puhumiseen, mä tajusin aika nopeasti, että mä oon aika hyvä siinä, ja sitten mut vähän silleen pakotettiin ehkä jopa näihin kilpailuihin. Mä oon todella kilpailuhenkinen mun urheilutaustani kanssa, niin mä sanoin, että mikä jottei, mennään. Let's do it. And siellä mä sit löysin itseni Itä-Euroopan mestarina useampaan otteeseen ja kilpailemassa Euroopan mestaruuksista. Ja se on ollut villimeno, mutta se on ollut upeen villimeno, kyllä. Sä kerroit, että sä oot pelännyt tai jännittänyt esiintymistä ja sit sä oot yhtäkkiä kerrot, että no mä vaan sit menin sinne ja löysin itseni palkintopallilta siellä kumartelemasta ja nielemasta. Ei se nyt ihan noin suoraviivaisesti voi mennä. Et missä vaiheessa sä tajusit, että vaikka tämä onkin pelottavaa tämmöinen niin kuin julkinen puhuminen, niin että se myös antaa tosi paljon. Koska sä tämän tajusit? Ihana kysymys. Mä itse asiassa haluan haastaa teitä kaikki, jotka kuuntelee myös tämän vastauksen kanssa. Jos sua jännittää joku asia, niin se jännittää ehkä tänään, se jännittää ehkä huomenna. Mutta jos sä teet sitä tarpeeksi monta kertaa, jos sä oikeasti uskaltaudut sinne epämukavuusalueen ulkopuolelle, niin siinä kohtaa sieltä tulee se päivä. Eikä se ole välttämättä kokonainen päivä, se voi olla ehkä minuutti, kun sä hiffaat, että ei tää ehkä jännitäkään ihan niin paljon kuin se ennen jännitti. Ja se on se breaking point. Siinä on se hetki, kun päästään siihen tilanteeseen, että ei hitsi, että tätä voisi tehdä enemmän, tämä voisi olla kokonaan se tilanne. Mutta tosi moni luovuttaa ennen kuin ne pääsee siihen tilanteeseen. Tai sitten ne säikähtää sitä yhtä minuuttia ja sen jälkeen luovutetaan, mutta kyllä. Sano muuten, mä luulen, että aika moni puhuja, jotka ei ole välttämättä niin kovaksi keitettyjä puhuja kuin vaikka sinä, niin täällä areenoilla, bisnesfestivaaleilla, niin kokee näitä samoja onnistumisen fiiliksiä. Että se on tosi mahtavaa huomata tämmöistä kukkaan puhkeamista tässä samalla. Mistä sä aiot, Susanna, puhua tänään? No,
mua pyydettiin itse asiassa puhumaan julkisesta puhumisesta. Eli mä tuun itse asiassa antaa vinkkejä siihen, että miten tehdä julkista puhumista paremmin. Ja sit mä tuun vähän kertoa ihan omaa tarinaa. Ja sit tietysti mä tuun antamaan vielä haasteen kaikille täällä paikan päällä oleville sit mun puheen jälkeen, että päästään oikeasti sinne epämukavuusalueen ulkopuolelle saman tien. Oi, nyt pelottaa ja jännittää ja kaikkea tässä samalla ja täytyy mennä käymään vessassa seuraavaksi. Susanna, anna joku vinkki esiintymiseen. Mä tiedän, että tuolla on striimiä ja katsoo paljon ihmisiä, jotka miettii nyt just tätä samaa, että voi samaistua siihen jännitykseen, ehkä siihen pelonkin tunteeseen, niin esiintymiseen joku niinku ihan perusvinkki. Auttaako toistot, auttaako se mielikuvaharjoitus, mikä auttaisi siihen, että saisi lisää esiintymisvarmuutta? Tosi hyvä kysymys. Ihan ensimmäiseksi totta kai harjoitus tekee mestarin, jäädä, me kaikki tiedetään tämä. Mutta jos mietitään siinä hetkessä olemista, että jos nyt joku vaikka sattuisi huomenna, kuka tahansa kuuntelee, niin sillä olisi vaikka palaveri, missä sun tarvii olla esiintymässä, niin pyöritä sun hartiat ennen, just ennen kuin sä meet sinne lavalle, ja sitten toinen on avaa sun ääni. Se on niin tärkeää puhumisessa, ja se unohtuu, ja sitten mietitään, miksi mun tarvii koko ajan hörppiä vettä, kun mä oon täällä lavalla, ja miksi nyt kurkku on niin kuiva. Se ei ole se jännitys, se on se, että on unohtunut avata se ääni. Oi, hyviä pointteja. Ja täytyypä muistaa seuraavalla tauolla tuo äänenavaus sitten siellä kanssa, että hyviä muistutuksia sieltä oikealta. Ihan totta, Susanna, miten sun päivä jatkuu nyt sitten muuten? Sulla on kohta, meet vallottamaan yhdellä vaan bisnesfestivaaleilla, mutta mitä muuta luvassa? Mä tuun itse asiassa haastaa ihmisiä täällä ihan joka puolella tänään. Mulla on mä en kerro, mikä se on, jotta ette jänistä ennen kuin te näette mut, mutta täällä, jos on bisnesfestivaaleilla, niin tuu vetämään mun hihasta. Mulla voi vetää tämän haasteen joko suomeksi tai englanniksi. Niin, ja tämä menee suoraan, mitäs mä kertoisin tästä haasteesta? Sanotaan näin, että siitä saa irti pienen markkinointiklipin omaan sosiaaliseen mediaan. Ei ole totta. Hei, nyt sitten kaikki, jotka olette tulossa tänne tänään bisnesfestivaaleille, niin moikkaamaan nykäisemään Susannaa hihasta. Mutta somesta kun tuli puhe, Susanna, mistä sut löytää somesta? Parhaiten löytää linkkarista. On tasan yksi Susanna lähteellä koko maailmassa, eli ei löydy toista, et voi löytää toista linkkaristakaan, niin sieltä mut löytää parhaiten. Ei ole totta, tämä loppukaneetti tähän. Susanna lähteellä ei ole siis toista, mutta Sanna laitti siihen ihan muutama. Et sieltä löytyy sitten, kun käydään googlaamassa. Mutta siis linkkarista Susanna lähteellä, eiks niin? Nyt mä päästän sut valmistautumaan sun megalomaaniseen, upeaan, energiseen, itsevarmaan, sädehtivään puheenvuoroon. Toivotan siihen paljon hyvää ja toivon, että pääsen itsekin sinne sun vinkkejä kuulemaan. Iso kiitos, että ehdit meidän kanssa striimiin. Kiitos paljon, kiitos ja hauskaa päivää sullekin ja tsemppiä kaikkeen tähän kuumuuteen. Kiitos! Sitä tajua, että täällä on kaikki, mitä ihminen vaan rakastaa. Ai kaverit, mä hykertelen täällä. Kohta näette ihan tämän koko kolmikon, joka meillä on täällä haastattelussa seuraavaksi. Mutta mun täytyy sanoa, että toi mainos tossa, ihan mieletön showreel, joka nähtiin, niin nämä kaverit tämän kaiken takana on tässä live-striimissä mulla haastattelussa. Nyt täällä on siis Koju Film Companyn, täällä on Heikki, Jenni ja Matias. Moi ja kuulumiset ensin, kertokaa mitä teille kuuluu. Moikka, hauska olla livessä taas. Jälleen. Viimeksi oltiin muuten Turussa. Totta. Nyt ollaan Tampereella. Oi, nyt suunta on oikein, eikö? Suunta on ylöspäin. Tosi hyvä kuuluu kyllä. Tämä on ollut aika aikainen herätys. Mä en ole mikään aamuihminen ainakaan. Ja Jennillä ja Matiaksella oli tänään Kojun puolesta tommonen puheenvuoro. Me oltiin ensimmäisenä esiintyjänä 8.45, niin annetaan skapula täältä saman tien Matiakselle ja Jennille, että kuulumisia vähän. Joo, me vedettiin pikku show tuossa aamulla, tai se nyt mikään show ollut, mutta se oli aikainen ja hyvin raikas ja energinen päivän aloitus, mutta nyt väsyttää. No mitäs Jenni, onko raikas ja energinen olla vielä?
pikkuhiljaa ollaan herätty tähän päivään, mutta tota, oli hauskaa kyllä olla kertomassa vähän markkinointiviihteestä ja siitä Takki auki -sarjasta lisää. Oletteko te täällä markkinointiviihteen alalla kaikki tota, niin iltavirkkuja? No, mä oon ainakin. Joo, ne nämä muutkin tunnustaa kyllä, että Heikki nyökyttelee tuossa kanssa. Mä olin ennen, mutta nykyään mä oon vaihtanut vähän parempaa. Tai en mä tiedä kumpi on parempi, mutta ehkä vähän aikaisemmin. Vaihtolämpöinen, että sillä mennään. Mä en ole ikinä ollut missään näin aikaisin kuin tänään. Se on oikeasti... No, tervetuloa. Niin, mutta mulla siis ihan oikeasti alkaa vasta aivot jotenkin toimii vasta iltapäivästä. Mä oon silloin virkeimmillä, mä alan puhun enemmän ja muuten mä oon vähän semmoinen hiljainen ja unelias sille heti aamusta. Että ihan mä vaan lähde. Joo, ei lähde. Eli se on ihan fakta, että on olemassa niin kuin aamu- ja iltavirkkuja. Se on ihan fakta. No niin, en ole tutkimustuloksia tutustunut, mutta ei me semmoisia mennäkään. Me puhutaan nyt Koyfilm Companysta ja markkinointiviihteestä. Teillä menee lujaa. Te just ilmoititte uudesta rekrystä ja tuntuu, että siellä tulee kun sieniä sateella, niin aivan mielettömiä luovia tuotoksia. Kertokaa nyt, että ensin kerroitte teidän kuulumiset, niin kertokaa nyt Kojun kuulumiset pähkinänkuoressa. Kiitos, joo. Tuntuu kyllä, että vauhti on nyt kiihtynyt viime aikoina. Että ihan siis uusimpia kuulumisia, joo, toi rekryhomma voidaan ihan nopeasti jutella siitä vielä vähän lisää, mutta tuossa julkaistiin myös, me saatiin toi Putouksen pääkäsikirjoittaja Franz Åkerberg meille mukaan tiimiin ja käsikirjoittelee juttuja. Ja voit kuvitella, että jos on Putouksen pääkäsikirjoittaja ollut ja me tehdään tämmöisiä markkinointiviihteellisiä sisältöjä, niin se sopii niin kuin todella hyvin toi Franzin tyyli meidän tiimiin. Ja hänhän on kirjoittanutkin jo muutamia projekteja ja ollut niin kuin mukana, että siinä mielessä uskallettiin vähän niin kuin julkaista tämä nyt kun meillä on näyttöjä taas alla. Et siellä tehdään XAMKin sarjaa näyttelijä Heikki Rannan kanssa, on sellaista tehty. Siellä on Kiusausten kampus meillä juontaja etäisesti muistuttaa Sami Kurosta, mutta ei kuitenkaan tunnusteta, että oltaisiin otettu mitään viitteitä Temptation Islandista, vaan tämä on vaan tämmöinen niin kuin Kiusausten kampus sitten tuolla Savonlinnassa ammattikorkeakoulu. Muuten sitten ehkä tuosta rekrypuolesta, niin tosiaan se projektipäällikkö haku on päällä meillä tällä hetkellä. Eli kun projektien määrä kasvaa, niin halutaan kuitenkin se asiakaskokemus säilyttää. Se on meille tosi tärkeä, että asiat tapahtuu ajallaan ja joku, joka pitää ohjat käsissä, niin semmoinen rekry on päällä. Sitten, haluatteko täydentää asiaa? Täältä tulee tämmöistä kuulumista mulla. Ylipäätään mä annan tämän kapulan nyt asiakkuuspäällikkö. Ei sitä tiedä, vaikka siellä olisi kuulkaa striimiä katsomassa se seuraava projektipäällikkö ehdokas siellä, niin nyt saa mainostaa. Just näin. Hei, mainostako? Niin, no ehkä tuossa lisänä kuin mitä Heikki sanokin, niin meillä on projekteja koko ajan tietysti käynnissä ja mitä tästä asiakaskokemuksestakin sanoit, niin tarvitaan semmoinen hyvä tyyppi lisää meidän tiimi, joka sit pystyy pitämään niitä ohjia käsissä niin sanotusti. No niinhän niitä tarvitaan koko ajan. Mä siis muistan, koska mä törmäsin teihin ihan sillä fyysisestikin joskus tuolla Ratina Movissa. Mä tiedän, onko sitä enää olemassa. Teillä oli siellä teidän toimistot. Nyt olette sieltäkin muuttanut sitten isompiin tiloihin ja aikamoinen reissu siellä on kyllä kuljettu. Oliko teillä jo silloin ennen korona-aikaa ja muuta, niin oliko teillä jo silloin käsitystä siitä, että kuinka isoksi te vielä kasvatte ja minkälaisia ilmiöitä te tuutte luomaan? Kyllä tässä tuntuu, että jonkinnäköistä niin kuin 5-vuotissuunnitelmaa koitetaan pitää mielessä, mutta silleen, että liiketoimintasuunnitelma ollaan heitetty roskiin jo ajat sitten, että se päivittyy sen verran lennossa, kuitenkin tämä maailman tilanteet vaihtuu tässä ympäristössä nykyään aika nopeata tahtia ja kyllä meillä on semmoinen selkeä päämäärä ollut siitä, että mihinkä suuntaan me ollaan menossa, mutta kyllä tässä semmoisia sopivia niin kuin sattumiakin on tapahtunut. Tänään kuultiin aamulla tuossa Finkinon elokuvateatterin salissa toi Andrei Koivumäen puheenvuoro, niin hän just puhui siitä kanssa siitä tavoitteiden saavuttamisesta ja asettamisesta ja näin. Niin kyllä siinä oli paljon yhtymäkohtia, mitä ei ole ehkä osannut samalla tavalla ajatella, mutta se, että se on jollain tavalla päämäärä niin kuin mielessä. Eli nytkin me kuitenkin halutaan olla Suomen johtava niin kuin markkinointiviihteeseen erikoistunut tuotantoyhtiö ja mennä kohti tällaisia sarjamuotoisia niin kuin mainossisältöjä
niin aika hyvin me ollaan sitä niin kuin polkua mun mielestä ihan oikeaan suuntaan mennyt. Meistä tuntuu, että me ollaan ihan alussa vielä siinä. Että. Minkälaisia nyt mua kiinnostaa, koska mä en ole päässyt tänään haastattelemaan Andreita, niin minkälaisia yhtymäkohtia sä näit siellä matkan varrella? Auttakaa myös Matias Henni. Musta tuntuu ainakin just se, tavallaan puhuttiin siitä sattumasta. Mehän ollaan monesti puhuttu myös siitä aiheesta. Heittäkää, auttakaa. Tietynlainen, mitä mä jos mä nyt oikein muistan, niin tavallaan semmoista tietynlaista unelman tavoittelua päämäärätietoisesti ja että pysyy se fokus kuitenkin ja asettaa niitä tavoitteita, mitä kohti sitten mennään. Ehkä se tuli mieleen just se usko siihen omaan tekemiseen, että tavallaan mihinkä suuntaan ollaan menossa, että uskooko siihen omaan juttuun, että me varmaan se on tässä viime aikoina ollut, että mikä on löydetty se, että tässä voisi oikeasti olla potentiaalia, koska faktahan on se, että nyt on aika paljon tämmöisiä niin kuin perinteisiä mainoksia. Mekin ollaan tehty brändivideoita, lyhytvideoita, TV-mainoksia ja niille on paikkaansa kaikille näille sisällöille, mutta ihmisethän toisaalta taas sitten on aika valveutuneita nykypäivänä, mitä me kulutetaan. Me halutaan skipata ja swipata ohi tämmöiset perinteiset mainokset ja ohittaa TV-mainoskatkolla, me halutaan mennä jääkaapille. Eikä ketään niin kuin lähtökohtaisesti kuulu kiinnostaa tämmöinen mainos. Mutta sitten toisaalta taas samaan aikaan me katsotaan näitä suoratoistopalveluista, näitä TV-sarjoja ja tota Netflixistä, Areenasta, mistä ikinä omia lempisarjoja, ja kulutetaan niitä enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Niin tässä on ehkä joku semmoinen nyt tulevaisuuden suunta meillä kyllä löydetty, että tavallaan yhdistettäisiin nämä kaksi asiaa. No kyllä te olette jotain tehnyt oikein, kun kyllä mäkin tässä meidän keskustelun keskellä huomaan, että joo, en mä niitä perinteisiä mainoksia, kaupallisia mainoksia niinkään, varsinkaan vartavasten mene mihinkään katsomaan, mutta kyllähän mä kojun tuotoksia, niin onhan mä lähtenyt niitä sitten kattoon takki auki ja porisuhdeneuvoja ja sitten tämä uusin Xamkin kanssa tehty yhteistyö, ja ne on semmoisia, jotka on jäänyt myös mieleen ja jotka viihdyttää, niin onko tämä mainosten tulevaisuus? Kuka vastaa? No joo, kyllä me koetaan, että tämä on menossa toivottavasti siihen suuntaan, että katsojat oikeasti sit haluaa nähdä tuommoisia sisältöjä, mitä me tehdään. Mistä toi luovuus noihin projekteihin ammennetaan? Koska siis kyllähän se vaatii jonkunlaisen aivan semmoisen järjettömän luomisprosessin, jota mä en pysty käsittämään tämmöisenä varsin analyyttisenä ihmisenä. Siis mun on mahdotonta lähteä tyhjästä nyhjäsemään tuommoista. Miten te pystytte siihen? Mä voin vastata vaan omasta puolestani, että mä en ole meillä se luova ihminen ja se käsikirjoittaja. Toki yhteistyössä näitä aina niinku tehdään, mutta kyllä niinku iso kiitos meidän koko tiimille, että on semmoisia luovia tyyppejä. Niin, ei voi tavallaan liikaa olla korostamatta sitä niinku yhteistyötä, millä ne syntyy. Että kyllähän se tietysti ehkä jollain tapaa sitten luovilla ihmisillä on aivolohkot pyörähtänyt oikeaan järjestykseen jo niin kuin lähtökohtaisesti jo, mutta että siis kaikki nämä jutut syntyy niin kuin semmoisella tosi tinkimättömällä tiimityöllä ja se on niin kuin se kaiken alku ja juuri. Te olette puhunut tässä unelmien metsästyksestä ja tavoitteiden asettamisesta ja niiden saavuttamisesta ja myös vähän sattumasta ja siitä, kuinka nopeastikin jonkun tietyn aseman statuksen voi yritysmaailmassa saavuttaa. No, jos katseet käännetään tulevaisuuteen, niin uskallaanko näistä kysyä teiltä, että minkälaisia unelmia tai tavoitteita teillä siellä on? Aina voi kysyä. Mä en tiedä, mitä mä osaan vastata, mutta Heikki voi aloittaa. Joo, kyllä se tällä hetkellä liittyy jollain tavalla just näihin sarjoihin, että ehkä me nyt ne on ollut niin kuin monen asian summana, ehkä resurssit sen kaltaiset, näähän vaatii kuitenkin aikaa, rahaa ja resursseja näiden tekeminen. Et me ollaan saatu silleen tehtyä vaikka 5 jaksoa yhdessä kuvauspäivässä tai 2 kuvauspäivässä, muutamia hankkeita, missä on muutama päivä ollut enemmänkin, mutta ehkä me pystyttäisiin panostamaan sitten ainakin näyttävämpiin juttuihin, ehkä elokuvallisempiin sarjoihin. Niissä suinkaan ei ole siis ollut ajatuskaan näissä kaikissa, että ne olisi hyvin niin kuin elokuvallista sisältöä, mutta
me ollaan kuitenkin niin kuin sellaistakin puolta tehty tuolla brändifilmin maailmassa, niin ehkä me voitaisiin yhdistää vähän ammentaa sitä. Ehkä joku lyhyt elokuva voisi olla, sehän voisi olla myös semmoinen tuote, mikä auttaa taas jotain yritystä kasvattaa omaa brändiään, vaikka tunnettuuttaa, mutta se on silti lyhyt elokuva. Mä vähän aika sitten bongasin tuolta netistä semmoisen, olisiko se ollut joku sipsimainos, se taisi olla jenkkituotanto, missä oli mun mielestä aika kunnianhimoisesti tehty semmoinen vähän niin kuin skifi elokuvatyyppinen. Tulikohan siellä joku avaruusalus jonnekin maissipellolla ja mitä kaikkea siellä tapahtui. Olisiko ollut Doritos-sipsit? Mutta tavallaan se, että me haluttaisiin ehkä tehdä jotain sellaista myös. Se varmaan liittyy jotenkin niihin se tulevaisuuden suunta. Että, ja sitten siihen just, että tapaan, että seurataan, tässä on tosi paljon tämän tekoälyn ja tämän niin kuin tietyn taas tulevan murroksen myötä, niin taas semmoisia uusia mahdollisuuksia, että me ollaan tosi rohkeasti pyritty ottaan haltuun tekoälysovelluksia ja koitettu kouluttautua ja kokeilla uusia tekniikoita. Et ehkä mieluummin mun mielestä kannattaa olla siinä kelkassa silleen uteliaasti, kun tavallaan mä tykkään vaikka kuunnella vinyylilevyjä, mutta sitten aika monet saattaa mennä vaikka Spotifyhin kuitenkin kuuntelemaan sitä musiikkia. Et kannattaako taistella vastaan sitä kehitystä vai olla siinä mukana, mutta siinä on myös oma riski, että lähtee liian aikaisessa vaiheessa mukaan johonkin juttuun, mikä ei ole ehkä ihan valmis vielä. Tämmöisiä mietteitä. Oi, hyviä mietteitä. Mä luulen, että te ette ole ainoita, jotka näitä mietteitä käy parhaillaan läpi siellä tekoälyn ja tekoälyn käytön yleistyessä ja sen kehittyessä. Mielenkiintoista päästä näkemään sivusta, että mitä kaikkea koju sitten seuraavaan bisnesfestivaaliin sinne mennessä on taas saanut aikaan. No, jos palataan vielä ihan tähän päivään, niin minkälaisia odotuksia vielä kojulla on tästä eteenpäin? Niin, no kyllä varmaan toi, että ollaan päästy tekemään tommosia tosi siistejä juttuja, niin on myös meidän asiakkaiden niin kuin ansio, että on näitä rohkeita asiakkaita, niin varmaan liittyy ehkä tällä äkkiseltään tulee mieleeni siihen, että löytyisi lisää semmosia tosi rohkeita, jotka haluaa sitten ja uskaltaa lähteä tekemään näitä lisää, niin sellainen nyt ainakin tuli mieleen. Hyvä pointti. Se vaatii kyllä todellakin rohkeutta asiakkailta, varsinkin ensimmäisiltä asiakkailta, jotka lähti vastaavia tuotantoja teidän kanssa toteuttamaan. Mutta vaatiiko se vieläkin semmoista niin kuin rohkeutta uutta kohti vai alkaako tästä tämmöisestä viihteellisestä mainonnasta tulla enemmän semmoinen valtavirta? Mitä te luulette? Sanoa hirveästi asioita tulee mieleen. Se kyllä toi niin kuin siis tuntuu, että vaatii edelleen rohkeutta, eli se ei ole niin helppoa. Monilla voi olla se ajatus, me saadaan jonkin verran ihan tarjouspyyntöjä, että me voitaisiin haluta nyt joku tämmöinen rohkea kampanja tai joku sketsihahmo tai muuta. Ja mikä on tänään herättänyt myös keskustelua täällä bisnesfestivaaleilla, ollaan juteltu muutaman potentiaalisen asiakkaan kanssa siitä, että mut kun meidän toimialalle ei välttämättä nyt tämmöinen niin kuin huumori sopisi ja näin. Ja meitä on nyt ehkä vähän leimannut se, että me tehdään tämmöisiä huumoripainotteisia, mutta mehän toki tehdään siis tämmöinen sarjamuotoinenhan voi olla, niin kuin me katsotaan draamasarjoja tai jännitys, sehän voi olla vaikka kauhuelokuva, niin mikä asiakas voisi olla, että jos joku haluaa ilmiantaa itsensä joku asiakas, niin voidaan tehdä vaikka kauhuelokuva. Tai se voi olla jotain ihan asiasisältöä, ollaan me tehty rekrytointiin liittyviä vaikka asiantuntija niin kuin videosarjoja, missä tehdään vaikka uratarinoita. Mutta niin. Aikamoisia oivalluksia sieltä. Hei, mä en pidättele teitä enää pitkään. Nyt mä haluan vielä teidän kaikkien fiilikset tästä festaripäivästä tähän pisteeseen saakka. Niin jos teidän pitäisi kuvailla maksimissa ihan muutamalla sanalla, niin minkälaiset festarit on ollut Kujufilm Companylla? No, mun mielestä ainakin tosi hyvät. Ehkä just kun on niin samaan aikaan tapahtuu, niin vaikeana on vähän valita, että mihinkä menee. Mutta tosi hyvät fiilikset kyllä. Joo, täällä on tosi hyvin, niin kuin puitteet on kunnossa ja aurinko paistaa ja paljon iloisia, inspiroivia ihmisiä, niin mikäs täällä ollessa? Kyllä, tosi hyvät fiilikset ollut ja täällä on just kiva, kun täällä on tätä festaritunnelmaa. Että vaikka Jenni sanoi just, että samaan aikaan tapahtuu, mutta sillähän se tavallaan festareilla on, että eri lavoilla tapahtuu samaan aikaan ja vähän semmoista toritunnelmaa. Ja sitten jos joku ei nyt vaikka päässyt tänne paikalle bisnesfestareille, niin meillä on meidän Katja taltioimassa. Täällä Katja nopeasti näyttäytyy striimissä. Niin Katja on taltioimassa täältä aftermovie-materiaalia, eli tuutte
vaikka sinne. Niin Katja on myös meidän jälkituotanto vastaava. Katja on leikannut muun muassa Porisuhdeneuvoja videosarjan, Takki auki videosarjan, eli tämmöinen niin kuin moniosaaja, mutta Katja kuvaa täällä tänään aftermovie-materiaalia, mitä tullaan sitten näkemään näitä festarifiiliksiä, että jokainen voi sitten myös jälkeenpäin vielä vähän katsoa, että minkä näköisiä tunnelmia täällä oli. Ja tunnelmiahan täällä on. Suuri kiitos Q-Film Companyn Heikki, Jenni ja Matias. Ja kiitos Katjalle. Katja on muakin kuvannut joskus muinoin. Suuri kiitos. Nyt mä päästän teidät tonne nykimään tulevia ja nykyisiä yhteistyökumppaneita HIHAsta. Ja meidän seuraava aikataulu on semmoinen, että ihan pieni mainoskatko. Ja sen jälkeen me jatketaan huumori- ja asiantuntijabrändäysaiheella. Iso kiitos. Mahtavaa. Näin niin kuin luvattu. Tervetuloa takaisin ja seuraava puhuja on meikäläisellä täällä valmiina, kuulkaa, haastattelussa. Niin kuin mä lupasin, puhutaan vähän asiantuntijabrändäyksestä, pikkasen huumorista. Katsotaan, minne meidän keskustelut seuraavaksi menee. Mulla on täällä paikalla nimittäin tämän päivän bisnesfestivaalien yksi odotetuimmista puhujista täällä iltapäivän korvalla. Hän on Juho Toivola. Tervetuloa. Kiitos. Kiva olla täällä. Mitä sulle kuuluu? Ihan hyvää. Odotan innolla Tapparan matsia tänään illalla, menen tuohon Nokia-areenalle katsomaan. Niin. Älä viitti, mikä matsi siellä on? Katsotaan, miten käy. Tappara, Kalpa, jääkiekkoa. Ei kun niin onkin, kato kun meidän perheessä ollaan siitä perillä, mutta minä en ole. Että sä et ole yksi niistä, jotka on perillä. No niin, nimenomaan. Mä vaan aina Ilves ja Tappara kumpikin. Jos pitää kysyä, että Ilves vai Tappara, niin onko se sitten Tappara vai? No kyse on, se tulee tuolta niinku vaimon kautta. Et mä oon itse alun perin turkulainen, mutta mä oon tämmönen junan tuoma tamperelainen ja sitten niin kuin avioliiton kautta tapparalainen. No just näin, no, mutta tervetuloa. Kiitos. Tampereelle. Täällä on hyvä ihmisen olla. Ja tiedätkö, nyt mun on pakko tässä, Juho, ennen kuin lähdetään puhumaan susta ja sun puheenaiheesta, niin mä luulen, että mä tiedän, että mikä se syy on sillä, että turkulaisilla ja tamperelaisilla on sellaista pientä skismaa. Sä varmaan huomaat se itsekin, kun sä kuljet Turku-Tampere-väliä. Joo. Siis se tiehän on se syy. Se on. Ysitie. Ihan karsee. Sä kuljet sitä moottoriliikennetietä, missä on 80 rajoitus, sun edessä ajaa joku rekka. Kyllä. Ohi ei pääse, sieltä tulee koko aika autoja vastaan ja miinotettu siis peltipoliiseilla. Joo, myös kasitie, joka menee Turusta Poriin, on samanlainen. Et monet, niin. Tää on ehkä näin Turusta lähtevien teille niin, ongelma. Niin varmaan, mutta siis Turusta Helsinkiin motorihan on. Se on ihan klassikko, se on aivan, nykyään hyvä. Mutta siis tämä on se syy, minkä takia turkulaisia ketuttaa, kun ne tulee Tampereelle ja sitten toisinpäin. Et no, se on. Joskus se on yksinkertaiset asiat tämmöisten suurten mysteerien takana. Näin se on. Mutta joo, nyt puhutaan vähän aikaa susta. Kiva. Sulla on tulossa puheenvuoro tuossa ihan kohta ja kiva, joo, että tulit tänne striimiin ennen sitä, niin saadaan tämmöiset sun ensikäden kuulumiset, mutta sun esittely kuuluu niin, että sä oot Suomen tunnetuimpia, pidetyimpiä rekrytointikouluttajia. Sä oot työskennellyt pitkään suorahakukonsulttina, henkilöarviointipsykologina ja johtanut rekrytointia muun muassa Finnairilla ja Elisalla. Mä tässä katson samalla, että pitääkö paikkaa. Joo, sähän kaikki on ihan totta. Vielä. Kyllä. Ihan loistavaa. Sä haluat parantaa rekrytoinnin tasoa Suomessa ja sitä kautta koko suomalaista työelämää. Aikamoisia teemoja siellä. Joo, isoja asioita ja tärkeitä. Ja toisaalta sitten on mulle hirveän tuttuja, että ne on niitä asioita, minkä parissa mä oon työskennellyt koko työurani. No, niiden asioiden kanssa ja sen kokemuspaketin kanssa, minkä sä oot sieltä saanut, niin sä oot tulossa nyt tänään puhumaan sit tohon isolle stagelle. Mistä sä tänään tuut puhumaan? Mä tuun puhumaan huumorista liiketoimintaetuna, eli en millään tavalla tule puhumaan rekrytoinnista tänään. Ja tämä lähti oikeastaan siitä, että
Markus Koskinen, joka näitä festareita järkkää, niin oli muhun yhteydessä ja sanoi, että nyt oltaisiin taas tulossa Tampereelle, mistä voisit puhua. Niin mä ajattelin, että nyt mä puhun kerrankin jostain muusta kuin rekrytoinnista. Ja päätin, että no, mulla olisi hyviä esimerkkejä kerrottavana siitä, että miten olemalla hauska voi saada kauppaa. Ja tänään mä puhun siitä. Mm. No, mistä se asiantuntijabrändin rakentaminen oikeastaan alkaa? Vai voiko se alkaa sieltä huumorista suoraan? No voi se alkaa. Mä sanoisin, että niin kuin, mun mielestä se ensimmäinen steppi on, että sun pitää jollain tavalla päästä ihmisten tietoisuuteen. Et jos ihmiset ei tiedä, että sä oot olemassa, niin ei ne voi myöskään olla susta mitään mieltä. Et mä itse tykkään jakaa sen sellainen vaiheisiin, että ensin sun pitää jotenkin päästä nimenä ja naamana ihmisten tietoisuuteen. Ja sit kun sä oot ihmisten tietoisuudessa, niin sit sä voit pikkuhiljaa alkaa muokkaamaan sitä, että mitä ne susta ajattelee. Ihan totta, ja varmaan se tietoisuuden lisääminen, niin onko huumori yksi keino siihen? No se on yksi, ja se ehkä myös tekee ihmisistä samaistuttavampia. Mm. Etenkin niin kuin mekin ollaan molemmat viljelty tuolla internetissä myös semmoista niin kuin sen kaltaista huumoria, missä me ei ota niin kuin itseämme liian vakavasti, niin se helposti sulattaa semmoisen jään. Ja helpompi voittaa ihmisten sydämet puolelleen, kun ne näkee jonkun ammattilaisen, joka tavallaan koettaa olla esillä, mutta sitten myöskin niin kuin ei ota itseään liian vakavasti ja pystyy vähän nauramaan itselleen, niin se on ihan tehokas tapa päästä niin kuin hyviin kirjoihin. Jos mulle tästä suoraan sanottaisiin, että sun pitäisi nyt lisätä vähän huumoria sinne sun tuotoksiin, niin se tuntuu tosi vaikealta. Mm. Eikö huumori ole aika vaikea laji? No on, ja sehän on myös vahvasti niin kuin tilannekohtaista. Et toki on niin kuin eri asia, että jos sä niin kuin suunnittelupöydän ääressä luonnostelet jotain somepostausta, niin sulla on siinä aikaa ja sä voit niin kuin miettiä, että miten mä nyt olisin hauska, mutta sitten tämän kaltaisissa niin kuin live-tilanteissa tai vaikka jossain myyntitapaamisessa, jos sä menet johonkin asiakkaalle, niin se on eri tavalla semmoinen taitolaji, että mistä mä nyt voin olla hauska ja mistä asioista toi voi vaikka suuttua, jos mä rupean vitsailemaan. Ihan totta. Joo, siinä täytyy olla tarkkana, voi tulla rajanopeasti vastaan. No, miten sitä huumoria voi henkilö lähteä lisäämään sinne omaan asiantuntijabrändäykseensä? No ehkä just yksi juttu on se, että löytää sen oman tavan. Et hankalaa ja joskus aika kiusallistakin on se, jos sä rupeat matkiin jotain toisen tyypin tapaa olla hauska ilman, että sä koet sitä niin kuin omaksesi. Et ymmärrät, että mistä asioista sun on helppo niin kuin luontevasti vitsailla. Ja sit on uskollinen sille. Ja ehkä se, että niin kuin päättää, vaikka me ollaan esimerkiksi tehty myyntitapaamisissa mun yhtiökumppanin kanssa sellainen päätös, että nyt kun me mennään tuohon tapaamiseen, niin meillä on sellainen tavoite saada toi tyyppi nauramaan. Et se on se meidän ensimmäisen 10 minuutin tavoite. Ja samoin jos mietitään vaikka jotain somejulkaisuja ja somenäkyvyyttä, niin sehän voi siinäkin olla tavoite. Et mihin mä haluan, että ihmiset, niin kuin, jos ei nyt ääneen naura, niin kuitenkin edes hymähtää. Jotenkin niin kuin kokee jonkun semmoisen ilon vivahteen. Sä sait uploadit tuolta kanssa, en tiedä kuuluko tänne striimiin saakka. Kyllä, kiitos sinne vaan. Miten sä itse löydät huumoria arjesta ja miten sä tuot sitä sun asiantuntijabrändäyksessä esille? No mun mielestä huumoria kyllä löytää ihan katsomalla vaan ympärilleen. Niin se on mun mielestä, ehkä se on jonkunnäköinen lahjakin, mutta mä luulen, että kaikki pystyy olemaan hauskoja ihan vaan niin kuin näkemällä sen hauskan. Mitä tilanteessa on. Se on varmaan se ensimmäinen. Ja sitten toisaalta voi niinku inspiroitua, että jos sä kuuntelet ja katsot muita ihmisiä, jotka on hauskoja. Esimerkiksi tämmöisissä puhujan tai juontajan hommissa, niin vaikka joku stand-up-komiikka voi olla ihan hyvä inspiraation lähde. Että sä katsot semmoisia muita ammattiesiintyjiä ja ammattipuhujia. Ja niillähän on kaikilla aina oma tyyli. Ja sieltä voi ottaa jotain pieniä vaikutteita. Koetko sä, että kun sulla on myös siellä rekrypuolella, sulla on siellä rutkasti kokemusta, niin voiko huumorista olla hyötyä myös siellä puolella? No voi, varmaan molemmilla puolilla pöytää. Et niin kuin, yksi iso kysymyshän, mitä ihmiset esimerkiksi miettii silloin, kun ne vaikka rekrytoi ihmisiä, on vaikka nuoria ihmisiä tai kokemattomia, että miten se jännitys saataisiin poistettua sieltä niin kuin työhaastatteluista ja muista tilanteista. Niin se on varmaan yksi sitten taas toisaalta. Jos työnhakija pystyy osoittamaan, että on huumorintajunen, niin no, joissain paikoissa siitä ei ehkä tykätä, mutta aika monessa paikkaa se on kyllä etu.
Ihan totta. No nyt palataan tähän hetkeen, tähän paikkaan, tähän aikaan. Sä oot jonkun verran täällä jo ehtinyt viettää aikaa bisnesfestivaalilla. Jep. Miltä täällä näyttää? No tää on pelottavaa, koska mä hirveän harvoin poistun kotoa mihinkään. Lähinnä vietän aikaa internetissä, niin kuin kaikki kaltaisen internetissä kasvaneet ihmiset, niin sitten tää on jännittävää, kun täällä näkee livenä niitä internetistä tuttuja hahmoja. Niin se on vähän pelottavaa, mutta samalla innostavaa. Ja osa jopa niistä nousee tuonne lavalle puhumaan. Et se on ollut ihan mahtavaa ja tavallaan virkistävääkin, koska esimerkiksi itse vietän aika paljon aikaa LinkedInissä, niin kuin ihmiset ehkä tietää, niin siellä ja niiden päivitysten ja keskustelujen kautta ihmisistä syntyy yhdenlainen kuva, mutta sitten täällä kun pääsee oikeasti juttelemaan ihmisten kanssa ja kuuntelee puheenvuoroa, niin syntyy erilainen kuva. Et ehkä vähän täydempi tai jotenkin täydentävä. Se on ihan kiva, ettei kaikki keskustelu ja kaiket kohtaamiset ei ole siellä niin kuin verkossa. Sano muuta, ja nyt kun sanoit, niin onpa muuten hauska, koska mäkin näen sut ensimmäisen kerran bisnesfestivaaleilla, ja mä oon silleen, että jes, että nyt LinkedIn-kasvot sai, niin. Ja nimi sai vihdoin kasvot ihan, ja, ja niin kuin pääsi kokemaan sen sun energian ja läsnäolon ja puheenvuorot, niin sehän on ihan mahtavaa, ja ihan sama täällä kaikkialla muuallakin yleisössäkin kävijöistä, niin täällähän on se LinkedIn-kansa on täällä paikalla. Niin, kyllä. Mahtava. Joo. Hei, mun on pakko nyt, tää menee vähän aiheesta sivuun, mutta puhutaan nyt linkkarista, mulla on sulle kysymys. Nyt kun sä tapaat ihmisiä täällä livenä, joo, niin syventyykö se kuva siitä LinkedIn-ihmisestä vai onko joku ihminen ollut täysin erilainen livenä, kun linkkariprofiili antaa näyttää? No ehkä muu tulee ekan mieleen niinkin tylsä asia kuin jotenkin ihmisten fyysinen olemus, et eihän niinku jonkun profiilikuvan kautta, että se nyt hahmotaa, että minkä näköinen joku ihminen on kokonaisuudessaan, minkä korkunen ja näin. Ja sit, anteeksi. Täällä näkee ihmisiä, niin se on se ensimmäinen juttu. Tulee ikään kuin parempi käsitys niin kuin ihmisestä niin kuin fyysisenä olentona fyysisessä tilassa. Ja esimerkiksi se, että millaisella äänellä ne puhuu, mikä on kenenkin ihmisen. Sä oot voinut kuvitella mielessäsi jonkun äänen, kun joku somekasvo, niin sehän on aina, no jotkut tekee videoitakin kyllä, mutta harvempi, niin tavallaan, että se on se naama ja ne tekstipäivitykset. Ja sitten kun sä yhtäkkiä kuulet, että tuolla on tollainen ääni, että mä oon mielessäni kuvitellut jonkun ihan toisenlaisen äänen. Se on hauskaa. Ihan totta. Ja tässä on se suola. Ehkä se sitten täydentyy ja syventyy se kuva siitä ihmisestä täällä festareilla. Ihan mahtava. Mitä meinaat tehdä vielä tänään Business Festival-päivänä sen lisäksi, että nouset kohta tuonne lavalle? No myöhemmin illalla sinne Tapparan matsiin ja katsotaan, jos vielä löytyisi jotain internetistä tuttuja hahmoja, niin siinä se varmaan on. Tässä on kuitenkin jo iltapäivä pitkällä, niin ei tässä nyt niin hirveästi enää ei. No sano muuta. Sen verran pitkällä, että sun täytyy lähteä valmistautumaan sun asiantuntijapuheenvuoroon varten, niin iso kiitos Juho Toivola, että ennätit tänne suoraan lähetykseen mun kanssa turistamaan vähäksi aikaa ja mä tuun kuuntelemaan sun puheenvuoroa. Mahtavaa. Kiitos. Sitten kuulkaa, hyvät ystävät, me lähdetään kurkkimaan kaupallisia tiedotteita tässä kohtaa ja palataan taas uusin haastatteluin ihan kohta. Arvoisat streamin katsojat, meillä on täällä luvassa seuraavaksi mielenkiintoisen yrityksen perustajien haastattelu. Tämä yritys on nimeltään Kuullas ja täällä on mulla haastattelussa seuraavaksi Irina Kruun ja Saara Rantanen. Te olette siis Kuullaksen, taivutetaanko Kuullaksen, Kuullaan perustajia? Kuullaksen perustajia, kiitos. Miten Kuullaksella ja perustajilla on lähtenyt tämä bisnesfestivaalipäivä käyntiin? No tosi vilkkaasti, että ihanan paljon on ihmisiä käynyt meitä moikkaamassa tuolla meidän standilla ja ollaan tuolla tosiaan festivaalitorilla koko päivän ja tosiaan, niin, siis tosi laidasta laitaa, ihania kohtaamisia ollut jo.
Ihana kuulla, ja kyllä tällä puheen sorina kuuluu tähän meidänkin standille, ja tuossa on kumppanipisteet kans teillä ihan vieressä, niin varmasti menestyksekäs päivä on tästäkin eteenpäin. Mutta hei, nyt mun pitää vähän poiketa skriptistä tässä jo haastattelun alkuun, kun mä kuulin, että olette molemmat tässä perustajia, kaksi perustajaa kuullaksella, ja nyt mua kiinnostaa ihan hirveästi teidän tarina. Mistä tää lähti liikkeelle? No Kuulas on lähtenyt liikkeelle oikeastaan meidän molempien omasta kokemuksesta. Eli me ollaan molemmat oltu bisnesmaailmassa töissä ja huomattu, että siellä hienosti niin kuin työntekijöitä muistetaan ja panostetaan, mitä tulee niin kuin fyysiseen hyvinvointiin. Kellä on liikuntaetuja tai hierontaetuja tai muita, mutta me molemmat toisistamme tietämättä tehtiin tämä sama huomio, että sitten mitä tulee niin kuin mielen hyvinvointiin tai mielen kehittämiseen tai mielen kyvykkyyksien kehittämiseen, niin siinä se niin kuin loisti poissaolollaan. Ja myöhemmin me ollaan kouluttauduttu lisää. Mä oon semmoinen niinku teekkarista terapeutiksi, ja Irina on puolestaan niinku markkinointi- ja myyntialalla sen lisäksi lukenut myös niinku coachausta, ratkaisukeskeistä coachausta, niin me huomattiin, että siellä on ne työkalut, ja nyt me halutaan tuoda ne työelämään niinku ihmisten käyttöön. Just näin. Eli semmoinen niinku startti meidän puolelta, että pitkää työelämässä ja vielä omalla puolella olen ollut 10 vuotta tuolla muualla Euroopassa, Keski-Euroopassa Briteissä, jossa niinku huomasin sen saman, että vitsi, tää niinku puuttuu. Tää ei ole mikään, siis niinku tää ei ole mikään aihe. Siis se, että niinku, et mielen hyvinvointi, että millä tavoin siitä voidaan pitää huolta sille ennakoivasti ja proaktiivisesti. Se ei ollut vaan mikään aihe. Ja sit siitä se tonkiminen ja etsiminen lähti liikkeelle, ja näin syntyi Kuulas. Kiitos siitä, että Kuulas on olemassa. Mä luulen, että tilausta kyllä riittää. Et ihan kun vaan katsoo sitä omaakin yrittäjäympyrää, niin kyllä vaan, ja ihan vaan sukeltaa tuonne oman mielen syövereihin, niin tilausta varmasti piisaa. Miksi Kuulas halusi lähteä sitten mukaan bisnesfestivaaleille? No me kuultiin meidän ystäviltä ja kumppaneilta ja liikekumppaneilta niin tosi paljon hyvää siitä, niin koska te olette kuitenkin ollut viime vuonna eri kaupungeissa, niin siitä se lähti, että me ollaan kuultu niin paljon hyvää, ja sitten me haluttiin olla myös mukana täällä. Joo, mä ajattelen vielä, että Business Festivalissa on siis tällainen ikään kuin työ, mitä halutaan niin kuin työelämää kehittää ja työelämän niin kuin muuttamisen näkökulma, ja se sointuu kyllä tosi kivasti siihen. Kyllä. Me halutaan olla myös siinä mukana. Ihana kuulla, ja teillä on isoja tavoitteita siellä kanssa, ja nyt on isoja uutisiakin tullut esille kuullakseen tässä ihan tämän vuoden lähihistoriassa. Kertokaa vähän siitä. No joo, me saatiin nyt just tammikuussa uusia sijoittajaosakkaita kuullakseen, eli meidän ensimmäinen pre-seed-rahoituskierros saatiin closeattua, mikä on ihan mahtava juttu, ja nyt päästään kehittämään meidän niin kuin ylipäänsä sitä digitaalista ympäristöä, missä tämä kaikki niin kuin halutaan niin kuin mahdollistaa. Meillä on tosiaan nämä palvelut saa työyhteisö sit käyttöönsä siihen arjen rinnalle, ja sen meidän digitaalisen ympäristön kautta löytyy jokaiselle yksilölle ja tiimeille se sopiva niin kuin mielen ammattilainen valmentaja ja meidän Kuulas Match, jota myös tämän rahoituksen ansiosta päästään niin kuin vielä eteenpäin kehittämään, niin se on myös ollut jo aktiivisessa käytössä vuoden verran meidän asiakkaiden kanssa, mutta nyt päästään sitäkin vielä jatkojalostaa. Elämme siis jännittäviä aikoja. Minkälaisia tavoitteita teillä on Kuulaksen kanssa? No, meillä on siis tavoitteena, totta kai nyt me ollaan siis tällä hetkellä Suomessa valtakunnallisesti ihan niin kuin palvelu käytössä, ja tällä hetkellä oikeastaan organisesti tapahtuu tämä kansainvälistyminen, että meidän yrityksillä on tiimejä ja yksikköjä ympäri Eurooppaa ja muissa Pohjoismaissa, joten tällä hetkellä se tapahtuu näin, mutta niin kuin tavoite on ehdottomasti vahvasti lähteä tarjoamaan myös tuonne niin kuin ympäri Eurooppaa meidän palveluja, ja se on mahdollista, kun on tällainen niin sanottu digitaalinen palvelu, jossa sitten, kunhan on vaan ammattilaisia, joilla on se kielitaito, niin se onnistuu. No sehän onnistuu, ja kiva päästä seuraamaan nyt teidän matkaa ja katsomaan vähän somesta kanssa, että mitä kaikkea siellä nyt Kuulaksen perustajat ovat seuraavaksi keksineet ja mihin suuntaan menossa. No nyt kun palataan tähän päivään, tähän hetkeen, nyt ollaan Tampere Business Festivaaleilla. Te olette täällä Kuulaksen perustajat paikalla, teillä on standi täällä. Mistä asioista täällä tänään puhutaan ja mitä teidän standilla tapahtuu? Me puhutaan, meidän standille voi tulla puhumaan mielen hyvinvoinnista, sen kehittämisestä. Me haluttaisiin
niin kuin, että siitä tulisi arkista. Hyvällä tavalla arkista, joka kuuluu niin kuin kaikille. Mutta standille voi myös tulla osallistumaan arvontaan ja sieltä voi voittaa, niin kuin, jos haluaa kokeilla tällaista, että minkälaista se semmoinen koutsaus on, niin sieltä voi voittaa sitten mahdollisesti coachingin. No voi tulla sinne. Joo. Ja myös hyvää mieltähän me ollaan täällä jakamassa ja tämmöistä energistä fiilistä. Ei muuta lisättävää. No vielä odotukset päivää. Mitä odotatte Tampere Business Festivalilta 9.4.24? No siis toivottavasti vielä tosi moni tulee meitä moikkaamaan ja meillä on puheenvuoro ihan kohta tuolla Veritas-lavalla 12.45, niin sitten pääsee vielä lisää kuulemaan, että minkä takia psyykkinen hyvinvointi, mielen hyvinvointi on yritysten kilpailuetu. Joten sillä aiheella vielä eteenpäin. No sillä eteenpäin. Ihan semmoinen pieni aihe vaan. No, ihan pieni. Just näin, mikä merkitys ei suinkaan korostu tässä lähitulevaisuudessa. Kuullas Irina Kruun ja Saara Rantanen, oikein paljon kiitoksia, että ennätitte ennen puheenvuoroanne vielä tänne striimiin. Kiitos teille. Kaikkea hyvää menestystä. Kiitos paljon. Kiitos. Tervetuloa takaisin täällä Laitisen Likkaan, kuulkaa. Mä oon ihan kevätfiiliksissä täällä. Kukka vaan puuttuu tuolta korvan takaa. Mä kattelen tänne mun viereen, koska mulla on niin hyvä puhuja täällä seuraavaksi haastateltavana. Hän on vähän jo saanut meikäläiseltä semmoista soittokammoa purettua, mutta ei vielä ihan niin hyvin, että mä lähtisin noita kylmäsoittoja tästä suoraan tekemään. Hän on Eemeli Valli. Tervetuloa! Ja kolmas kerta toden sanoo, sä oot nyt kolmatta kertaa bisnesfestivaaleilla puhujana. Mitä kuuluu? No kiitos, oikein hyvää kuuluu. Ja tosiaan kolmatta kertaa täällä ollaan. Ja mä oon tehnyt niin yksinkertaisesti, että en ole muuttanut yhtään slaidia mun showsta, koska asiat on niin yksinkertaisia. Ja mä veikkaan, että jos täällä joku sattuu olemaan, joka on ollut aikaisemmilla tapahtumilla, niin se on varmaan unohtanut jo valtaosa mun asioista. Niin toivottavasti tulee uudestaan kuuntelemaan, koska siellä kerrataan raakasti. No hei, mun pitäisi olla siellä todellakin nimittäin. Mun täytyy sanoa, että onko sä ollut kolmatta kertaa itse asiassa täällä meidän striimissäkin nyt parhaillaan. Ja nyt en suoraan muista, että minkälaisia vinkkejä sä oot mulle jaellut, mutta mulla on pieniä puhelinmyyntiin liittyviä pelkoja tuossa edelleen, niin voidaan ehkä niitä tuossa kollata kanssa hetken kuluttua läpi. Mutta ensin sun puheenvuorosta pähkinänkuoressa. Mitä se tulee pitämään sisällä? No mä tuun kertomaan siis hyvin konkretian kautta siitä, että miten etenkin niinku yksinyrittäjät ja vähän pienemmissä tiimeissä toimivat niinku henkilöt, joilla on myyntivastuuta, niin saisi siitä puhelimesta otettua koppia ja hyödynnettyä sitä työ, koska se on hyvä työkalu, jota nykyään jopa vähän alikäytetään, koska se on ehkä vähän joidenkin mielestä menneen talven lumia, mutta mä sanon, että koska yhä vähemmän sitä niin kuin käytetään, niin sitä merkityksellisempää se on, että kuinka hyvin sitä osaa käyttää. Onko puhelinmyynti siirtynyt? Onko se siirtynyt digiin vai minne se on mennyt, jos se on vähentynyt? No kyllä siis ainakin kovasti näin puhutaan myynnin vaikuttajien keskuudessa, että niin kuin myynti on nyt digiä ja koko ajan vähenee se face-to-face tapaaminen ja puhelinkeskustelut ja muut. Ja se on varmasti ihan totta, mutta ei se tarkoita, että ne on sieltä pois lähdössä mihinkään. Että niin kauan kun ihmiset tässä keskenään kauppaa tekee, niin kauan kaikki mikä on mahdollisimman henkilökohtaista on mahdollisimman vaikuttavaa ja sitähän on face-to-face tapaaminen ja sitä on puhelinkeskustelu, että ne on kaikki parempia kuin se, että pistetään viestiä tai muuta. Et niillä on paikkansa, mutta nämä on enemmänkin, niin kuin mä pyrin huomioimaan sen kokonaisuutena, eli nämä ei ole toisiaan pois sulkevia asioita. No ne ei ole toisiaan pois sulkevia asioita. Sitten puhutaan kylmäsoittamisesta ja puhutaan lämpimistä liideistä ja siinäkin on aika paljon ainakin tämmöiseen soittokammoisen kannalta eroa, että kumman tyyppiselle liidille soittaa vai onko sillä sit loppujen lopuksi eroa?
On sillä varmasti niinkö oman mindsetin kannalta, mutta se on niinkö sanottu, se on siitä fiiliksestä ehkä vähän enemmän vielä kiinni, että mikä on kylmää, mikä on lämmin liidi, että lähtökohtaisesti sä kontaktoit ihmisiä, joiden kanssa et koskaan en puhunut, niin on, jotkut on vähän lämpimiä, joku ei, mutta sitten toisaalta sä et voi ikinä tietää sitä, että mikä se asiakkaan tilanne on ennen kuin sä otat sen yhteyden. Et se voikin olla, että se on just nähnyt sen jonkun postauksen ja se on vaan odottanut, että sä olisit yhteydessä siihen, mutta se ei ole uskaltanut itse sitä tehdä. Hyvä pointti. Näetkö sä, että tämä puhelinmyynnin, voiko sanoa vielä katoaminen, mutta vähentyminen, niin voiko se johtaa siihen, että siellä yrityspäättäjät rupeaa sitten vähän katteleekin puhelimia jossain vaiheessa, että mikä on, kun ei soi, että rupeeko tulee vähän ikäväkin sitä, että koska pääsee vastaamaan puhelimeen, vai tuleeko tämmöistä tilannetta koskaan eteen? No, ei voi tietysti olla. En usko, että ihan vielä lähitulevaisuudessa kaikkien kohdalla, mutta varmasti siis semmoinen, mitä on kuullut tosi monesti, etenkin entisiltä myynniammattilaisilta, jotka on siirtynyt päättäviin tehtäviin, niin on, että kaivataan niin ammattitaitoisia puhelinkontaktoijia, koska se on asia, mikä helposti niin kuin sysätään vaan jollekin, joka ekaa kertaa on niin kuin lähtenyt johonkin työelämään, mutta oikeasti siis meilläkin niin kuin asiakkaina on semmoisia buukkausfirmoja, jotka on tehnyt sitä myynnin alkupäätä viimeiset 20 vuotta, ja ne sanoo vieläkin, että ei ole vieläkään tässä valmiita, mutta ne on ihan hyviä siinä, miten tekee. Minkälaiset asiat on helpompi hoitaa puhelimitse kuin esimerkiksi netissä? Onko se vaikka joku tapaamisen sopiminen tai? No, mä sanoisin, että siis riippuu tietysti niin ihmisestä, mutta kaikki, missä halutaan päästä niin kuin sille tunnetasolle enemmän. Et viestissä haaste on se, että kun meidän kommunikaatiosta se joku 7% tulee siitä niin kuin itse sanotuista asioista, eli tekstistä, niin jos sä mietit, että ihan sama mitä sä teet ja sä otat siitä 93% pois sit vaikuttavuudesta, niin aika heikolla tuloksella ollaan, että sitten tarvii olla sitä massaa niin paljon, että sitä viestiä lähtee sit niin hemmetisti, että se niin kuin korvaa sen tavallaan henkilökohtaisuuden puutteen, mikä tulee sitten niin kuin puhelimitse tai kasvotusten keskusteltaessa. Toi kuulostaa myös siltä, että tuossa on aika iso väärinymmärtämisen riski, sit, jos lähtee käyttämään pelkästään tekstiä, mistä puuttuu sitten nämä sun just kuvailemat tunteet esimerkiksi, vai onko se näin? Siis ehdottomasti just näin, että siinä on, niin kuin on äänen painoillahan on tutkitusti enemmän merkitystä kuin sillä, että mitä sä sanot oikeasti, niin hassulta se kuulostaakin, että sitten kun oikeasti puhutaan, niin kuin halutaan vaikuttaa ihmisten niin kuin ajatuksiin ja siihen, että miten he ajattelevat vaikka sinusta tai tarjoamasta tuotteesta, niin sillä on niin paljon enemmän merkitystä, että mikä se sun habitus on ja se, minkälainen fiilis susta tulee, että luotetaanko suhun vai eikö suhun luoteta. Ja se, että kun me ollaan pelkään tekstin varassa, niin sitten se on niin kuin hyvin semmoista niin kuin kylmää ja on pakko olla niin kuin jotain tosi ekstraa, että siihen saa sen kiinnostuksen herätettyä. No ihan totta. No mitäs Emeli Valli sitten, jos sulla on asiakkaana tämmöinen pienyrittäjä, niin kuin vaikka Laitisen Liikka, joka aivan siis viimeisen päälle inhoo puhelimella soittamista, ihan siviilissä kuin sitten bisnesympäristössä kanssa, niin miten se lähti sitten tämmöiseen ongelmatapauksen kanssa liikenteeseen tuommoisessa vaikka kylmäkontaktoinnissa? No tässä kohtaa nyt, kun tiedetään, että oot kuitenkin sille ihan sanavalmis tyyppi ja myös aika ulospäin suuntautunut, niin mä ehkä lähtisin miettimään, että mistä se johtuu, että se nimenomaan puhelimitse käytävä keskustelu jännittää, koska siinähän on niinku vain vähemmän asioita, mitä voi mennä pieleen versus siinä, kun ollaan täällä livestreamissa, missä niinku kaikki eleet ja kaikki voidaan tulkita väärin. Niin mä lähtisin miettimään sitä, että mistä se johtuu, ja sitten kun saa sen järjellä käytyä läpi, että en tässä oikeastaan mitään jännitettävää, niin sitten pitää vaan tarttua siihen puhelimeen kiinni. Toi oli ihan hyvä pointti, ja nyt mulla on vähän tyhmä olokin siitä, että minkä takia mua jännittää joku puhelinsoitto, kun me tehdään todellakin suoraa striimiä tältä bisnesfestivaaleilta, ja ollaan jo muutama kerta tehty. No niin, no mutta puheenvuoroa kohti mennään. Minkälaisia suunnitelmia sulla on tämän iltapäivän ajalle nyt sitten sun puheenvuoroa odottaessa? Eikö se ole siinä 4-5 kereillä? Joo, mulla on siellä aika loppupäässä, ja kyllä mä ajattelin nyt, mulla on just tässä puhuttiin, että mulla on tämmöistä niin kuin ylilatautunut energiaa, että mä en kyllä pysty keskittymään mihinkään näihin upeisiin puheenvuoroihin, mutta mä käytän sitten sen energian siihen, että mä juttelen mahdollisimman monelle ihmiselle, koska täällä on huippuja persoonia, huippuja ihmisiä, ketä tuntee entuudestaan, mutta ketä on vielä tutustumatta, niin koitan sitten ohjata sitä energiaa sinne suuntaan. Just tossa Juho Toivolan kanssa edellisissä haastiksessa puhuttiin, että hitsi soikoo, kun täällä saa kasvot kaikille linkkarinimille. Se on ihan superpäheitä, että tää on se kyllä suola tässä Business Festival -tapahtumassa. Että muistatte ensi kerralla tulla sitten, varsinkin viimeistään, kun bisnesfestarit rantautuu sinne sun kotikaupungin lähelle, niin äkkiä lippua ostamaan, ettei jää sivusuun. Emeli Valli, nyt mä kiitän sua tästä. Ihanaa, kun pääsit meidän kanssa tämmöiseen extempore-haastatteluun, niin mä toivotan sulle kaikkea hyvää menestystä tähän kevääseen. Ja soitellaan muuten siitä puhelinmyyntihommasta. Yes.
Kiitos. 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 Mä voin ottaa sun mikin siitä, koska mä huomaan, että meillä on täällä seuraavat haastateltavat matkassa odottamassa, että pääsis jo tänne lauteelle mun kanssa. Täällä on Lyytin kanssa kaksi asiantuntijaa mulla seuraavaksi. Nyt ojennan tuosta mikin suoraan ja sanon tässä tänne kameralle meidän striimin katsojille kanssa, että et me ei olla tavattu nyt näiden lyytiläisten kanssa aikaisemmin, joten tämä on ihan samalla lailla tämmöinen aito ensimmäinen kohtaaminen teidän kanssa. Ihana, että olet täällä. Kiitos kutsusta. Tämä tuli tästä näin niin kuin lennosta täällä. Me oltiin ihan Business Festival-tunnelmissa, mutta tullaan toki mielellään tänne. Oliko sulla tämmöinen joku Jutiland? Mikäs tää sun standi täällä oli? Niin me otettiin kyllä perille. Ihanaa, että ootte täällä. Me tehdään siis suoraa lähetystä Business Festivaaleilta, niin kuin kaikilta festareilta. Tää lähtee kuule tuonne eetteriin siellä mukavasti katsojia. No niin, terve vaan kaikille. Turusta ja Tampereelta niin edustetaan täällä nyt sit firman puolesta, miten tässä sanotaan. Ihan loistavaa. Turku ja Tampere edustettuna, niin siinä on kunnon kaksikko tää paikalla. Jutiland live-striimiä pidetään siis. Matias on tuolla meillä ton nurkan takana hoitamassa koko tätä palettia. Ja aivan siis uskomaton ongelmanratkaisija, täytyy sanoa tää Jutilandin. Matias Jutila, että jos siellä on koskaan live-striimille mitään tarvetta, niin Matiakseenhan saatat yhteyttä saman tien. Mut nyt me otetaan yhteys Lyytiin. No niin. Ketäs te olette? Eli Peltosen Laura. Lyytillä semmoisen kohta 10 vuotta ollut, toimin meillä myyntijohtajana ja vastaan meidän olemassa olevista asiakkaista. Eli Lyytihän näkyy täällä tapahtumassa tuolla ilmoittautumispuolella, eli toivon mukaan ollaan tultu sieltä osallistujille sitten jo aikaisemmin vasta. Ja mä oon Jenny ja työskentelen myös nykyisten asiakkaiden kanssa sekä Ruotsin puolella että Suomen puolella, niin meillä on vähän kaikkialla asiakkaita. Ja Lyyti on täällä yhtenä kumppanina tietysti bisnesfestivaaleilla. Miksi Lyyti halusi lähteä tekemään yhteistyötä festareiden kanssa? No kiva kun kysyit. Tähän liittyy itse asiassa pieni tarina. Ja liittyy Turkuun. Mä en tiedä kuinka te tamperelaiset tykkäätte tästä. Mutta bisnesfestivaalhan oli viime vuonna Turussa Lokomossa. Ja siellä oltiin itse kanssa paikalla ja teidän päämiehen Markuksen kanssa tultiin hyvin juttuun. Ja selvisi, että Markus kaipasi enemmän tämmöistä strategista kumppania sen sijaan, että mitä aikaisemmin on hyödynnetty nimenomaan tuolla, sanotaanko näin, että tapahtuman taustalla, eli mitä tulee kaikkeen ilmoittautumiseen, viestintään, siihen, että Business Festival on niin kuin markkinoinnillisesti semmoinen asia, mikä miellyttää Markuksen ja Business Festivalin toimijoiden silmää, niin tultiin siihen niin kuin päätökseen, että meillä olisi jotain yhdessä tehtävänä. Ja nyt itse asiassa Tampereella ensimmäistä kertaa ollaan sitten mukana ja jatkossa näytään ehkä enemmän sit osana kiertuetta. No toivotaan todella. Minkälaista yhteistyötä nyt on Business Festivalin kanssa toistaiseksi tehty? No toistaiseksihan me ollaan nyt ensimmäistä kertaa tälleen kumppanin roolissa täällä mukana. Ja ollaan siinä mielessä herkullisessa asemassa, että me ollaan oltu ihan osallistujina. Ja aiotaan tapahtuman jälkeen lähteä haastamaan Markusta ja kumppaneita. Että meillä on pari vinkkiä tuolla S-hihassa, miten kehitetään sitä seuraavaa tapahtumaa. Eli vaikka ollaan teknologiatalo, asiakkaat hyödyntää meitä tosiaan osana niin kuin omaa markkinointia, tapahtumia, ilmoittautumisia ja näin, niin me pyritään niin kuin omalla presenssillä ja sillä meidän asiantuntijuudella niin tuomaan jotain pikkusen lisää. Niin me ollaan kaksi kätyriä täällä nyt tänään, että Markus, odota vaan, että toivon mukaan jotain hyvää on täältäkin suunnalta tulossa sen suhteen. No paljon hyvää, loistavia ideoita, vinkkejä. Niitähän otetaan vastaan ja niin kuin mikä tahansa organisaatio, niin, tai jos joku organisaatio, niin Business Festival-organisaatio on kyllä sellainen, jolla on kehittymisen paloja ja siellä on suuret tavoitteet ja siellä halutaan tehdä viimeisen päälle loistava kokemus kaikille kävijöille. Ihanaa siis, että olette matkassa mukana. Lyytin mä tiedän jostain edellisestä elämästä, kun tehtiin tämmöisiä niin kuin, jotain kutsuprosessia, tapahtumia ja tämmöisiä, mutta kertokaa vielä omin sanoin, mikä Lyyti? Lyyti on tapahtumahallintasofta, mutta sillä voi tehdä kaikenlaista muutakin ihan alustaprosessista ihan siihen loppuprosessiin, eli kaikki data-analytiikka toimii Lyytillä, niin kaikki hoituu Lyytillä. Joo, siis me oltiin äsken itse asiassa kuuntelemassa Liiduun Olli ja tuossa vieressä puhujaständillä, niin jotenkin haluaisin itse ehkä nähdä Lyytin, että me ollaan yksi niistä teknologioista, joita markkinoija tarvitsee siihen niin kuin tapahtuman ympärille, että se, että se on niin kuin pieni osa, mutta iso osa sitä kokonaisuutta, että kaikki hoituu siellä taustalla hyvin ja on niin kuin brändin mukaista ja sille osallistujalle ennen kaikkea, niin semmoinen, niin kuin, että se kokemus on semmoinen sujuva sitten koko tapahtuman ja tapahtuman jälkeen ajan, niin näin.
No näin. No nyt mä en ole ehtinyt tuolla kumppanialueella hirveästi tänään pyörimään sattuneista syystä. Onko teillä oma ständi? Meillähän ei ole ständiä. Me ollaan tämmöinen kahden naisen ständitoimisto. Me ollaan kyllä, täytyy vetää vatsa sisään, me ollaan varustauduttu tämmöisiin brändihupparein. Ja itse asiassa ihan tarkoituksenmukaisesti, että me haluttiin lähteä katsomaan, että minkälainen on tapahtuma osallistujan näkökulmasta. Ja ollaan toki täällä päästy onneksi tapaamaan asiakkaita ja muita, ketkä ehkä tälleen jostain huomaa, että me ollaan täällä läsnä. Mutta ei olla sen koomis ständeillä. Toisten ständeillä on ahkerasti kyllä käyty. Kyllä. Onko kukaan tullut nykäseen teitä hihasta, että hei, on onneksi asiaa. Enemmänkin voisi, jos joku on täällä niin kun ja seuraa, niin mielellään vaihdetaan kuulumisia, mutta kyllä on onneksi ihmiset vähän tullut meitäkin nykimään. Niinpä, mä luulen kuulee, että se ilo vaan tästä yltyy nyt, kun iltapäivää kohti mennään ja huomataan, että minkälainen kevät tuolla on kanssa käynnissä. No, lyytiläisten odotukset tietysti tähän päivään, niin minkälaisia niitä nyt on vielä tässä? Mitä te ootatte tältä iltapäivältä? No tässä vielä, että käydään vähän kuuntelemassa eri puhujia ja sitten otetaan mukaan meille porukalle sinne kotiin Turkuuseen vähän sen ideoita ja inspiraatioita, mitä voidaan sitten jatkaa työstään. No Jenny nyt kiteytti varmaan aika tolleen kattavasti, mutta ehkä niin kuin itsellä vielä niin jotenkin toivoo myös, että pystytään tuomaan itse bisnesfestivaaleille jotain semmoista, mitä he ei ole ehkä ajatellut, mitkä osuu meidän silmään. Että ne voi olla pieniä asioita, mutta et pistetään ne vielä sitten seuraavalla kerralla niin hiukan tviikaten, mitä sitten se kuuluu suomeksi sanoa. Ai ai, kuulostaa hyvältä. Et katsotaan sitten, kuulkaa seuraavilla bisnesfestareilla, että miten prosessit etenee ja miltä tuntuu asiakkaan kävijän kokemus sit seuraavallakin kerralla. Vau, upeeta. Ihanaa, Lyyti, että pääsitte tänne paikalle kertomaan teistä. Joo, vähän lisää. Ilman muuta. Oli kiva nähdä teitä. Teillä on aivan ihana energia, niin luulen, että tuolla tällähän ihmiset siis. Tässä itse asiassa niin monta kameraa, että mihin suuntaan tässä sä osaat katsoa niin fiksusti. Me ollaan pöllähtäneinä vähän joka suuntaan. Että no niin, sinne voi vilkutella. No hätä, mutta samalla lailla tuolla voi vilkutella siis ihmisille tuolla bisnesfestareillakin vaan. Ja kyllä. Niin matalalla kynnyksellä pääsee nykäsemään hihasta ja että moi, että kuka sä oikein oot käymään näitä samoja keskusteluita, mitä me tässä käytiin. Niin ihan huippua, että olette täällä paikan päällä. Ja ei muuta kuin menestyksekkäitä festareita ja kevättä, ja mehän nähdään sitten Kalajoella seuraavan kerran. Joo, kiva. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos Lyytille siis. Kiitos kaikille festarikatsojille siellä ruutujen päässä. Nyt mäkin menin kameroista sekaisin. Siellä ollaan. Matias on niin näppäränä tuolla, kuulkaa, ohjaajan paikalla. Seuraavaksi me lähdetään kaupallisten tiedotteiden pariin hetkeksi aikaa, ja sitten palataan vielä viimeisten parin kymmenen minuutin haastiksien aikana. Kiitos, että oot mukana. Hei kaikille heiluville siellä striimien päässä kanssa. Ohjelma jatkuu ja haastattelut samoin. Sanna täällä äänessä, ja vieläkään en ole yksin äänessä, nimittäin Investors House Rahastot Oy:n toimitusjohtaja ja salkunhoitaja Tuomas Hillukkala on seuraavaksi täällä Laitisen grillissä. Tuomas, tervetuloa. Kiitos paljon. Mitä kuuluu tähän festivaalipäivään? Oikein mukavaa, että aikaisin on herätty ja hyvin on lähtenyt päivä liikkeelle. Mukavia keskusteluja käyty jo useampikin kappale. No on, ja se puheensorina vaan musta tuntuu, että se yltyy kenties tuonne iltaa kohti. Tuomas, mistä päin sä oot? Tuutko se pääkaupunkiseudulta vai mistä suunnasta? Joo, Espoossa asun ja Helsingissä on toimisto, että Etelä-Suomen suunnalta tullaan. No niin, sit pääsit tänne. Tuliko se aamusta jo rakentamaan sitten tiimin kanssa ständiä vai minkälaisia aikatauluja? Kyllä eilen jo saavuttiin rakentamaan ständit, että pääsin aikaisin sitten tänne paikan päälle. No ihan hyvä, sai nukkua ehkä vähän pitempään. Miltä tunnelma näyttää toistaiseksi bisnesfestivaaleilta? Tuolla on muutamat puheenvuorot puhuttu ja hetken aikaa ehkä ennättänyt jo tuolla omallakin ständillä olla. Miltä siellä näyttää? Oikein aktiiviselta. Puheenvuorot on ollut mielenkiintoisia, ja yrittäjyyteen ja erilaiseen tähän liittyvään asiaan, niin ne on kaikki ollut mielenkiintoisia asioita. Niitä tulee lisää tässä niin kuin päivän mittaan, ja pikkuhiljaa rupeaa ständilläkin olemaan porukkaa siinä ympärillä, että pääsee käymään niitä hyviä keskusteluja. No niitä odotellessa. No Investors House Rahastot Oy, mistä on kyse? Mitä te tarjoatte? Joo, eli Investors House on pörssilistattu kiinteistösijoittamiseen erikoistunut yhtiö. Että omistetaan kiinteistöjä, kehitetään kiinteistöjä, ja sitten tämä meidän rahastoyhtiö, niin
tekee osakesijoittamista osinkojen kasvuteemalla Pohjoismaissa ja globaalisti. Kasvavia osinkoja meidän asiakkaille. Ai, kuulostaa hyvältä ja niitä kasvavia osinkoja, niistä varmaan puhutaan tuolla teidän standilla kanssa. Vai puhutaanko, mistä kaikesta siellä on toistaiseksi puhuttu? No, siellä voi puhua oikeastaan mistä tahansa, mikä liittyy talouteen sijoittamiseen tai eri yhtiöihin tai kiinteistöihin. Et niin kun hyvin laaja-alaisesti keskustellaan sijoittamisesta meidän asiakkaiden ja sidosryhmien kanssa. Et mikä tahansa, mikä askarruttaa, niin siitä voi tulla meidän kanssa juttelemaan. No miten sitten, minkälaisia odotuksia Investors House-rahastoilla tai sinulla henkilökohtaisesti on tähän bisnesfestivaalipäivään? No ehkä juuri se, että niitä mielenkiintoisia keskusteluja pääsee käymään erilaisten ihmisten kanssa ja eri yritysten kanssa ja tutustumaan vähän näihin muihin yrityksiin, mitä täällä paikan päällä on, että mitä he tekevät ja millä tavalla heistä voisi olla esimerkiksi meidän bisneksessä apua ja hyötyä. Ja sitten just näitä mielenkiintoisia puheenvuoroja kuuntelemaan, mitä tuossa ohjelmassa on, no aika montakin. No siellähän niitä on ja monta lavaa ja siellä on puhujia ja joka lavalla tuntuisi, että olisi kiva mennä vaikka kaikkiakin kuuntelemaan. Mutta välillä täytyy tehdä valintoja. Onneksi teidän piste on ihan tuossa paraatipaikalla, niin siellä päästään kovasti nykimään hihasta. Mua kiinnostaa hei se, että tietysti niin kun suhdanteet vaihtelee ja nyt eletään mielenkiintoista aikaa tietysti, niin miten se vaikuttaa teidän asiakkaisiin? Kysytäänkö siellä nyt, että uskaltaako nyt sijoittaa tai investoida just nyt, kun markkina on siellä ainakin joiltakin osin siellä pohjassa. Juuri näin, ja kysytään oikeastaan koko ajan. Jokaista asiakasta mietittää se, että mihin suuntaan tällä hetkellä ollaan menossa, ja miten yhtiöt, mitkä tässä markkinassa toimii, miten ne pärjää, ja onko niin kuin turvallista sijoittaa, ja onko nyt hyvä hetki sijoittaa. Ja niin kuin itse sanoitkin, niin aika moni olettaa, että nyt ollaan suhdanteiden pohjassa, ja yleensä näillä kohti, jos sijoittaa, niin hyvään lopputulokseen pääsee vähänkään pidemmällä aikavälillä. Niin, eli vastaus sitten on, että kyllä uskaltaa sijoittaa. Aina on hyvä hetki sijoittaa. Ainakin sitten, kun tekee niitä fiksuja päätöksiä. Tuomas Hillukkala, sulla jatkuu päivä siis tästä verkostoituen tuolla standeille ja puheenvuoroja kuunnellen, miten muuten, miltä kevät näyttää. Oikein mukavalta, että työn täyteiseltähän se on, näyttää niin kuin aina. Se on hyvä. Nyt päästään sinut tuonne ihmisvilinään verkostoitumaan. Tekee tietysti myös kauppaa ja hieromaan yhteistyökumppanuuksia. Oikein paljon kiitoksia, että ennätit meidän striimiin. Kiitos paljon ja oikein mukavaa päivää sinullekin. Haastattelut jatkuu ja tällä kertaa mulla on Veritaksen markkinointipäällikkö täällä paikalla. Oikein lämpimästi tervetuloa Roosa Simola. Kiitos paljon. Mitä sun bisnesfestivaalipäivään tänään kuuluu? No, bisnesfestivaalipäivään tänään kuuluu tietysti hyvä meininkiä ja tunnelmaa ja paljon hyviä kohtaamisia. Ja tuolla Veritaksen standilla sitten keskusteluja ja vähän pientä muuta festivaaliohjelmaa. No mitä Veritakselle tää kevääseen kuuluu? No, Veritakselle kuuluu oikein hyvää, että vauhtia ja piisaa, ei voi sanoa vaarallisia tilanteita, mutta vauhtia piisaa ja se on tietysti positiivinen asia. No, hyvä kuulla. Minkälaisia odotuksia teillä on tähän Business Festival-tapahtumaan? No, me ollaan oltu bisnesfestarikumppaneina, Veritas eläkevakuutus siis, niin ihan alusta asti. Eli tämä on meidän toinen festari nyt täällä Tampereella, ja täällä oli viime vuonnakin aivan huikea meininki, niin odotukset ei ole ainakaan niin kuin laskenut, eli odotukset on aika korkealla, eli varmasti hauska päivä ja hyödyllinen päivä ja mielenkiintoinen päivä, ja ainakin so far so good. No, kerrataan vielä yleisölle, joka ei ole täysin varma, mikä on Veritas. Veritas eläkevakuutus on siis eläkevakuutusyhtiö. Me ollaan Suomen neljästä eläkeyhtiöstä pienin. Ja me tarjotaan kaikille meidän asiakkaille paitsi Työli ja Yöli, mutta myös sitten oma vakuutusihminen, esimerkiksi Martin tai Linda tai Pia. Ja me vastataan puheluun aina alle 20 sekunnissa, eli nopeammin kuin Usain Bolt juoksi 200 metriä. Aika loistavaa. Tämä tulee vain markkinointipäällikön suusta. Kyllä tämä laini ihan loistava. Mutta jää mieleen ja aivan ihanaa, että teillä on tämmöinen palvelu todella yrittäjille tai yrityksen pyörittäjille. Että siellä aina vastataan ja on se oma vakuutushenkilö siellä. No, minkälaisia palveluita te haluaisitte tänään tarjota Business Festival -kävijöille? No, meillähän on tänään Festival Matchmaking. Johon okay. Löytyy sitten ohjeistus tuolta patchin takaa. Joo. Ja siellä on sitten symboli,
ja kun löytää symbolin tai saman symbolin jolta jostain toisesta festarikävijästä ja patchista, niin sitten voi yhdessä tulla noutamaan Veritaksen standilta pienen palkkion ja samalla osallistua arvontaan. No niin, ja arvontaakin vielä. Kyllä. Onhan siellä vaikka mitä. Kyllä, mutta me halutaan kannustaa verkostoitumiseen, niin tämä on yksi tämmöinen hauska tapa. No hei, teillä kun on nyt kokemusta Veritaksella kaikista bisnesfestivaaleista, niin minkälaisia ohjeita antaisit festivaalikävijälle? Että minkälaisella mielellä kannattaa tänne tulla paikan päälle ja mitä täällä kannattaa tehdä? No ehdottomasti kannattaa tulla avoimin mieliin. Ja just käyttää paljon aikaa tähän verkostoitumisten ihmisten kanssa jutteluun, että tämä on kyllä niin kuin ihan loistava tapahtuma. Tämä kaikki tapahtumat on ollut siihen tarkoitukseen, eli niin kuin ihan avoimin mielin ja mahdollisimman hyvin täällä on loistavia puheenvuoroja ja yrityksiä ja kaikkia, niin kaikki irti vaan koko päivästä. Ai että, ihana Veritas, että olette täällä paikalla ja kiitos Roosa Simola, että pääsit tähän nopeasti haastatteluun mun kanssa. Mä tiedän, että sulla asiakkaat tuolla vetää hihasta jo tuossa standin vieressä, niin ihan mä päästän varmasti sut palvelemaan asiakkaita. Roosa, kiitos, että pääsit kiitos mukaan. Paljon. Ja tervetuloa festivaalien Jutilan striimin pariin jälleen kerran. Me ollaan tässä Sannan kanssa menneissä tapahtumissa menty vähän vuorovenoja niin tälläkin kertaa. Tällä kertaa minä, Koskisen Markus, tapahtumaan perustaja Puikoissa ja nyt vieraana Petri Roininen, Investors House. Toimitusjohtajana toimit siellä. Tervetuloa. Joo, kiitos kovasti. Hieno tapahtuma. Miten on päivä mennyt? Hieno tapahtuma. Mikä on ollut semmoinen niin kuin tärppi? No oikeastaan sillä tavalla, että mä olin tuossa toi aamulla käytin semmoisen puheenvuoron ja sanon, että on kaksi syytä, miksi ollaan täällä. Ja toinen on niin kuin kasvu ja toinen on kumppanuudet. Niin nyt kyllä tämän päivän jälkeen mä lisäisin siihen inspiraation. Täällä on pahuksen hyvä niin kuin energia ja fiilinki. Joo. Ja toi on mun mielestä toi kasvu. Sehän mä itse, mitä mä niinku itse katson tätä kiertuetta, niin kasvua voi olla liiketoiminnassa, sit kasvua voi olla henkilökohtaisesti. Niin miten, kun oot vähän tuossa sivusta puheenvuoroja kuunnellut, niin minkälaisia tärppejä sieltä on tullut ja kun oot ihmisten kanssa jutellut, niin näistä henkilökohtainen kasvu, liiketoiminnan kasvu, mikä on nyt niinku trendinä ollut? No kyllä täällä lähtee ihmisistä, eli kaikki yrityksetkin on lopulta ihmisiä. Joo. Ja tämä kasvu lähtee nimenomaan henkilökohtaisesta kasvusta ja sitten se synnyttää yrityksen kasvua, jos on synnyttää. Eli tullaan niinku sitä kautta sisään? Sitä Joo. kautta tullaan kaikessa liiketoiminnassa. Mikä sitten Investors House, kerro vähän teistä lisää ja mitä teidän liiketoiminnassa tällä hetkellä on ajankohtaisia polttavia aiheita? No joo, me ollaan siis kiinteistöalan toimija, 15 vuotta sitten perustettu, mä perustin sen aikanaan ja pienestä lähdettiin liikkeelle, 6 vuoden jälkeen me oltiin listayhtiö, seuraavan 6 vuoden ajan me oltiin pörssin nopeiten kasvanut listayhtiö ja nyt meistä on tullut tämmöinen niin sanottu osinkokone jokaisessa suhdannekäänteessä on omat mahdollisuutensa niin myös tässä, missä nyt eletään. Mitä ne mahdollisuudet on? No, tällä hetkellä mahdollisuudet on sellaisia, että investointeja. Nyt on mahdollisuus löytää mielekkäitä, hyviä investointeja järkevillä kustannuksilla, ja niitä me etsitään. Kyllä. Mikäs kiinteistöalaa kun miettii, niin tuleeko sieltä jotain päivän polttavia muita aiheita? Ei välttämättä mitkä teihin vaikuta niin paljon, mutta mitkä näkyy ehkä yhteiskunnassa laajemmin? Mitä tulee mieleen? No varmaan tämä asuminen tulee ensimmäisenä ja se, että meidän tulisi Suomessa tehdä jotain, jotta me voitaisiin parantaa meidän asumisen laatua ja myös niin kuin hallita asumisen kustannuksia. Asuminen vie kohtuuttoman ison osan ihmisten niin kuin käytettävissä olevista varoista ja siihen voitaisiin keksiä monenlaista keinoa. Mikä voisi olla yksi keino?
No yksi, mä otan kaksi, jos sopii. Niin, sopii. Niin, anna palaa vaan. Ensimmäinen keino on se, että meidän pitäisi vähän niin kuin painaa asumisen verotusta alas, koska kun tuohon tehdään uusi kerrostalo, niin siinä on 46% veroja. Se on vähän turhan paljon. Se tekee niin kuin siitä kallista. Ja sitten toinen on se, että mitäs niin kuin kaupunkisuunnittelussa ja kaavoituksessa hirveän herkällä korvalla kuunnella niin kuin ihmisten tarpeita, eikä ikään kuin asettua yläpuolelle ja suunnitella sieltä, vaan tarve lähtöisyyttä. Kyllä. Mikä muuten, niin tuossa, jos miettii teidän liiketoimintaa, sä puhuit vähän siitä, että se lähtee sisältä sen menestys tai menestyksen rakentaminen tai itse tuntemus, niin mitä tässä omalla yrittäjyystaipaleella niin tulee vinkkejä mieleen ne, ketkä on sitten alkanut joku vuosi sitten yrittäjäksi tai on siellä alkutaipaleella, niin minkälaisia pointteja sä sieltä nostaisit esiin? No, ehkä kolme asiaa, joista ensimmäinen on se, että niin kuin pitää tosi vahvasti uskoa siihen omaan visioon. Se ei ole välttämättä valmis, sä työstät sitä koko ajan, mutta siihen kannattaa luottaa, että jos sä näet jossain mahdollisuuden, niin mene sitä kohti. No, sitten toinen on eli intuitio. Intuitio. No, sitten toinen on sellainen, jota useasti unohdetaan, niin melkein kaikki pitkälle päässeet yrittäjät, niin ne on kohdannut vaikeuksia. Mutta pitää olla myös niinku kyky selviytyä vaikeuksista. Viisas ei välttämättä joudu ongelmiin, mutta kaikille tulee jotain, niistä pitää selviytyä. Ja sitten on kolmas sellainen, mikä on ainakin mun uralla ollut tosi tärkeä, ja se on kumppanit. Eli se, että sä löydät niinku sellaisia tahoja, kenen kanssa te olette yhdessä enemmän, niin se saattaa olla se, just mikä niinku nostaa sut ikään kuin seuraavalle tasolle. Ja just niinku tää kasvu ja kumppanuus niin kuin on itse, vaikka tämän tapahtuman niin kuin kannat tosi tärkeitä. Kyllä. Toi on mielenkiintoinen toi yrittäjän itsetuntemus. Niin mikä on, jos sun pitää valita joku semmoinen oppi, tosi huono kokemus, mikä on sulle antanut sitten tulevaan, niin kun muistelet menneitä, niin mitä tulee mieleen? Tietysti nämä on vähän semmoisia arkoja, että näihin voi liittyä ihmisiä ja yrityksiä, mutta jos pystyt jonkun maalailemaan. Meillä on tietysti ollut niin kuin kaikilla niin omat vaikeat hetkemme, ja kyllä tavallaan niin kuin semmoinen niin kuin rehellisyys tosiasioiden edessä, vaikka ne olisivat niin kuin vaikeita ja kipeitä, niin sen tunnustaminen, että tämä meni pieleen mieluummin ajoissa kuin myöhään, koska vasta sitten kun sä tunnustat, että nyt ollaan väärällä polulla, niin sittenhän sä vasta pystyt korjaan. Siihen saakka sä menet kenties niin kuin vääjäämätöntä kohden. Et kyllä se on niin kuin rehellisyys itselle on kauhean tärkeää. Joo, kyllä mä pystyn ton allekirjoittamaan. Eli se, mitä mä oon ehkä oppinut tässä oman yrittäjätaipaleen aikana, niin se vaikeista asioista puhuminen. Joo. Kyllä ne ei ole kivoja juttuja, mutta, ja ne on vaikea sanoa siinä hetkessä sille ihmiselle, mutta se kiittää, oikeastaan niin kuin hän kiittää, ja sitten mä pystyn taputtamaan itteni selkää, että okei, nyt tuli sanottu ääneen se, mitä tässä nyt kierretään kuin kissa kuumaa puuroa. Joo, ja sitten toinen on niinku kotijoukot sillä tavoin, että sä oot niinku, koska siellä sut tunnetaan, siellä nähdään sun niinku vahvat ja heikot puolet, ja sitä pitää myös kuunnella, että mitä sieltä tulee. Kyllä. Sittenhän me ollaan, Petri, seuraavan kerran nähdään itse asiassa Kalajoella 16.5. Me ollaan siellä tapaamiskeskus Loistossa. Ja Kalajoki Business Festivaali, siellä on paikallisia toimijoita, te olette myös Investors House siellä mukana. Ja siellä sulla on ihan setti sitten lavalla. Kerro vähän siitä, mitä tuleman pitää. Joo, Kalajoella toukokuun puolivälissä on tarkoitus keskustella semmoisesta teemasta, että mitkä on sellaiset yrityksen kasvun portaat, jotka vie aina alusta eteenpäin ja lopulta pörssiin saakka. Ja mä kerron siinä kokemusperäisesti, että mitä askelia se vaatii ja mitä uhrauksia se vaatii ja minkälaisiin juttuihin voi kompastua. Kyllä. Petri, paljon kiitoksia tästä haastattelusta. Me nähdään Kalajoella. Aplodikin tuli mukavasti tähän. Joo, tuli tosi hienosti. Kiitos kovasti. Joo, kyllä. Todella paljon kiitoksia, että pääsit tänään paikalle. Arvostan perustajana todella paljon tätä. Arvostan tämän mukanaoloa. Me nähdään seuraavaksi Kalajoella. Kuulemiin. Kuulemiin.
se oli niin saumattomasti toteutettu, että siinä oli niin kuin koko ajan vähän semmoinen niin kuin ylpeyden tunne, että vau, tämä meidän tapahtuma on näin hieno. Meillä tämmöinen vapaaehtoisten ryhmä lähti siitä lähestymään näitä presidenttikandidaatteja kysymään, että kiinnostaisiko heitä lähteä mukaan paneeliin. Ja kaikki tapahtui hirveän nopeata, koska me saatiin nämä presidenttikandidaatit mukaan. Siinä tuli vaan sellainen haaste, että heidän aikatauluttamisensa oli todella vaikeaa, joten me ei saatu heitä yhtä aikaa yhteen paikkaan. Jolloin sitten tämän erinomaisen palvelusi ansiosta se toteutus näytti niin saumattomalta, kun sinä rakensit sen niin, että sieltä osa tuli linjoille livenä näistä presidenttikandidaateista ja osa laitettiin videoina. Että sitä ei periaatteessa edes tajunnut, jos ei sitä olisi alleviivannut. Mutta kaikki hoitu sulta siihen tyyliin, että ei mitään hätää, homma hoituu. Se toi siihen sellaisen rentouden tunteen siihen tekemiseen, jota ei pysty jotenkin ikään kuin rahalla korvaamaan. Mä olen pelkästään äärimmäisen vaikuttunut ja voin vaan sydämeni pohjassa suositella ja saa kääntyä mun puoleen ja pyytää niin kuin ihan tarkempia tietoja suoraan multa. Mä olen kyllä tosi tosi kiitollinen tästä palvelusta ja yhteistyöstä. Niin se on tullut taas, hyvät ystävät, aika tämän striimin päätöspuheenvuoron. Ja eihän täällä Laitisen Liikka voi yksikseen turista. Mulla on täällä mukana tapahtuman isä, Markus Koskinen itse. Markus, mitkä fiilikset sulla on just nyt? Iso huokaus ja tosi siis kiitollinen olo. Ihan kyllä tämä on ollut näistä tapahtumista ehkä värikkäin. Tässä on meillä ollut kuitenkin 3 eri tapahtumalavaa. Sitten käytiin siellä Pinkinolla pyörähtämässä ja nyt ollaan täällä, sitten on haastattelupiste, ruokailut, kaikki, niin festivaaltoria ja tietysti mitä kaikkea, niin kyllähän tämä kyllä vetää edelleen kyllä hiljaiseksi. Tuntuu, että joka tapahtuma on sellainen omanlainen, se on ehkä se päällimmäinen juttu ja värikästä meininkiä. No värikästä meininkiä on ja tapahtuma on loppuun myyty. Se ilmoitus tuli tuossa muistaakseni viikonloppuna jossain vaiheessa. Onneksi olkoon. Kiitos. Se oli vähän päälle 600. Ihan loistava. Oli ihmisiä, että ihan tässä päivän aikana pyörähtänyt. Ihan loistavaa. Mä itse asiassa justiin tulin tuolta rekkarointipisteeltä, niin sieltä on loppunut siis se nauha. Se, mihin näitä tulee näitä. Sitten lähdetään pelkillä badgeilla, että mitä niistä nauhoista sitten. Okay, kaikki on jaettu ja hyvä. No mä laskin yhden just sisään tuolta, että tuu tänne vaan. Ihan oikein, no just näin. Markus, sulla oli yksi aika merkittävä puheenvuoro tuolla ihan aamussa, tuolla Finkino-lavalla ymmärtääkseni. Mä en sinne ehtinyt, mä olisin halunnut sinne tulla kuulemaan, koska mä kuulin, että sulla on siellä tärkeitä asiaa bisnesfestivaalin tulevaisuuteen liittyen, niin voiko se vähän valottaa niitä asioita nyt tässä suorassa lähetyksessä? Joo, meillä oli tuossa linjattiin, tai onhan tämä visio mulla itsellä ollut pitkän aikaa, mutta se, että sen sijaan, että me nyt, tai että me ollaan tehty yksittäisiä tapahtumia, sitten siitä on tullut kiertue, mutta kyllä meillä se todella tärkeä asia on, että tämä on ympärivuotinen juttu, ja tästä tehdään media. Eli se on niinku se, että me haetaan sille kävijälle, kuka ostaa lipun ympärivuorokautinen, ympäriviikoittainen, kuukausittainen, vuosittainen hyöty. Ja se, että me pystytään tarjoamaan sitä bisnessisältöä, laadukasta sellaista, niin se on se meidän missio olla ihan etujoukoissa siinä. Niinpä, no Markus, sulla oli jotain odotuksia Tampere Business Valien suhteen. Tampereellahan järjestettiin jo viime vuonna yhdet bisnesfestivaalit. No, odotukset tähän ja sitten toteuma, niin oliko lähellä toisia? Oli kyllä linjassa, että kävijämäärä tuplattiin kuitenkin. Se oli semmoinen ensimmäinen tavoite, ja sitten kyllä se toinen tavoite oli tavallaan manifestoida se, että mitä me ollaan nyt lähdössä tässä tekemään, että halutaan bisnesfestivaali yhteisöä kasvattaa, sitä mediaa kasvattaa. Ja totta kai me halutaan mahdollistaa myös kaikille, ketkä tätä on tekemässä, sekä sitten kumppaneille että vieraille, niin entistä enemmän mahdollisuuksia ja liiketoiminnan mahdollisuuksia ja kasvattaa tätä verkostoa tämän tapahtuman ympärille. Ja kyllähän se ehkä vielä se on niin kuin sanottava, että halutaan tehdä laadukasta ja nyt me ollaan tehty laadukasta ja tämä niin kuin striimi on hyvä esimerkki siitä. Säkin oot pitkän aikaa ollut tässä puikoissa, alkaa, että meillä tulee rutiinilla kohta, mutta niin kuin tästä me lähdetään kohti niin kuin seuraavia taisteluja ja lähdetään tätä konseptia taas sitten Jutilannin kanssa myös kehittämään eteenpäin, että tässä kaikki kulkee siinä samassa rintamassa.
Hei, tämä ei kuulunut meidän skriptiin, mutta mä tarvisin kyllä tuon meidän Jutilandin Matiakseni tähän ihan vaan näytille. Otetaan. Me tarvitaan. Matias, tuppas tänne näin sieltä, niin mä tiedän, että tämä tuli sulle yllätyksenä, mutta tuu nyt tänne näin näyttämään kasvos, koska siis Matias Jutila on tämän Jutilandin brändin takana siellä tuolla ohjaamossa hoitamassa kaikkea skriinitekniikkaan, kameroihin, kaikkeen muihin liittyvää. No niin, tuppa tänne. Matias, tuus tähän meidän keskelle. Tähän keskelle. Tein juuri 5 sekunnin pikakoulutukseen tuolle Juanille, että miten leikkaat showta, niin katsotaan. Katsotaan, miten äijä suoriutuu. Ihan huikea. Matias, minkälaista on ollut tehdä Jutiland Live Business Festival -striimiä? No, hektistä paikoittaa, mutta kokonaisuudessa on se, että mikä tiimi meillä on aina tässä ollut, niin se on ollut se. Ja milläkin oli tänään meidän täällä koordinaattori runnerina, niin tavallaan just ne on itse aika paljon kiinni tuossa tuotannossa aina tällöin, ja enemmän ehkä tekisi meille verkostoitua, mutta kuitenkin aina ollut antoisa kokemus niin kuin kaikkeen näiden ihmisten kanssa tehdä tätä. Ja eilen oli, kiitos se eilen tapahtumani päässä vähän lisää kanssa näihin kumppaneihin ja muihin, niin tosi hyvä. Kyllä, ihan joo, ja kyllähän Matias tässä vähän niin kuin pienentää itteensä, että kyllä niin kuin Matiaksen rooli on ollut ihan kuitenkin keskeinen, ja nimenomaan kun mietitään tätä mediaa ja mihin suuntaan ollaan menossa, niin siinä on Jutilandilla iso rooli ja Sanna Huippu juontajana siinä, niin kyllä meillä on tässä semmoinen, on tämä niin kuin tämmöinen remmi ja revohka tässä mukana, että me ollaan kaikki ammattilaisia ja me tehdään tätä tosi isolla sydämellä, mutta taidolla ja vähän vakavasti. Mun mielestä vakavasti siis siinä mielessä, että tehdään tosissaan hyvää, ja mä nostin siinä omassa niin kuin Finkinon puheessa esiin sen, että se on eri asia tehdä jotain, mutta se, että tehdä hyvin, eli tehdä hyvin, niin se vaatii sitten sitä, että me halutaan kaikki kehittää tätä konseptia ja saada sitten ulos mitattua kaikki se potentiaali. Ja siihen liittyy nimenomaan tämä media-ajatus siitä, että me halutaan tuoda sekä uusia kasvoja, eikä sitten näitä kokeneita konkareita niin tämän kiertueen avulla. Ja se on ollut tässä tosi iso semmoinen punainen lanka, ja me halutaan niin kuin nostaa kaikki esiin, nämä upeat tekijät. Ennen kuin mennään syvemmälle sinne bisnesfestivaalin tulevaisuuteen tässä striimin lopuksi, niin täytyy Matiakselta vielä tässä kysästä. Sähän oot, siis nyt saa mainostaa ihan täysin kyllä itseään tässä näin, niin, ihan niin Jutiland, mitä kaikkea teiltä voi ostaa? No, me pitkälti tehdään niin kuin reaaliaikaista viestintää yrityksille ja yhdistyksille, eli kaikkeen yritysten sisäiseen ja ulkoiseen viestintään. Meidän, niin kuin, mitä me halutaan tehdä, kun on paljon tätä tekniikkaa, niin me halutaan vaan tehdä kaikki se hyvin ja huolettomasti silleen, että sä tuut yrityksen omistajana tai sun on se viesti, minkä sä haluat kertoa. Niin sä tuut, sä teet sen, sun on se viesti, niin kaikki muu niin kuin hoituu siellä taistella. Elikkä tää oli tullut nyt jo pari kertaa, tuli nyt vastaan, jotenkin tämmönen mielikuvakin oli ollut tuossa eilen ihmisillä jolla, että joo, että se Jutiland, että nyt sai mun kasvot siihen ekaa kertaa, mutta oli vaan, että joo, mä tiesin, että se oli vaan, että se Jutiland, että kaikki, jotenkin, että oli kaikki hoituu. Sitten mä ajattelin, että totta, että nimenomaan mun mielestä se on se, että mä haluan pitää Markuksellekin, että okei, meillä on tää setti, täällä on, välillä on sitten kaikenlaista, niin kuin viime hetkessä joudutaan kikkailla, mutta niin kuin jos mä sanon Markuksen puoleen, niin me hoidetaan se. Tavallaan niin kuin sä järjestät muuten tapahtumaa, täällä on niin miljoona eri osaa, niin älä huolehdi tästä, me hoidetaan tämä kunnolla. No. Ja samalla lailla just yrityksille, niin me toimitaan siinä niin kuin tukena. Ja nyt haluan vielä mainostaa sitä, että nyt on uusimpana tämmöisenä tuoteisten lanseerauksena tai palveluna, niin on tämmöiset etätuotannut, millä tavalla tehdään tämmöistä pitkää sisältöä laadukkaasti niin kuin etänä. Että te voitte tulla vaan omilta tietokoneilta videopuheluun, ja mä oon siinä joka hetkessä niin kuin mukana, ja sitten lopetetaan se videopuhelu, niin 48 tunnin sisällään sulla on valmis editoitu, brändätty tallenne, niin jos on ideaa tai jos on podcastia tai haluatte viestintää, niin nyt saa sitä laadukkaasti ja nopeasti ja kustannustehokkaasti, kun pystytään tehdä myös etänä. Ja sulla on ihan mielettömiä videoita linkkarissa, teen niitä lisää. Matias Jutila, pistätte siellä. Joo, todella konkreettisia vinkkejä ja uusia. Siis nimenomaan haluaa tietää, mikä on nyt ja miten asia kannattaa tehdä, niin Matias seuranta. Sinne. Nyt mä päästän Matias tuonne ohjaamoon. Takaisin konehuoneeseen. Miltä siellä näyttää?
Et semmoista. Mutta Markus, sulla ja meillä tiimissä hommat jatkuu bisnesfestivaalien ympärillä vahvasti eteenpäin ja ylöspäin katsoen. No koska se seuraava bisnesfestivaali sitten on? Joo, nythän mennään ihan konkreettisesti ylöspäin. Eli ylöspäin Suomeen, mennään Kalajoelle. Ollaan siellä Hiekkasärkien ihan siinä kainalossa kiinni. Se on Kalajoen kaupunki, on vahvasti ollut mukana valmistelemassa sitä. Ai ja, että! Ja silloin ollaan totta kai vähän lähempänä kesää. Ja tota, mä odotan kyllä sillä tapahtumalta todella paljon. Ja sit on paikalliset odottaa. Siinä on paikallisia hienoja yrityksiä todella paljon. Nyt jo saatu mukaan. Vielä mahtuu. Ja sitten totta kai ohjelma on taas monipuolinen. Siellä mennään kahden lavan taktiikalla. Ja siellä on Jutilandin striimi myös. Ja paljon. Siellä, no vaan jo, jos pitää nimiä mainita. Jarkko Nieminen, tennistähti, Suomen maajoukkueen kapteeni edelleen, vaikka niin sanotusti tennishommista jäänyt eläkkeelle, niin kuitenkin luotsaa sitä ja tulee kertoa meille vähän siitä, että mitä hän on sen tennismaajoukkueen pelaajat saanut pelaamaan niin kuin yhteen ja onhan ne niin kuin menestynyt nyt viime aikoina, eli mistä se niin kuin tulee ja juontaa juurensa. Että tämmöisiä uusiakin kasvoja nähdään taas. Oi, eli Kalajoke siis odotellessa, muistatko se päivämäärää? Toukokuussa mennään. Joo, 16.5. ja itse asiassa on paripäiväinen setti. Mahdollista on jäädä yöpymään Hiekkasärkille. Siellä on hyvät tarjoukset meille sit leivottu ja upeisiin maisemiin. Siinä on tota, seuraavana aamuna Matenon Petrin, mikä oli Tampereellakin täällä esiintymässä, niin Peten tota, keynote sitten seuraavan päivän aamiaisella. Ja sen jälkeen on mahdollisuus vielä tota, hankkia sitten ostaa paikallisia aktiviteetteja. Siellä on kaikenlaista tota, läskipyöräpyöräilyä ja mitä kaikkea. Kaikkia hienoja aktiviteetteja, mitä Kalajoki tarjoaa. Ihan mieletön, siis viimeisen päälle festari tulossa siellä, kaksipäiväisesti. Nyt puhutaan ihan festareista jo, eikö vaan? Monta lavaa siellä ja on aktiviteetit ja on yöpymiset ja hyvää meininkiä. Sitä ollaan nähty täällä Tampereellakin. Aivan siis ihan mielettömästi täällä on upeita ihmisiä, hymyileviä kasvoja, moikkauksia. Ai säkin oot täällä, mä seuraan sua linkkarissa. Ja, joo, kyllä. Ja aivan mielettömiä kohtaamisia. Täällä on ihmiset tehnyt kauppaa, yritykset saaneet verkostoja lisää. Joo, pakko sanoa tohon väliin, että nimenomaan tänään on niinku ehkä ollut sen verran sähköä ilmassa, että on niinku tosi paljon ihmiset tutustunut, mitä mä oon niinku seurannut, uusia tuttavuuksia, on tullut sitä niinku bisnestä. Et kyllähän täällä ollaan myös tekemässä ihan bisnestä, että kyllä ei tämä mikään tämmöinen, että tullaan vaan ja pyhistää, vaan kyllä tässä on ihan konkreettia. Tässä tapahtumassa niin tänään on ollut hyvät antimet kyllä senkin suhteen, mitä seurannut sivusta. Eli hyvä tulla yhteistyökumppaninakin tänne tapahtumaan. On, kyllä, on. Mitä on käynyt juttelemassa, niin kaikki on ollut tosi tyytyväisiä, uusia tuttavuuksia, uusia suhteita, niin siitähän tässä on kyse. Ihana. Markus Koskinen. Kiitos bisnesfestivaaleista, nehän jatkuu täällä vielä. Meidän striimin aika on tullut päätökseensä. Me ollaan täällä striimissä viimeisen 3 tunnin aikana. Ollaan sua päästy haastattelemaan tietysti, mutta liuta muita toinen toistaan upeampia, inspiroivempia puhujia puheenvuoroineen, yhteistyökumppaneita. Kyllä karvat nousee pystyyn täällä käsissä, kun näkee ja huomaa tämän, että minkälaisessa seurassa täällä pääsee olemaan, niin iso kiitos Markus sulle. Joo, kyllä me ollaan Laitinen tässä ihan statistiroolissa. Me ollaan aika pieniä ihmisiä. Kiitos paljon jälleen kerran tästä päivästä ja tota, näihin kuvia tunnelmiin. Näin on, kiitos. Seuraavalla kerralla nähdään. Se on moro.